Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Mangakartan jaksoa 59. Mä olen Maret Stepanov. Ja mä olen Petteri Uusitalo. Tän jakson julkaisupäivä on 2. joulukuuta 2021. Tänään meillä on pääaiheena Rioko Ikedan 70-luvun suuri puku-drama-klassikko The Rose of Versailles, joka kertoo Ranskan kuningatar Maria Antuanettesta ja hänen henkivartijastaan Oskarista, tyttönä syntyneestä, mutta poikana kasvatetusta fiktiivisestä aatelissotilaasta. Ajankohtaisina aiheina puhumme siitä, miten Kodanssa tunkee digijulkaisujaan kaikkiin tilauspalveluihin, mutta harvoin mitään sarjaa kokonaan. Ja myös siitä, miten Seven Seas siis alkaa julkaista fyysisinä pokkareina Kodanssan digijulkaisemaa Tokyo Revengersia. Lukujenossa samplataan Suomen mangamarkkinan uudet tulokkaat. Meillä on pöydällä seikkailupelisovitus Kingdom Hearts Final Mix, Isekai ruokafiilistelysarja Ravintola maailmojen välillä – ja oikeudenkäynti-teemainen kuolemanpelijännäri George. Anime NYC-tapahtumassa pidetyssä julkaisupaneelissa. Pornmangen julkaisija Fakku ilmoitti, että on lisensoinut Ryuta manga Nana and Kaoru. Jälleen just kun päästiin sanomasta, että ei varmaan koskaan tule englanniksi. Juuri näin, kuten DL tuolla Twitterissä kommentoikin, niin taas kerran kävi näin aivan niin kuin auharaidenkin kanssa. Joo, just kun päästiin sanomasta, että ei se Ivrea varmaan koskaan julkaisen näitä kahta vikaa pokkariin suomeksi, niin eiköhän ensi viikolla ollut sitten pokkarit kaupoissa. Fakku julkaisee kolme pokkari yksissä kansissa. Tähtää sarjan aloittamisen syksyyn 2022. Ja tämähän on kauhean kiva uutinen meille, koska me ollaan kuitenkin tykätty tästä sarjasta varsin paljon, varsin pitkään. Mm, ja jos se toimii, niin sitten se saattaa olla polku muillekin Riuta amazomen sarjoille. Mm. Niin, koska tämä sarjahan on tosiaan, kuten ollaan aikaisemmin puhuttu, julkaistu kaiken näköisillä sivistyskielillä, niin kuin saksaksi ja ranskaksi, mutta englanniksi yhtään Amazonin sarjaa ei ole aikaisemmin julkaistu. Ja sillähän on kaiken näköisiä muitakin sarjoja, joissa kaikissa käsitellään vähän eri kulmasta ihmissuhteita ja seksuaalisuutta ja niiden vaikeutta ja miehisiä epävarmuuksia ja itsekehitystä, niin Kauhean mukavaa, että saadaan tämä sarja lopulta englanniksikin. Tämä vallitseva teoriahan tässä on ollut se, että tämä sarja on liian pitkä ja liian tuhma ja lisäksi kauhean työläs lokalisoitava, kun siinä on niitä pikku-pikku ääniefektejä joka sivulla. Ja erinäisiä vuosia sitten Digital Manga Publishinghan kyseli, että hei, olisiko kiinnostusta, jos me kokeiltaisiin lisensoida tämä. Niillä oli siihen aikaan hyvinkin paljon aktiviteettia nimenomaan erottisen sarjojen saralla. Ei sit koskaan tullut mitään ja näin jälkikäteen ajatellen ihan hyväkin, koska <hierrät> muuten... <hierrät> DMP ei ole niin luotettava toimija. Niin, ne, ne olisi saanut, että pari pokkaria, ja sitten se olisi jäänyt ikuiseen limpoon, koska DNP on kustantajana nykyään ihan vaan semmoinen puhdas zombi, joka pumppaa vaan ulos jotain tesuka Kickstarteria. ja niiden julkaisuja ei edes myydä täällä Amerikan ulkopuolella, kun niiden painosmäärät on jotain on-demand pikku Ja tosi kiva, että niiden ääniefektien suhteen, että fakku on nimenomaan se, joka tämän julkaisee, koska niillähän on tosi kivat käsin korvatut ääniefektit, ja näin edespäin. Jos Mikäli teille, hyvät kuulijat, on joskus internetissä tullut vastaan screencappeja erinäköisistä erottisista mangoista, joissa on käsin piirrettyjä äänefektejä ja muita tekstejä, niin ne on hyvin todennäköisesti fakkun julkaisuista peräisin. Kuittele, jos Jenpress olisi alkanut kääntää tätä sarjaa. Oh, Sitten siellä, siellä olisi kyllä ollut niin paljon turhaa töhöä siellä taustalla. Kyllä. Ostoskoriin menee. Jeps. Tänään meillä on tosiaan pääaiheena Ryoko Ikedan klassikko manga The Rose of Versailles eli no Bara, joka on ehdottomasti yksi mangan ja kaiken japanilaisen popkulttuurin tärkeimpiä ja pysyvimmin historiankirjoihin jääneitä teoksia, joka on ihan vain yksi näistä sarjoista, jotka kaikki japanilaiset tietää. Ja sarjahan tosiaan ilmestyi Margaret-lehdessä vuosina 1972-1973 ja oli ensimmäinen tytöille kautta naisille suunnattu sarja, joka saavutti merkittävää suosiota ja taloudellista menestystä Japanin laajuisesti. Ja näin ollen päällysti tietä kaikille showjoja, jos ei mangalla mitä nykyään on olemassa. Ja Ryoko Ikedahan on tosiaan yksi näistä tekijöistä, joita kutsutaan showa kakkosnelosiksi, eli loistaviksi neliyseiksi, Riippuen vähän siitä, että haluuko käyttää japanilaista vai länsimaista vuosilukua. Liittyen siihen, että iso osa tästä sukupolvesta oli tosiaan syntynyt vuonna 1949. Ja tämä oli se ensimmäinen sukupolvi mangan tekijöitä, jotka oli kasvaneet mangaa lukien ja sitten aikuistuttuaan alkoi tehdä mangaa itsekin. Mutta se ei ollut sitten enää sellaista mangaa, mitä miehet teki tytöille, niin kuin joku Anmitsu-hime tai Princess Knight tai jotain, vaan mangaa, jota naiset teki toisille naisille ja tytöille, juurikin tästä 70-luvun alusta alkaen. Ja Rose of Versailles on tosiaan historiallinen sarja, joka sijoittuu 1700-luvun lopun Ranskaan vallankumousta edeltäviin vuosiin, ja kertoo Ranskan viimeisestä kuningattaresta Marie Antoinettesta, ja hänen legendaarisen yltäkylläisestä elämästään ja rakkaudettomasta avioliitostaan Ranskan kuningas Ludwig XVI kanssa sekä romanssistaan ruotsalaisen aatelismies Hans Axel von Fersenin kanssa. Ja siitä, miten heille sitten traagisesti kävi Ranskan vallankumouksessa, jossa kansa nousi kapinaan kuninkaallisia ja aatelisia vastaan, kun ei ollut ruokaa. Ja näitä samoja historiallisia henkilöitä ja tapahtumiahan on kautta historiaan kuvattu kaiken näköisissä fiktioteoksissa, joista Rose of Versailles on kuitenkin ehdottomasti tärkeimpiä, sanoisin. Mutta lisäksi tämä tarina lisää tähän historiallisen kuvauksen sekaan myöskin fiktiivisiä hahmoja. Tärkeimpänä aatelisnaisen nimeltä Oscar de Jarge, jonka sen sotilas isä on kasvattanut poikana, koska oli saanut jo ennestään viisi tytärtä, ja se päätti, että se haluaa edes jonkun jatkamaan tätä perhebisnestä kuitenkin, eli sotilasuralle. Ja Oskar sitten toimii tosiaan Marian toinen henkivartijana ja myöhemmin kuninkaallisen vartiokarin johtajana ja niin edespäin, ja tuo tätä sukupuolella leikittelevää fantastisempaa elementtiä tähän sarjaan mukaan. Ja tätä kautta me sitten saadaan tällaista perusaatelisen näkökulmaa näihin vuosiin, jotka sitten lopulta johti Ranskan vallankumoukseen ja kaiken näköisiin hommiin. Ja totta kai Oskarilla ja kaikilla muillakin sivuhahmoilla on nämä omat romanttiset kuvionsa tässä suurempien yhteiskunnallisten melskeiden ohessa, koska tämä on näitä sarjoja, joissa suurin osa hahmoista on traagisen yksipuolisesti rakastunut johonkuhun toiseen, joka sitten rakastaa jotakuta toista taas. Mutta lähdetäänkö näin ensi alkuun siitä, että miten tämä sarja nivoutuu näihin oikeisiin historiallisiin tapahtumiin ja sitten toisaalta siihen, että mikä tämän sarjan historiallinen merkitys on japanilaiselle hahmokulttuuriteollisuudelle. Niin tämähän on hyvin samalla tavalla rakennettu sarja kuin Osamu Tezukan Message to Adolf, josta me puhuttiin jaksossa 45. Eli Tarinan runko pohjaa historiallisiin tapahtumiin, mutta sitten sinne sekoitetaan omia hahmoja ja heidän tarinakuvioitaan mukaan. Tässä ehkä se historiallinen osuus ja nämä historialliset hahmot on vielä isommassa roolissa, mutta silleen ihan, ihan jännä tapa mielestäni tehdä historiallista fiktiota. Mm. Ja tässähän, noidenkin siellä loppupuolella, kun alkaa aikuisten oikeasti oleen vallankumouksia, niin siellä ihan päivä... Päivän tarkasti päivämäärinä kerrotaan, että milloin tuli tämäkin väkijoukko ja milloin tuli tämä äänestys ja milloin oli tämä ja tämä tapaus, että ei päästetty kansan edustajia saliin sisään ja muita tämmöisiä. Että tästä hyvinkin voi oppia aikuisten oikeita asioita historiasta, koska niin. tollaiset asiat on selkeästi otettu hyvinkin tarkkaan. Niin, että se tarina on rakennettu tosi täsmällisesti niiden historiallisten faktojen ympärille. Ja sitten just esimerkiksi se Oskarin rooli siellä on, että se on ikään kuin yksi ratas siellä vallankumouksen alkuhetkillä. Ja sitten me seurataan Oskarin matkaa siellä käänteen tekevissä historiallisissa olosuhteissa. Joo, se oli vähän jännä sillä lailla, kun luki tätä ja sitten kävi Wikipediasta katsomassa, että no ketkäs näistä nyt sitten olikaan oikeasti olemassa olleita hahmoja, niin yllättävän paljonhan niitä siellä oli. Eikä vaan niitä, mitä foreshadowattiin sillä tehokkaasti, että 14-vuotias Shoujo lukiakin ymmärtää, että hei, olen Robespierre, olen täällä taas sanomassa moi parin pokkarin välein. Ihan ette unohda, että mihin tämä kaikki on johtamassa. Olen täällä vaan foreshadowausta tulevasta vallankumouksesta. Joo, Robespierre oli kyllä ihan hauska tässä, kun se vaan välillä käy sanomassa moi. Mutta ei pelkästään tämmöisiä, vaan ihan silloinkin, että esimerkiksi Oskarin isä oli oikea historiallinen henkilö. Mm, niin, että oli tämä tyyppi, jonka nimi oli Jarjay ja sillä oli vastaava asema kuin mitä tässä sarjassa ja se perustuu nyt tosi henkilöön, mutta tota, sitten sille on vaan keksitty tämmöinen fiktiivinen tytär, josta tarina kertoo. Jep, joka on sitten se isoiten oikeasta historiallisuudesta poikkeava juttu tässä. Nykyään kun Rose of Versaista puhutaan, niin puhutaan tosi paljon siitä, miten se vaikutti tämän prinssityttö-hahmotyypin syntyyn sillä lailla, että tästä voi aika suoraan vetää yhteydet jonnekin Sailor Moonin harukaan esimerkiksi. Ja nykyään puhutaan myös siitä, miten tämä sarja vaikutti myöskin Jurimangan ja BL-mangan syntyyn, koska kun tässä nyt on kaikkea naisia, jotka on rakastuneet miehiksi pukeutuneisiin naisiin ja sitten toisaalta miehiä, jotka on rakastuneet miehiksi pukeutuneisiin naisiin, niin se on ihan jännää kaiken näköisillä tavoilla, tämä sukupuolella leikittely siinä. Ja sitten kun nämä eurooppalaiset kultakutrihahmot ja sukupuolella leikittelyt siellä jossain kaukaisessa Euroopassa oli tämän sarjan kautta popularisoitu, niin tähän sitten myöhemmin 70-luvulla johti siihen, että Keiko Takemia teki tämän eurooppalaisen poikakouluun sijoittuvan poikarakkausmangansa Song of the Wind and Trees, ja siitä tämä BL-manga sitten vähän niin kuin lähti. Olkoonkin, että totta kai on vähän vaikea sanoa näin jälkikäteen, että kuka oikeasti inspiroi ketä, koska kaikki nämä tekijät kuitenkin hengessä samoissa piireissä ja teki näitä samanhenkisiä juttuja siihen aikaan. Niin kuin vähän puhuttiin siellä yhdessä jaksossa, kun keskusteltiin tästä Keiko Takemian ja Motohakion välirikosta, jotka myös kuuluivat siis tähän, tähän Showa 24-jengiin. Ja että siellä he yhteisissä kulttuuriiltamissaan ateliessa pyöritteli varmaan näitä ideoita ja konsepteja. Siellä oli just paljon tätä saman Tyyppistä monilla sellaista seksuaalisuuden ja sukupuolen ja yhteiskunnallisten asioiden ja roolien ja, ja vaikeiden ja monimutkaisten tunteiden käsittelyn ajatuksia, mitä tämän aikakauden näissä monissa sarjoissa näkyy. Jep, ja sen ajan tämä feministinen käsittely oli vähän, tai sanotaanko keskustelu oli siihen aikaan ilmeisestikin aika pahasti jakautunut kahtia sen suhteen, että pitäisikö seurata tämmöistä vasemmistolaista ideologiaa, tämmöisestä kollektiivisesta naisten emansipoinnista, vai pitäisikö tämä naisten vapaus löytyä sieltä enemmän semmoisesta individualismista ja kuluttajakulttuurista ja muusta tämmöisestä. Ja no 60-70-luvullahan tämä mm, vasemmistoaktivisti oli Japanissa kauhean isoa ja siellä oli kaikki miasakit ja takahatat myöskin mukana näissä kaikissa, kaikissa piireissä. Tästä itse asiassa on puhuttu aika paljon vähemmän muualla kuin akateemisissa piireissä siitä, että tämä sarja tosiaan julkaistiin vaan kymmenen vuotta sen jälkeen, kun Japanissa oli ollut valtavia mellakoita ja mielenosoituksia ja näin edespäin. 60-luvun opiskelijamielenosoitukset siis, kun vasemmisto vastusti suureen ääneen Yhdysvaltain sotilaspresenssiin Japanissa ja näin edespäin. Ja tässä sarjassahan se iso juttu, minkä takia se tuon ajan lukioissa resonoi, oli myöskin, paitsi se sukupuolitematiikka, niin myöskin se, miten se kertoi suuresta sosiaalisen kapinoinnin ja mullistusten ajasta, jolla se oli parhaillaan siellä käynnissä juuri Japanissakin. Ja tässä just ennen sarjan aloittamista, alkuvuodesta 72 oli ollut valtavaa mediahuomiota saanut panttivankidraama nimeltä Asama Sansoon tapaus, jossa äärivasemmistolaisia terroristeja oli pidätetty suorassa lähetyksessä. Ja senkin takia tällaiset kaikki vallankumousaiheet oli pinnalla Japanissa. 70-luvun alussa ja se, että tyttöjen manga käsitteli tällaisia aiseita, oli tosi uusi ja jännä juttu. Ja just tämä, että aikaisemmin tyttöjen manga oli ollut lähinnä miespiirtäjien ja miestarinankertojien käsissä ja paljon mentaliteetiltaan semmoista yksinkertaisempaa. Et nyt kun tuli tämä uusi naissukupolvi, jotka halusi kertoa omia tarinoitaan, niin se toi paljon enemmän sit sitä vivahteikkuutta käsittelyyn ja semmoisia selkeästi kiinnostavampia aiheita syvemmällä tasolla kuin mitä tyttöjen mangassa aikaisemmin oli näkynyt. Mm, sillä, lailla, että ei enää sillä, lailla, että aikuiset tekee lastensarjaa lapsille. Niin. Mm, ja pointtina ei ole enää se, että sitten tytön rooli sarjassa on olla kuulijainen. Tytär tai kuulijainen, vaimo tai sillai. Ja se onni ei löydy siitä, että saa sen komean prinssin ja pääsee hyvin naimisiin ja näin edespäin, mitä se on ehkä siihen asti ollut jo. Ja tämänkin takia tästä sarjasta tuli niin iso sukupolvikokemus, josta edelleen puhutaan jossain Kageki Shojossa esimerkiksi, jossa päähenkilön unelma on päästä esittämään Oskaria takarasukanäytelmässä näytelmässä ja niin edespäin. Ja kun tästä sarjasta sitten 70-luvun lopulla tehtiin TV-anime, niin Oskarahan nostettiin siinä ihan konkreettiseksi päähenkilöksiä. ja Maria antoi, että vähän katosi sinne enemmän taustalle. Ja esimerkiksi Suomessahan tämä anime aikoina julkaistiinkin nimellä Lady Oscar silloin VHS-aikakaudella. Toi on ehkä vähän kärjistetysti sanottu siinä mielessä, että kyllähän Mangassa Oscar ja Maria Antoinette on niin rinnakkaiset päähenkilöt ja Oscarin rooli on tästä tarinan Päässä selkeästi pienempi kuin Mariaan Antuanetten, mutta se korostuu ihan selkeästi sitten myöhempinä vuosina, kun lähestytään sitä vallankumousta, mm. että Oskarin päähenkilön rooli korostuu sitten siellä jälkipuoliskolla. Siinä missä animessa Maria tuonette... On siellä alkupuoliskolla myös tosi isossa osassa, mutta Oskarin roolia on kuitenkin suurennettu myös siellä alkupuolella. Mm, että on kaikenlaisia kohtauksia, missä se ei ollut alun perin mukana ja joo. Selkeästihän siinä näkee se, että oskarista tuli se kaikkein suosituin hahmo sattuneesta syystä. Vaikka se on tässä ihan ensimmäisiltä sivuilta alkaen sillä lailla, että hei, tässä on yksi meidän kolmesta päähenkilöstä katsokaa nyt sitä, niin silti se on aika siellä semmoinen vähän niin tyylsä hahmo siinä aluksi. Ja sen takia, kun me tätä mangaa alettiin lukea, niin mä itse asiassa yllätyin, että tämä kertoo näin paljon Maria Antoinettesta, Kun mä oon tottunut siihen, että sarjan nimi on Lady Oscar, ja... mutta kaipa se on vaan se, että sen animeversion kulttuurinen merkitys oli se iso. Joo, ja... Ja koska Oscar edespäin. on niin valtavan ikoninen hahmo japanilaisessa populaarikulttuurissa, yksi niitä kaikista ikonisimpia ja tunnetuimpia. Et, et vaikka siellä olisi mitä muuta, niin totta kai jos ei ole sillä katsonut sitä animea tai lukenut tätä mangaa, niin ei se Marian tuon, että sieltä niin paljon korostu. Mutta kyllä se on siellä animessakin isossa roolissa. Ja et siellä on ne ihan vastaavat sitten taistelut Madame Dubarin kanssa ja tämän tyyppiset jutut siellä animessakin. Mennäänkö sitten puhumaan näistä muista hahmoista kuin Oskarista. Niin, ehkä se Maria Antuan, että siinä niinku historiallisessa merkityksessä ja toisena päähenkilönä tosissaan olisi se hyvä aloituspointti. Ehkä äh, spoileripolitiikasta sen verran, että Maria Antuan, että nyt tuskin kannattaa huolehtia, että jos spoilaantuu siitä, että päähän siltä lopulta lähti. Mutta jätetään varmaan sitten nämä Oskarin ja Andreen ja muiden originaalihahmojen seikkailut siellä myöhemmissä osissa tai niiden, niihin liittyvät isommat käänteet sitten osioon. Mutta tosiaan Marian tuen, että aika vapaata riistaa. Ja tässä on ihan mielenkiintoinen kuva mun mielestä siitä hahmona, eikä ehkä aina ihan täysin semmoinen johdonmukainen, mikä tulee varmasti siitä, että se oli oikea henkilö ja tämä tarina kertoo sen elämän tosissaan niin tyyliin 10 vuotiaasta sinne, kun se mestataan. Niin, ja sillä lailla, että kun se nyt aluksi tässä on 14 ja sitten, sitten tota, kuluu useita kymmeniä vuosia ja tulee äidiksi ja elämäntilanne muuttuu ja temperamentti muuttuu ja sillä ihmiset toimii kuitenkin. Mm, näinpä. Et, äh, kaikin puolin mun mielestä tämä sarja ei ole ehkä saanut sidottua niitä sen elämän vaiheita ja että miten ne vaihtuu eri, erinäköiseksi just se elämän mentaliteetti mutta monessa kohtaa kyllä aika hyvin. Mun mielestä se, mikä tässä koko aika ehkä määrittää tätä hahmoa, on selkeästi se, että miten luontaisesti karismaattinen ja valloittava henkilö se on. Mutta toisaalta, miten se on jo ihan nuoresta oppinut käyttämään tätä karismaansa aika paljon myös väärin asioihin, että tässä näytetään jonkun verran juttua siitä ennen kuin Maria Antoinette tuli sitten Ranskaan, niin kun se oli vielä siellä Itävallassa, niin hän käytti sitä valloittavaa olemustaan siihen, että hän vähän niin kuin kiusasi opettajiaan ja vältteli opiskelua. Ja sanoi niille kaikille, että mun pitää olla tuon toisen opettajan tunnilla ja sitten se ei oikeasti ollut kenenkään tunnilla. Niin, että sillä oli vähän sellaista sen oman viehätysvoimansa väärinkäyttöä koko sen elämän ajan ja sitten tosissaan kun tulee tämä sen sen kuuluisa taistelu Madame du Barryin kanssa, joka oli tämä Ludwig 15. rakastajatar, jonka kanssa Maria Antoinette ei tullut toimeen ja jossa oli tämä iso skandaali homma, että Maria Antoinette ei suostunut puhumaan du Barrylle ollenkaan, mikä tarkoitti sitä, että du Barry ei voinut myöskään sanoa mitään hänelle, koska ylempi arvoisen henkilön pitää avata se keskustelu aina. Ja se oli sitten kauhea tämmöinen loukkaus kuninkaan rakastajatarta kohtaan. Ja, ja sitten siellä oli kaikkea kähmintää. tämä on hirveän isossa osassa tästäkin sarjassa. Mm. Mutta että tässäkin näkyy, mun mielestä se on valjastettu kauhean hyvin se, että miten tämä Maria Antuanetten vallan vähän tökeröväärin käyttäminen on just siinä Dubarin kanssa näkyy siinä, että se kieltäytyy sanomasta mitään sille, ja ihan itse nostaa sen semmoiseksi valtavaksi taisteluksi. Että jos se olisi vaan niin kuin sanonut siinä heti alkuun, että no moi, ja ei olisi koskaan sanonut sillä enää mitään, niin sitten se ei olisi ollut mikään juttu, jota se, joka sen tartti sit lopulta hävitä. Ja sitten se oli kauhean tuskallinen pettymys, kun hänen piti hävitä tälle dubereelle kun se sanoi sen, että lopulta suostui osoittamaan puhetta Dubärille ja sitten sanoi, että no onpas paljon jengiä täällä Versaissa tänään. Eikä edes puhunut sille suoraan, vaan enemmänkin sen vieressä olevalle niin, että pystyi tulkitsemaan, että se puhui sillekin osittain. Ja niin. Joo, kauhea tämmöinen, että moraalisesti paheksua siitä, että oh, hän on kurtisaani itseään myyvä, oh, minä olen saanut kristillisen kasvatuksen, joo. joo. Kovastihan tässä ähm, Mari Antoinetten äiti, Maria Teresa, Itävallasta, niin... Aina kun se on tässä ruudulla, niin, niin se kärsii ja räytyy siitä, että voi rakas tyttäreni, olisinpa kasvattanut sinut kunnollisemmin, jotta et olisi joutunut tällaisiin hirveisiin vastuisiin, jos olisin kasvattanut sinut vähemmän lapselliseksi ja vähemmän mustavalkoiseksi ja mm. näin edespäin. Niin Joo, kauhean huoli siinä, mutta kun se oli nuorin tytär ja sitten hän sai aika vapaan kasvatuksen tai itse luisti siitä kasvatuksesta ja mutta kyllähän tämä kuvio näkyy sitten myöskin, kun Ludwig 15 kuolee ja, ja sitten Ludwig 6, 16, eli Maria Antoinetten aviomiehestä tulee kuningas ja Maria itse kuningatar, niin siellähän tämä sarja myös nostaa kauhean isoksi jutuksen, miten Maria Antoinette niin oikein kisaa koko hovin kanssa siitä, että kellä on kalleimmat ja pröystäileväisemmät asusteet ja villitsee näitä hovinnaisia tuhlaavaisuuteen. Et se, on, se on aika tiukka, miten tässä just viivataan tätä, miten se ottaa ikään kuin sen koko hovin mukaan siihen, siihen että ei ymmärretä ollenkaan asioiden arvoa ja tuhlaellaan Ja sitten siellä ne hovinnaiset puhuu, että ah, kun kuningattarella oli taas niin upea strutsin sulka päähine ja laitoin mieheni ostamaan minulle samanlaisen, vähän piti ottaa lainaa ja myydä toinen huvila, mutta Joo, tosi kallis tämmöinen, mutta oli se sen arvosta, kun nyt näytän yhtä upealta kuin kuningatarja. Se on jännä, miten eri teoksissa, jotka Maria antoi, että, ah, käsittelee, niin on kauhean erilaisia painotuksia. Sillain niin kuin, että Sofia Coppolaan elokuva vuodelta 2006 tai Versailles of the Dead manga, josta me puhuttiin jaksossa 12 tai tällainen, niin niillä on erilaisia asenteellisuuksia. Vaikka niissä kaikissa on niitä samoja juttuja, että pahan onnen mustetahra avioliittopaperin allekirjoituksessa ja alastomaksi riisuutuminen valtioiden rajalla ja tämmöisiä. Niin esimerkiksi siinä Koppulan elokuvassa korostettiin sitä, miten Maria Antoinettella oli vaikeaa, kun sillä oli kovat paineet alusta asti ja kaikki katsoi sitä vartta pitkin, että tuommoinen pikkutyttö tulee tänne. Ja sillä ei ollut niin kuin mitään yksityisyyttä ja, ja piti löytää jotain ja oli ankeita ja kauheita ja tyhmiä rituaaleja ja, ja etikettiä ja muuta semmoista. Niin tässä mangassa taas kuvataan se enemmänkin sillä viattomana ja hyväuskoisena, joka on aika lailla sen ympärillä olevien ikävien naisten vietävissä. Niin niin kuin just tässä, että nämä Ludwig XV. sisaret kolme juoruilevaa haltia tai <coughs> niin, siellä. Niin yllyttää Maria Antuanetten tähän sotaan Madame du vastaan. Ja se lähtee siihen ihan ilmeisesti naiviuttaan. Meinaa aiheuttaa suurvaltojen välisen välirikon ihan vaan sen takia, että no en halua puhua millekään itsensä myyjälle hyi. Mikä on vähän on moraalista paheksuntaa, kun Maria Antoinet itsekin on käytännössä vain palkintolehmä, joka on myyty vaimoksi poliittisista syistä. <coughs> Joo, mutta sitten samalla tavallahan se Vaatturi saa tässä Marian tuhlaamaan niihin mekkoihin lisää ja lisää. Mm, mm. Niin se, mistä oli se ihan omakimanga olemassa. Joo. N niin se, se on tämmöinen naivi ja puhdas sydäminen ja vähän hyvä uskonen ja tämmöinen. Ja siinä korostetaan just aina, kun on tämä Maria Teresa, joka miettii sitä tytärtään, että voi kun hän on niin yksinkertainen eikä ole koskaan tykännyt kauheasti syvällisestä ajattelusta. Enkä ja... koskaan opettanut hänelle rahan arvoa, vaikka se ehkä pitäisi olla Ranskan kuningattarelle aika tärkeä asia niin. Joo, että siinä missä tämä Sofia Koppolan Maria on tuone, leffa enemmänkin rakensi sen just sillä että kun siellä hovis oli niin tunkasta ja vaikeeta ja ihan mielistä ja siellä hovijuorua, että ei taida tuommoinen itävaltalaisprinsessa ihan osata näitä juttuja, kun ei kuningasta aviopeti puhat kiinnosta, että taitaa olla frigeni ja sillä että siellä aina tulee korviin niitä juoruja ja että sitten se rakennetaan enemmän semmoiseksi, että kun on pohjattomasti varoja käytössä, niin siitä niiden heittelystä joka suuntaan saa edes jonkunnäköistä hallinnan tunnetta elämään, kun ei vaan vaikka mitä tekisi, niin se kuningas ei vaan halua suorittaa aviovelvoitteitaan ja koska, e, koska tietysti kaikki on aina naisen syytä, niin, niin sitten kaikki keskustelu kääntyy aina siihen, että miksi sinä nyt et ole saanut sitä panemaan itseäsi. Mm, mä kyllä tykkäsin tästä kuninkaasta paljon enemmän kuin siitä Sofia Koppolan kuninkaasta, kun tässä on se vaan semmoinen mukava lussukka nössöpoika, pyöree poskinen, joka vaan juoksee karkuun aina kun pitäisi tehdä jotain ja on semmoinen heikko luontoinen siinä, missä siinä Koppolan versio siitä oli enemmän semmoinen nihkee nössö joka, jossa ei ollut niin kuin paljon semmoista sympaattista, sympaattista ja söpöä puolta jotenkin. Mutta tämä on hyvin asenteellinen tosiaan sillä tavalla, että miten ikävinä näitä ikäviä naisia kuvataan. Että, että isä, kuningas, Ludwig 15 rakastaja Dubarry esimerkiksi, niin sehän kuvataan tässä tosi ikävänä naisena, joka on vallan himonen ja kuulemma myrkyttänyt sen aviomiehensä, jolta oli saanut feikki aatelisarvonsa. Siinä missä mitä nyt vähän oikeita historiaa kävi lukemassa, niin se enemmänkin lähinnä myytiin kuninkaalle rakastajattareksi, eikä sillä ollut mitään oikeita mielenkiintoa politiikkaan. Ja se on jännä, miten tuntuu siltä, että aika systemaattisesti tämä Dubarry maalataan semmoiseksi kauheaksi ämmäksi mm -hmm. tämmöisissä fiktioteoksissa, jotka käsittelee Marian tuonetta. Niin, samanlainen kauhea ämmähän se oli siellä Versailles of the Deadissäkin ja pyöritteli vaan niitä jotain yliluonnollisia boitoi jäbiään siellä. Ja... Joo, ja myöskin tässä Sofia Koppalan leffassa esimerkiksi. Niin. Sitten oli tämä Madame du myöskin, joka on sitten Maria tuonetten bestis siellä vähän myöhemmässä vaiheessa. Ja se väritetään myös semmoiseksi hyvin ilkeäksi tyypiksi, sellaiseksi, joka vaikuttaa enkelimäiseltä ja ihanalta ja vaatimattomalta, mutta itse asiassa se vaan osaa vedellä naruista tosi hyvin. Ja sitten se vaan puhuu ja manipuloi että Antuanetten antamaan itselleen ja omalle perheelleen tosi paljon valtaa ja vaurautta. Niin, vaikka sillä ihan oikeasti käsittääkseni oli se ongelma, että e, oltiin köyhiä aatelisia eikä meillä ollut varaa Elää täällä Versaissa, että voisiko aviomieheni saada jonkun työpaikan esimerkiksi täältä ja voisiko aviomieheni veli saada työpaikan myös ja sitten mulla on näitä poikiakin kanssa. Joo, mutta tässä se kuvataan sillä lailla, että se, se on vaan onnenonkia. Niin ja se usuttaa Mari Antoinetten näiden uhkapelien pariin, jota se tunnetusti pelasi, jotta se voisi pumpata siitä rahaa itselleen sillä miten tälle niin kuin oikeassa maailmassa sitten jäi tälle tämä maine, että se eli ylellisesti ja tuhlailevasti, koska sehän oli yksi pääsy Mari suosion laskuun, miten sen nähtiin kuluttavan rahaa Polignakkiin ja sitten leviteltiin huhuja, että niillä on lesbosuhde ja näin edespäin ja levitettiin pornografisia lentolehtisiä, joskin tässä niitä lentolehtisiä leviteltiin vain sen suhteesta Ferseniin. Mutta miten nyt vähän luin, niin Poligna kulutti rahaa paljon vähemmän kuin esimerkiksi Ludwig 15 rakastajattaret, joita sillä oli aika paljon. Tämä mainitaan, että Poligna kulutti 14 vuoden aikana saman verran kuin kuninkaan rakastajatar Madame du Pompadour oli kuluttanut yhdessä vuodessa, joka oli se edellinen rakastajatar ennen tätä dubarrya, joka oli se viimeinen rakastajatar. Että hyvinkin tämmöistä asenteellista, ja tässä jotenkin se on rakennettu samaan tapaan kuin tämmöinen shoujo koulutyttöjen catfight hommeli, etenkin sellaisen 70-luvun tyyliin, mikä totta kai oli varmaan tarkoituksellista, että tehtiin siitä vähän semmoista samastuttavampaa lukijoille. Mutta hyvinkin semmoista, että pahikset on sitten niinku tosi semmoisia ikäviä tyyppejä. Joo. Sitten kun päästään myöhempiin osiin tätä tarinaa ja Marianne Antuanetten elämää, niin sitten mun mielestä siinä tulee semmoisia juttuja, jotka ei Ihan jotenkin sovit siihen aikaisempaan, että täshän sitten kun lopulta he saavat Ludvigin kanssa lapsia, niin sitten sit siinä vaiheessa vielä näkyy aika hyvin, että sitten Marian tuon, että vetäytyy lapsien kanssa sinne Petit niin Ranskan hovista ja sitten se vaan seurustelee sen suosikki pestisten kanssa, eikä... Keskustele oikein muiden kanssa ollenkaan ja sitten se vaan niin syventää sitä sen epäsuosiota myöskin aatelisten joukossa. Leikkii siellä tämmöisiä maalaistyttöleikkejä niin. ja pitää siellä semmoista omaa pikkuteatteria, jossa esittää, mm. esittää sitten itse osia. Ja, joo, et siinä, siinä vielä mun mielestä näkyy myös se että nyt on saatu piletyksestä tarpeeksi, nyt haluan vain vähän rauhaa itselleni ja lapsilleni, ja sitten edelleen siinä näkyy se semmoinen naivi tajuamattomuus mistään. Ja sittenhän se on tämä aatelismiens Fersen, joka sille sanoo, että mitäpä jos ostaisit ne pienemmät puut etkä niitä isoja puita. ei hetkinen, se oli sieltä Koppolan elokuvasta, mutta kuitenkin sanoo sille semmoisia, että si sit kun vähemmän Mari... timanttei, vähemmän mekkoi. Sitten kun Mari antoi, että alkaa niin tajuta, että hetkinen, musta ei oikeasti tyketä. ja Sit Fersen on sillai, tai sitten hän menee Fersenin luokse sillä lailla, Fersen, mitä mun on tehtävä, että musta taas tykättäisi. Fersen on sillä lailla, muuta takaisin Versain palatsiin täältä mie ja ala taas keskustelemaan muidenkin kuin omien parhaiden kaveriesi kanssa. Ja älä on niin läheisissä suhteissa ton Polinjakin kanssa, se vaan käyttää sua hyväksi ja älä nimittele, ketä sattuu tärkeisiin virkoihin ihan vaan sen perusteella, että millainen pärstä kertoin niillä on ja, ja älä ostaa niin paljon niitä timantteja ja sillä että se pitää semmoisen kunnon niin kuin tyn, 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 ja sitten vähän niin kuin saattaa Marian tuonetten ehkä ymmärtämään vähän paremmin, että miten tätä hommaa ehkä kannattaisi hoitaa. Mutta sitten kun, kun, just päädytään sinne loppupuolelle, niin, niin sitten mun mielestä se ei ollut ehkä ihan kauhean sujuva se siirtymä sellaiseen vahvaan määrätietoiseen kuningattareen, mikä siellä lopussa sitten näkyy. Et tietysti Maria Tuonette on, tuon, on aina, aina tässä ollut paljon voimakkaampi persona kuin tämä Ludwig XVI, joka just on semmoinen nössykkä, joka hädintuskin on edes mukana tässä siellä sarjassa. M mutta mutta toisaalta sarjaa oltiin kyllä siinä vaiheessa selkeästi jo laittamassa pakettiin ja näitä historiallisia juttuja piti käydä vähän sillä nopeasti läpi. Joo, mutta et, et, siinä kohtaa mulle tuli vähän se, että Maria Antuanette ei ole vaikuttanut missään vaiheessa ihan kauhean aloitteelliselta hahmolta tässä sarjassa, semmoiselta voimakkaalta johtajalta, joka sanoo, että nyt tehdään näin ja nyt tehdään näin. Ja sitten siellä lopussa se vähän niin kuin alkaa tuntua semmoiselta, että hän on silleen, että nyt minun täytyy ottaa perheen pään paikka, kun tuosta tai ei ole ihan kauheasti mihinkään, mm, niin. niin se ei tuntunut sitten kauhean sujuvalta jatkolta ehkä sille naiville, Ymmärtämättömyydelle, mikä siinä aina a a alkupuolella oli muuten ollut. Ja tietysti siinä oli sitten se, miten äh, Mariaan tuonette tässä. Kun hän tietysti aikuistuu ja on jo melkein nelikymppinen siellä lopussa, niin totta kai siinä on tapahtunut paljon, ja sitten sillä on ehkä edelleen semmoinen tietynlainen naivi usko siihen omaan asemaansa, joka saa sen sitten vähän niin kuin katkeroitumaan, kansaa kohtaan, että Kyllähän mä olen nyt tajunnut, että mä olen elänyt huikentelevaisesti, mutta nyt minä olen parantanut tapani ja silti nämä parisilaiset vaan vihaa mua ja levittää ilkeitä juoruja ja, ja, ja mikään ei vaan riitä niille. Mä olen mm. kuitenkin Jumalan valitsema hallitsija, niin, niin sille tulee semmoinen tietty katkeruus siihen, niin. että se ehkä sitten tuo sitä, että niin ajaa sellaiseen määrätietoisempaan toimijuuteen että kun se haluaa kuitenkin sitten pitää kynsin ja hampain kiinni siitä omasta monarkkiuden valta-asemastaan. Kyllä. Mutta et, et mä niin kuin näin ehkä tietyn näköisen semmoisen, että se, se olisi tarvinnut ehkä jotain vähän lisää välipalikoita, se siirtymä. Mitenkäs versen sitten? No versen oli kyllä ihan sairaan tylsä jäpä tässä. Se kuvataan semmoisena pyyteettömän hyveellisenä ja Kivana lussukka poika ystävänä, joka on niin omistautunut rakkaudelleen Mari-Antoin eteen. Et se luopuu ikään kuin omasta elämästään ja on sillä, että en tule koskaan menemään naimisiin kenenkään kanssa ja omistan vain elämäni sinulle rakkaani. Vaikka ne ei edes voi olla yhdessä ja joutuu tapaamaan salaa jossain hemmetin öisessä puistossa puskassa. Eivätkä koskaan saa toisiaan, ja se oli vähän semmoinen höpöhöpö, höpö, että eivät koskaan harrastaneet seksiä ihan vaan sitä varten, että me voitaisiin antaa sarjan sisällä uskottavuutta sille, että kaikki mari Maria että lapset on oikeasti kuninkaan lapsia, ja se pystyy olemaan siitä ihan varma, ja että se antaa sille semmoista moraalista selkärankaa, ja että kun ihmiset sanoo, että nämä kuninkaan lapset on sen Fersenin lapsi, ja kaikkihan sen tietää, niin että se on vain semmoista tyhjää panettelua, ja me voidaan lukijoina olla siitä ihan varmoja. Niin, ja myöskin ehkä se tietty niinku puhtauskulttuuri, joka kuitenkin näkyy tässä sarjassa sillä lailla, että seksi on tosi näkymättömässä asia asemassa, ja se on oikeastaan vasta sitten semmoinen tosi rakkauden suurin täyty pettymyskerran elämässä. Joo, niin. tästä joku oli wikipedian kirjoittanut, että joku akateemikko oli joskus sanonut, että nimenomaan tämän sarjan kuvaama seksuaalisuus on se, että se on se tosi rakkauden kerran elämässä täyttymys, eikä niinkään semmoinen päivittäisaktiviteetti, ja tämä loi semmoista kuvaa seksuaalisuudesta sitten 70-luvun naisyleisölle myöskin. Niin, että kyllähän tässäkin Maria tuonut, että lapset vaan ilmestyy ilman, että otetaan minkään minkäännäköistä kantaa mm. hänen ja Ludvikin siihen niin kuin seksuaalisuuden suhteeseen. Mm, eikä myöskään, toisin kuin Sofia koppulaan elokuvassa, ole minkäännäköistä stressiä siihen, että missä ne on ne jälkeläiset, missä on mm. kruunun perillinen, sinut yep. on tänne sitä varten hommattu, get on with it. Jep. Tässähän isona teemana, joka näkyy kauhean isosti Marian Tuonettessa ja Fersenissä, on tämä, että Ristiriita, että pitäisikö seurata sydäntäni vai velvollisuuttani. Kuinka koska... ihana japanilainen kuulosti. Niin, niin mm. koska just tämä rakkaus repii Marianttoon, että sydäntä kahtia. Mutta se ei koskaan voi täysin antautua tähän rakkauteen, koska se olisi väärin kuningasta ja se olisi väärin kansakuntaa kohtaan muun muassa just näiden perimysjuttujen ja semmoisten takia. Vai? Itse kysymys. Niin, ja sitten Fersenhän kokee ihan samaa, että kerta toisensa jälkeen se luopuu Marian tuonne koska en saa rakastaa kuningatarta, mutta sitten se Pakko kokee, tulla et... aina takaisin. Aina sitten tulee takaisin. Joo. Joo. Mutta kuvataan hyvinkin asenteellinen sillä, että Fersen kuvataan pyyteettömän hyvällisenä ja kivana jäämällä vaikka oikein historiankirjoituksen mukaan. Silläkin oli kaiken näköisiä naisjuttuja siellä välissä, etenkin kun se kävi siellä Amerikassa ja... Ja tässä se vaan tahtoo kovasti neuvoa Maria paremmaksi ihmiseksi ja räytyy, kun ei pääse näkeen sitä. Ja kovasti keskitytään siihen, miten se haluaa viimeiseen asti auttaa sitä pakenemaan vankeudesta siellä vallankumouksen keskellä ja muuta tämmöistä. Mm, täytyy sanoa, että mun oli vähän vaikea olla sillä tunteella mukana tässä Maria Antoinetten ja Fersenin romanssissa. Kun vaikka se on niin hieno konsepti, että ah niin suureellinen kielletty rakkaus, niin sitten kun kun Fersen ei vaan tuntunut miltään, niin, niin sitten se oli vähän sillä ja äh. Ja myöskään Maria Antoin, ettei mun mielestä etenkään tässä alkupuolella ole kauhean miellyttävä hahmo. Just sen takia, että se on niin, niin semmoinen vietävissä oleva ja sille ei ole kauheasti omaa semmoista aktiivista toimijuutta, joka... Ei liity siihen, että joku muu pyörittää sitä, että silloinkin kun se päättää parantaa vähän tapojaan ja ei enää eristäydy sinne Petit niin ja tulee takas hoviin ja alkaa tuhlailemaan vähemmän, niin silloinkin se on semmoinen asia, että Fersen on niin sanonut sille, että sun pitää tehdä näin ja näin ja näin, että nekään ei tuu siltä sillä oman oivalluksen kautta. Niin sitten kun kumpikaan näistä hahmoista ei ehkä päässyt kauhean lähelle mun sydäntä, niin sitten se oli vähän siltä, että, hmm, joo. Ja mä muistan siis, Selkein asia, minkä mä muistan animesta, jonka mä oon kattonut aikoinaan, siis monta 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 vuotta sitten. Ja en muistanut siitä ihan kauheasti muuta, mutta sen mä muistan, että siellä huudettiin sitä Ferseniä niin paljon, että, että sen jälkeen on niin kuin mahdotonta unohtaa tämän jäbän nimi, kun se on vaan sillain Fersen, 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 Fersen! Ja koko aika vaan huudetaan sitä jäbän nimeä. Ja sehän oli tosi hauska, kun mä tässä luin tätä mangaa ja sieltä sohvalta huutelin kanssa, että ah, Fersen, ah, Fersen. Ja sit sulle tulee sotaflash-näkkeisiin yep. Koska Joo. tässä sarjassa tosiaan sekä Maria Antoinette että Oskar ovat niin rakastuneita. Ja tämä on sitten Oskarillekin konflikti. Ja tästä me päästäänkin Oskariin sitten joka on hypetykseen nähden ehkä vähän semmoinen tylsä hahmo, mun mielestä. Kuulia cool ja siisti, ja oli tosi uusi konsepti, että tyttö on prinssi, mutta silti se sanoo joka käänteessä, että nainen olen, kuinka kehtaatte väittää, että olen joku likainen lesbo. Sen sijaan, että se olisi ollut joku semmoinen Princess Knight-aikakauden hommeli, että minulla on pojan sydännaisen ruumiissa tai jotain muuta semmoista 50-lukulaista. Ja osa tätä on sitä japanilaisen teoksen fantasia, että siellä jossain kaukana Euroopassa naisetkin voi olla sotilaita tai kaukana skifi tulevaisuudessa naisetkin voi olla avaruuskadetta ja TMS. Ja Oskar hoitaa ja osaa nämä sotilashommansa hyvin ja häntä rakastaa kaikki naiset ja kaikki miehet ja se on siistiä. Mutta siitä tulee mielenkiintoisempi hahmo sitten, kun sillä tulee tosiaan tämä konflikti, että oi voi, olen vannonut suojelevani Mari antoi nettää, mutta oi voi, miksi tämä Fersen sykähdyttää sydäntäni näin paljon. Ja silläkin tulee tämä konflikti halujen ja velvollisuuksien välille. Joo, ku. mulla on ihan sama. Ja mun ennakko-odotus oli ja se, mitä mä muistin hämärästi sieltä animesta oli just, että kun kun Oskarista aina puhutaan nykyisin semmoisena ja sitä nostetaan jalustalle semmoisena supersankarillisena ja jalona hahmona ja roolimallina ja sillä lailla, niin mä olin täysin valmistautunut siitä, että ei ole millään tavalla mielenkiintoinen hahmo. Ja siellä alussa se onkin aika semmoinen, että mikä tämän hahmon pointti on muu paitsi, että se on tämmöinen prinssinainen, niin sillä on siellä alussa jopa vähän sellaista, että se tuntuu halveksuvan semmoista perinteistä naisuutta ja naisten maailmaa, et koska se on semmoisia jotenkin tosi epämiellyttäviä juttuja siellä alussa, niin kun se, että alkuun se vähän niin kuin itsekin on usuttamassa Maria Antuanetten Madame du Barrytä vastaan, että kun, kun Maria Antoinette kysyy sieltä, että kuka toi nainen on, ja sitten se sanoo, että no ei kukaan, ketä sun tietää, tai niin kuin kellä sun kanssa vaivata päätös, että semmoinen antaa ymmärtää, että ei itsekään arvosta sitä ollenkaan. Sitten myöhemmin mm. se tosi sillä pilkkaavasti julistelee siellä, että minä vaan seuraan sivusta tätä sirkusta, enkä ota kummankaan puolta. Ja sitten yhtäkkiä, kun Mari Antuanette on hävinnyt Madame du ja on, on joutunut sanomaan sille, että nyt Versaissa on paljon ihmisiä ja, ja sillä tavalla nyt tappionsa tässä kauheassa sodassa, jonka se on itse rakentanut, niin sitten siinä vaiheessa, kun sitä Tuskastuttaa niin paljon, että nyt on koko hovia, koko Ranskan hovia on nöyryytetty, kun hän joutui myöntämään tappionsa ja du, puhumaan tälle kauhealle eh, Madame du Barrylle, joka on kuitenkin ihan huora ja sillä Niin sitten siinä vaiheessa Oscar on sillä lailla, että oh, nyt kunnioitankin yhtäkkiä tätä Marianne että ihan uudella tavalla, josta mulle tuli vähän semmoinen, että koden, siis siksi, että sitä nyt tuskastuttaa, kun... Se joutui myöntämään tappionsa. Kaikkia tuskastuttaa Mitä ihmettä. Mutta joo, et se alkupään Oscar ei ole mun mielestä kauhean oikein mitään. Mutta niin kuin sanoit, että sitten kun sille tulee ne ristiriidat, niin sitten se mun mielestä alkoikin olla ihan yllättävän mielenkiintoinen. Mm. Koska niin kun toisaalta siellä on se niin rakkaus Fersenin, joo. Mutta ehkä isompana on vielä tämä, että Oskarhan alkaa ihailla kansalaisaktivismia aika paljon ja, ja sitten sillä alkaa olla se ristiriita sen oman aatelisaseman ja sitten semmoisen kansan määrätietoisuuden ihailun välillä. Niin, että se alkaa nähdä säännöllisesti näitä yhteiskunnan epäoikeudenmusaisuuksia, että oi näinkö suuressa köyhyydessä tämä rahvas elää ja syö pelkkää vihanneskeittoa ja minä olen kasvanut yltäkylläisyydessä ja olen pitänyt itsestäänselvyytenä sitä, että ennen ruokaa on aina joku kaakao tai konvehtei tai jotain alkupalaksi ja sitten se alkaa kokea siitä yhä suurempaa häpeää näistä sen etuoikeutuksista sarjan edetessä. Joo, ja Oskarhan on tosi tiedostava sillä lailla hyvinkin kontrastina Maria antua, että joka ei tajua mistään mitään, niin Oskarhan on kyllä alusta asti raha-asioista, että se, se tajuu rahan Arvon, ja se kieltäytyy Marian nyt suosion osoituksista, lahjoista ja palkankorotuksista. koska se on kasvatettu mieheksi. miehen pitää <haway> osata tätä taloutta ja matematiikkaa. <hue> niin, mutta just se, että sitten kun se alkaa huomata tätä, että hetkonen, että, hetkone, niin että rahva on oikeasti vaan jotain lientä, jos on pari perunan palasta ja nekin tyyliin homeessa, niin sitten se alkaa tajuta sitä, että se hänen etuoikeutettu tiedostavuutensa on itse asiassa myöskin kuitenkin katsottu aina semmoisen valtavan etuoikeutuksen linssin läpi. Vähän niin kuin mm, Vähän niin kuin. Mm -hmm. Joo, ja just se, että sen, se alkaa järkyttyä koko ajan enemmän ja enemmän siitä ristiriidasta, että kansa näkee nälkää ja Versaissa vaan biletetään ja aateliset on korruptoituneita ja kaikkea tämmöistä. Mm. Et, et semmoinenkin, mitä se on pitänyt ehkä suhteellisen nöyränä elämänä ja tarkkana talouden käyttönä, niin on vain absoluuttisen luksusta tavalliselle ihmiselle ja niin kuin vaikea kuvitellakaan, että tämmöistä voisi elämässä olla. Niin se mun mielestä rakennettiin tosi hyvin, miten Oskar joutuu kohtaamaan sen oman etuoikeutetun asemansa, jota se ei ole ennen tiedostanut. Ja että se tekee sen sillä tosi suoraselkäisesti, että nyt kyllä hävettää, kun en ole koskaan tämmöisiä juttuja ymmärtänyt, vaikka luulin aina tajuavani aika paljon asioista, niin sittenkin olin ollut ihan irrallaan suurimman osan elämästäni tästä, mitä se kansan todellinen elämä on. Ja, ja sitten tämä sukupuolikonflikti on mun mielestä kanssa ihan mielenkiintoisesti käsitelty sillä lailla, että Oskar ärsyyntyy, niin kuin sanoit, jos sitä luullaan mieheksi. Se aina korjaa, että hei, mä oon nainen. Mutta toisaalta se tuntuu ärsyyntyvän myös, jos sitä kohdellaan naisena. Et, et, äh, se jotenkin on kuitenkin jäänyt semmoiseen välimaastoon. Ja sitten, kun sen isä onkin yhtäkkiä sillä lailla, että no niin, nyt pitäisi saada periä tänne Jarjei-perheeseen, niin, niin, sun pitää nyt mennä naimisiin. Ja sitten Oskar on sillä että mitä? Mistä tämä nyt tuli? Et ei hän ole niinku koskaan varautunut tämmöiseen mahdollisuuteen, koska se vähän niin kuin on kulkenut sukupuolinormien sillä just toisella puolella, että sitä ei ikään kuin koske naisten sukupuolirooli, mutta ei ihan miehenkään. Niin. Että se on elänyt tietyn näköisessä semmoisessa ehkä välitilassa. Vapaudessa ehkä. Tavallaan vapaudessa, mutta just sitten, että sitten kun sille tulee niitä kohtauksia, missä se manailee naisen sydäntään ja kertoo, että pienenä luuli ihan aidosti olevansa biologisesti poika, koska semmoisena hän, häntä niin kohdeltiin ja kasvatettiin, niin se oli niin kuin, mielenkiintoista. Ja sitten kun sillä on sitä semmoista tietyn näköistä toksista maskuliinisuutta. Mm -hmm, etenkin et, siellä loppupuolella, kun se alkaa vetää vähän viinaa, kun sillä on paha mieli. Joo, nimenomaan. Ju, just tää, että kun ja se ne... naisviha, mikä sillä on siinä alussa. Niin, joo. joo, ja just se, että kun se ne omat ihastumisen tunteet alkaa käydä tosi raskaiksi sille, niin, niin sitten kun siinä on se alkoholiongelma, että näin taloudenhoitajahan huomauttelee sille useimmin ja useammin, että pitäisikö välillä juoda jotain muitakin nesteitä kuin sitä brändiä, niin se oli mun mielestä myös mielenkiintoisesti rakennettu, että miten kaikki ne patoumat, kaikki ne identiteetti, identiteettiin liittyvät semmoiset ratkaisemattomat asiat, mitä se ei oikein uskalla lähestyäkään, sekä tämä niin aatelis- vastaan kansa konflikti, että sitten että tämä mies vai nainen ja kenen, kenen, säännöillä pitäisi elää ja, ja sitten yhtäkkiä isä sanoi, että nyt pitäisikin mennä naimisiin ja tulee tämmöisiä juttuja, niin sitten ne kaikki patoumat tuntuu pysyvän sisällä lähinnä sen alkoholin avulla, että se ei juo niin paljon, että se olisi ihan sekaisin, että silloin aina tilanne hallussa sillä työajalla ja myös sosiaalisesti, mutta siinä näkyy se, että sen tunneelämä on vaan niin raskasta, että se ei pysty kohtaamaan ja käsittelemään sitä. Niin se oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen, semmoinen hyvinkin hienovaraisesti toteutettu puoli tästä Oscarista. Ja se oli oikeastaan just se, mikä mun mielestä teki siitä niin mielenkiintoisen hahmon sitten lopulta. Että kun alussa mä en oikein saanut siitä kauheasti irti, niin kuin vaan siitä, että no tässä on tämmöinen prinssityttö, mitä sitten. Mutta sitten kun siellä alkaa olla niitä, että niin kuin se kohtaus oli tosi voimakas, missä Oscar uhataan raiskata ja se on niin kuin oikeasti uhkaava tilanne, mutta siitä toki sitten selvitään. Mutta se on sille hirveän semmoinen kova paikka ja, ja, siinäkin on se just se toksinen maskuliinisuus sitten, että tästä täytyy yksin hiljaisesti päästä yli, eikä, eikä niin kuin kenenkään tuella ja se oli just semmoinen, että siellä muuten ensin Oskar käyttäytyy ihan niin kuin tilanne olisi koko ajan ollut hallinnassa ja ei mitään, mitään ongelmaa täällä ja sillä Ja sitten se kaikki uhka ja kauhu purkautuu sillä, että se vähän niin kuin heikolla äänellä kutsuu äitiään, vaikka se ei tietenkään ole lähimallakaan. Niin se oli tosi voimakas tilanne ja myöskin just, just semmoinen tavallaan, että miten sen joutuu kohtaamaan sitä naiseuttaan hyvinkin negatiivisella tavalla tuommoisessa tilanteessa. Oskarilla on lapsuuden ystävä nimeltä Andre, joka on Oskarin perheen talouden hoitajan pojan poika. Palvelijan poika ja rahvasta, olkoonkin, että ne on siellä yhdessä kasvaneet ja miekkoja kalistelleet lapsista asti ja näin edespäin. Ja Andrehan on vuosien ajan räytynyt omissa tunteissaan Oskaria kohtaan, jotka taas ö, on mahdottomia ja kiellettyjä tunteita ihan muusta syystä, koska niillä on tämä säätyero, koska Andre on rahvasta ja Oskar taas on aatelinen. Ja ne ei oikeastaan edes tätä sukupuolijuttua mietikään siinä, koska sehän on ihan 100 pros hetero. Ja se on sillä jännää, että kun Oskar rakastuu Ferseniin ja sitten näytetään, että hänen naisen sydämensä herää ja sitten se kerran kokeilee pukeutua mekkoon ja mennä tanssiaisiin ja tanssii siellä Fersenin kanssa, mutta Fersen näkee vain Mari Antoinetten ja siitä ei sitten ihan tuu mitään ja tämä sarja vähän niin kuin sanoo meille, että tämä oli tavallaan väärin lähestytty tätä juttua oskarilta, että se yritti ikään kuin kuolettaa sen oman miehen roolinsa ja alkaa NS tavalliseksi naiseksi ja siitä ei sitten seurannut mitään hyvää. Se oskarin rakkaus on tuomittu epäonnistumaan. Niin sen sijaan oskarin suhde Andreen taas kuvataan hyvinkin sillä selkeästi tasa-arvoisena ja ne kuvataan molemmat selvän androgyynin näköisinä eikä toinen ole siinä suhteessa selkeästi mies ja toinen nainen. Mikä on varmasti ollut tosi jännä juttu ton ajan lukijoille, ja siitähän se BL sitten syntyi käytännössä tästä eteenpäin. Mm. Ja se on siitä ihan jännä, että koko tämän tarinan sanotaanko, että. Ekan puoliskon. Ekan puoliskon tai ainakin ekan kolmanneksen, niin Andre hengaa siellä taka-alalla. Koko aika se on siellä. Ihan vaan sen takia, että Oskarilla olisi joku, jonka kanssa jutella. Joo, mutta se on rooliltaan semmoinen hassu pikku jolla ei ole oikeastaan mitään dramaattista roolia siinä jutussa. Mm. Et sitten kun se Fersen tulee kuvioihin, niin sitten Andreakin on vähän sillain, että mmm, minullakin on tuntemuksia. <laughs> mutta mut se on tosi pienessä roolissa. Ja sitten jossain vaiheessa saa siistimän uuden hiustyylin ja sitten siitä tulee oikea hahmo. Ja sitten siellä onkin yhtäkkiä aika paljonkin dramaattista ja juttu. Ja, ja Andrehan liittyy aika villejäkin settejä tässä, mihin pitää ehkä mennä spoileriosiossa tarkemmin. Mutta se on jännä, että oikeastaan, oikeastaan jotenkin kaikki, mitä sillä tapahtuu tässä sarjassa, niin tuntuu siltä, että on vähän niin semmoinen käänne, joka ehkä istuu sinne spoileriosioon paremmin. Koska se on niin pitkään siellä ihan taustalla semmoisena Täysin pienenä sidekick-hahmona, jolla ei ole oikein mitään omaa. Vaikka tietysti hänestäkin sitten tulee se romanttinen sankari, jona nykyisin Andreet muistetaan ja tunnetaan. Sitten enemmän sitä tavallisen rahvaan näkökulmaa, ainakin jossain määrin tähän sarjaan, sitten tuo tällaiset sisarpuolet nimeltä Rosalie ja Jean. Ja he ovat siellä köyhyydessä kasvaneet yksinhuoltaja äidin kasvattamina Pariisissa. ja Ovat luonteeltaan kovin erilaiset, että Rosali on sellainen puhdas sydäminen ja iloinen show ja sankaritarja taas on sitten sellainen ikävä tyttö, joka vaan tahtoisi pois sieltä köyhyydestä ja on valmis tekemään mitä tahansa ja valehtelemaan kenelle tahansa että pääsevät sieltä sitten pois. Ja niinhän siinä käykin, että Jeanne sitten onnistuu saamaan... Keplottelemaan itsensä pois sieltä jonkun tällaisen mukavan ja vähän hyvä uskosen aatelisnaisen kasvattityttäreksi ja... Ja monet sellaiset jutut ja hahmot, mitä mä luulin fiktiiviseksi, oli tosiaan totta tässäkin, koska Jeanne tosiaan on oikea historiallinen henkilö, olkoonkin, että sen tausta tässä köyhyydessä kasvaneena ja Rosalin siskona on keksitty. Niin, että hän, hän oli se avaintekijä siinä timanttikaulakorun tapauksessa. Timanttikaulakorun, jota mekin käytiin katsomassa siellä Kemin jalokivimuseossa, tai no jäljennystä siitä, koska totta kai se oikein on palasteltu ja myyty palasiksi maailmalle. Mm. Hirvittävän mauton. Tähän story oli tosiaan se, että Maria Antoinettelle yritettiin myydä tällaista massiivisen mautonta 15 kiloa painavaa tilanttikaulakorua, joka oli alun perin tehty tälle edellisen kuninkaan eli 15 rakastajattarelle, mutta Maria antoi, että oli sillä että tämä on kyllä aivan uskomattoman mauton ja sitä paitsi se maksaa kolmen sotalaivan verran en halua. Mutta Jeanne sitten ten joka tosiaan ei ollut missään tekemisissä Versain kanssa, mutta kovasti halusi sinne ylhäisön parain Ja kovasti esitti, että he ovat Maria Antoinäten kanssa hyviäkin ystäviä. Mm. Niin alkoi sitten huijata tällaista kardinaali de Rohania sanomalla, että oh, Maria että haluaisi tällaisen kaulakorun ostaa, mutta hän ei kehtaa. Koska se olisi sopimatonta tehdä se suoraan, koska se olisi niin, niin kallista ja kansa paheksuisi sitä. Mutta a, kardinaali Rohan, tehän voisitte toimia tässä takaajana ja salaa voisitte ostaa hänelle hänen puolestaan, niin sitten kuningatar maksaa sen osamaksulla. Ja kuningatar varmasti arvostaisi tätä ja oikeasti Mari antoi, että hän tätä Derohania piti ihan täytenä pellenä eikä ollut sen kanssa puhunut kymmeneen vuoteen, koska se ei arvostanut sen naisseikkailuja nice niin ja täysin asiatonta kirkonmiehelle elämän tyyliä. Ja sitten Jeanne vaan huijasi itselleen rahaa ja pumppasi siitä kardinaalista Kaiken näköistä hyötyä itselleen järjesti sille tämmöisiä väärennettyjä rakkauskirjeitä, joissa Mari antoi, että kertoi, että oh, en voi, emme voi tavata virallisesti, emmekä julkisesti, mutta totta kai tiedätte, kardinaali de Rohan, kuinka paljon teitä rakastan. Ja, ja sitten kaikkea semmoista, mikä tuntuu ihan niinku täydeltä bullshitilta, että Janne on sieltä löytänyt jonkun näyttelijän, joka näyttää vähän Maria Antuanettelta ja laittaa sen sinne esiintymään Maria Antuanettena Rohanille. mutta... Keskellä yötä puistossa ja vaihtaa kaikki jutut oikeasti tapahtuu. Kyllä, olkoonkin, että... Äh, Wikipedian mukaan se oli näyttelijätä, mutta tässä mangassa sitä sanottiin kurtisaaniksi. Mm, ehkä se on Tuohon aikaan oli vähän semmoinen epäväärinen raja mm, näiden varmaan välillä. Varmaan vähän niin kuin kumpuakin aika herkästi. Joo, ja totta kai Rioko Ikedalla on ollut niitä 70-luvun tietokirjoja käytössään ainoastaan, tai no asiassa on tuolla jossain lukikin, että mikä se oli se kirja, mitä se käytti. Se oli toi Stefan Zweigin kirja vuodelta 32, niin siihen aikaan nämä näkemykset oli ehkä vähän, vähän erit ja vähemmän tarkat. Mutta joo, tämä tapahtui tosiaan, että feikki kuningattaren kanssa pari sanaa vaihdettiin öisessä puistossa Versaissa ja sitten de Rohan oli aivan täysin inessä tässä hommassa ja osti tälle Jeannelle tämän massiivisen timanttikorun ja sitten se vaan saksittiin palasiksi ja myytiin eri puolilla maailmaa ja sitten tästä tuli hirveä skandaali, kun jalokivikauppias alkoi Mari Antoinetteltä peräämään, että maksa velkas, mikä tämä nyt on. Ja Maria että ei konkreettisesti tiennyt tästä asiasta yhtään mitään. Mut ja sitten oli... siitä tuli hirveä skandaali. Ja se jätti sitten tosi kovan iskun Maria Antoinetten maineeseen, joka oli muutenkin jo laskemassa. Joo, koska kansan mielestä Jeanne vakuutteli niin viattomasti syyttömyyttään, että totta kai tämän ikävän rahaa tuhlailevan kuningattaren on pakko olla se syyllinen ja sitten Maria antoi, että olisi voinut hyssytellä tämän asian hiljaiseksi, mutta halusi nimenomaan kunniansa takia, että tämä asia käydään oikeudenkäynti on julkinen. Ja sittenhän se räjähti vaan naamalle. Ne voidaan ehkä sanoa tyhjentävästi, että Maria antoi, että ei ehkä ihan hallinnut näitä PR-hommia. Mm, joo. Ja sitten Jeanne julkaisi kaiken näköisiä bullshittaus, paskapostauskirjoja, jossa se kertoi kaiken Maria Antoinetten keksityistä huikenteluista ja hirvittävästä irstaasta seksielämästä. Ja tämäkin sitten vain osaltaan pahensi Maria Antoinetten mainetta kansan silmissä. Ja tämä Jennen tarina on tosi jotenkin irrallinen, kun sehän lähtee ihan tämän sarjan alusta, että Janne ja Rosali esitellään siellä alkuun, ja sitten itse seurataan aina välillä, ja sitten siinä on vaan sillä että miksi Mun pitää seurata tätä Mimmiä, joka on vaan siinä niin näen historiallisten karseiden naishahmojen sarjassa siellä Duperin ja Polinjakin kanssa, tämmöinen karseen naishahmo. Mut kun se oli oikea historiallinen hahmo ja tämä oikeasti niin. tapahtui. Sitten kun, niin kun rupesi tulemaan se kaulakorjuuttu ja sitten alkoi joku kello soimaan, että joo mä oon kuullut kyllä tästä kaulakorusta ja sitten lukee siellä, että niin täällä oli oikeasti tämmöinen Sienedola Motte, okei okay. kaikki hyvin. Joo, mutta Janne ei ollut mun mielestä jotenkin, se ei ollut kauhean, se ei ollut kauhean ähm, tasapainoinen lisä tähän sarjaan, niin, kun se oli niin yksi oikoisen karsee hahmo niin, ja itsekäs. Ja niin irrallaan kaikesta muusta, hmm. paitsi ehkä just, just tästä Rosalista, joka oli sitten tämä toinen, myöskin perustuu vähän niin kuin pikkusen historialliseen hahmoon, mutta ei sitten ihan kuitenkaan. Kyllä. mutta Jännen rooli tässä tarinassa tuntuu olevan peilikuva Rosalille, mm. joka sitten on taas niin, niin herttaillinen enkelityttö kuin voi olla. Kyllä. Ja Rosali oli mun mielestä taas vähän niin kuin samassa kategoriassa Fersenin kanssa, että haukotus niin täydellinen ja niin aurinkoinen ja puhdas sydäminen. Ja... Niin, ja sitten se opettelee Oskar opettaa sinne, Osta, Oscar ottaa sen suojiinsa ja opettaa sille miekkailua ja taistelua ja sillä Mutta sitten sitäkään juttu ei käytetä mihinkään siinä tarinassa, paitsi no. siihen, että se ampuu sen yhden luodin siellä yhdessä kohtaa. Mm. Tässähän oli tämä homma tosiaan, että Rosaliin ja Jeannen äidin yli ajetaan Va vankkureilla ja se kuolee. Ja sitten Rosalie tahtoo löytää tämän aatelisnaisen, joka ajoi hänen äitinsä yli. Ja sitten päätyy Oskarin hoteisiin ja Oskar sanoo, että minäpäs kasvatan sinusta hienosta naisen, jotta voimme sitten ehkä löytää tämän äitisi yli ajaneen naisen. Ja sitten se ottaa sen tämmöiseksi adoptoiduksi pikkusiskokseen sinne. Ja sitten se on... Rosalist tulee ehkä Oskarille vähän semmoinen tyyppi, josta tulee vain yksiselitteisen mukava fiilis sille, kun sillä on niin paljon niitä omia sisäisiä ristiriitoja mm, siellä. Se on vähän niin kuin semmoinen mukava koiranpentu, jota pitää siinä. Ja... Joo. Ja se tuo vähän tosiaan tällaista niin kuin rahvaan näkökulmaa tähän, koska vaikka Rosalille kuinka laittaisi hienot mekot päälle, niin se kuitenkin kokee olevansa täällä haisosajetissa semmoinen ulkopuolinen ja... ja mutta totta kai se, minkä takia Rosali muistetaan kaikkein parhaiten, on se, että tässä hän on aikuisten oikea lesboromanssi. Traaginen semmoinen, mutta mm. kuitenkin, että Rosali ihan palvasti rakastuu Oskariin. Ja miettii, että voi Oskar, miksi olet nainen, ja siellä haistelee sen kauluspaitaa ja kaikkea muuta tämmöistä. Joo, ja tämä oli sillä lailla niin ihan... Oikein vakavasti otettava romanttinen tunne, toisin kuin sitten, että Oskariahan ho hovissa niin kuin kaikki aatelisnaiset ihailee kauheasti ja on sillä lailla, ihihi, oho, Oskar, oho, Oskar, oh, Oskar joo, sama. No, se on sitten vaan sellaista, niin kuin, tiedäksä, uhu, semmost... nainen hovimestari asussa niin. Lääh, puuh, niin. henkimistä. Joo, semmoista. Mies, joka on parempi kuin mies, koska hän on nainen ja siksi turvallinen ja kaikkea muuta tämmöistä. Niin. Ja komea ja ymmärtää naisen sydäntä, paitsi että ei kyllä tosiaan ymmärrä. Mutta niin. Joo. Mut että Rosali on sitten ihan oikeasti onnettomasti rakastunut Oskarien, joka on sitten, sitten sille, että sori, mutta mä oon ihan täysin hetero kyllä. Ja lisäksi nainen. <coughs> niin. niin. Traagista. Kyllä, mutta Rosaliita tosiaan luulin viimeiseen asti fiktiiviseksi hahmoksi myöskin, mutta näinhän se sitten oli, että sitten kun päästään ihan sinne sarjan loppuun, niin sitten paljastuu, että yllätys. Joo, että joo, tämmöinenkin historiallinen hahmo on ollut olemassa. Hän oli se, joka huolehti Maria Antoinettesta sen viimeisen vankeusvuoden aikana siellä vankilassa. Aika kaikki, mitä sille tapahtuu tässä sarjassa sitä ennen on totta kai ihan vaan keksittyä fiktiivistä. Eli käytännössä voidaan sanoa, että hän, hän on niin kuin melkein fiktiivinen hahmo tässä kuitenkin. Mm, käytännössä fiktiivinen toisin kuin tämä Jeanne, joka kuitenkin, jonka elämänvaiheet kuitenkin perustuu oikeasti. Sen. Mm, mm. ja se aviomies, jonka kanssa se meni naimisiin, oli oikea hahmo. ja sitten se väärentäjä jäbä, jonka, mm. joka väärensi sillä nämä kaikki rakkauskirjeet ja Maria antoi yeah. näiden allekirjoitukset ja tämmöiset, niin Joo. sekin oli oikea hahmo. Mut mm. täytyy sanoa, että tarinallisesti... Janne ja Rosali mun mielestä aina tuntui vähän keikkuvan irrallisina. Et ne ei ollut Kumpikaan niistä ei ollut mielenkiintoinen hahmo, ja kummallakaan niistä ei sitten lopulta ollut siihen tarinaan ihan kauhean iso panosta. Jannella oli se, että se on siinä kaulakoru hommas tärkeä tyyppi, mutta siinä ei ollut sellaista dramaattista panosta. Se olisi voinut olla ihan kukavaa, että niin. sen ei tarvitse olla just tämä hahmo, jota me ollaan sarjan alusta asti seurattu. Niin, mutta selkeästi Ikeda on miettinyt, että tämä oli niin iso juttu. Että se on pakko sitoa jollain tavalla tähän laajempaan kokonaisuuteen joidenkin sellaisten hahmojen kanssa, jotka ei ole vaan ihan täysin randoja mm. vissiinkin. Niin, että se ei vaikuttaisi ihan tuulesta temmatulta. Niin, kyllä. Sitten jos mennään tähän visuaaliseen kerrontapuoleen, niin hän The Rose of Versailles on ihan selkeästi melodraama. Sillä, lailla, että dramatiikka on kohotettu tosi korkealle. Meillä on isoja reaktioita, hienoa fanfaaria. Tunteet käy tosi kuumina. Ja melodraamalle ehkä usein nykyisin on tapana vähän niin kuin nyrpistellä. Minusta tuntuu, kun puhutaan fiktiosta, että koetaan, että realismi on hienoa ja melodraama on sitten semmoista, semmoista niin kuin epäuskottavaa, että se tekee halvaksi ja epäaidoksi ne tarinaan sisältyvät tunneelämykset. Mutta Rose of Versailles mun mielestä saa aika hyvän tasapainon siinä, että ne tunteet siellä tarinan ytimessä on monesti esitetty aika hienovaraisinakin, niin kuin, niin kuin nämä Oskarin ristiriidat. Että siellä on aika niin kuin hyvä ja vaikuttava tasapaino siinä, että se esitystapa on hyvin suurellinen, mutta toisaalta se on myös tosi metaforinen ja symbolistinen silleen, että on selkeä, että nämä kaikki isoimmat tunnekuohot tapahtuu sisäisesti, ja ne vaan esitellään lukijalle semmoisena ulkoisena reaktiona, koska muutenhan me ei nähtäisi niitä. Niin, no se, nimenomaan se tunnekuvaushan oli se, mikä nosti nämä loistavat kakkosneloset, neliysit, jotka, oli, jotka keksi nämä kaikki jutut, joista nykyinen show ja manga tunnetaan, että siellä on dramaattiset reaktiot ja salaman iskut ruudun taustalla ja se, että shokin merkkinä ruutu repee palasiksi reunoilta alkaen. Ja alastomat astraalivartalot. Joo, kun on jotain isoa shokkia tai suurta tunnekuohuu tai niin, tämmöistä näin. Et sitten se hahmo esitetään ikään kuin leijumassa siinä keskellä sivua alastomina ääriviivoina, mm. semmoisena aistikkaan alastomina ääriviivoina, ihukset hiukset auki, vaikka ne siinä kohtauksessa todellisuudessa olisikin kiinni. E, semmoinen tietty astraaliprojektio, joka ikään kuin esittää sen hahmon tunnetilan lukijalle symbolisesti sillä että tästä hahmo on nyt just nyt paljaimmillaan. Se on riisuttu kaikista vaatteista ja koruista ja e, kaikesta semmoisesta maallisesta suojamuurista, mitä se on saattanut siinä todellisuudessa rakentaa päälleen, että sillä ei ole mitään, mitään, mikä peittäisi sitä sen aidointa tunnereaktiota. Ja tämähän on se, mistä manga tunnetaan. Tai ei pelkästään manga, vaan anime ja kaikki japanilainen popkulttuuri, että asioiden ei aina tarvitse olla oikeita. Ne saatetaan kuvata myös sellaisina, mitkä ei ole totta tai mm. mahdollista. Et se on metaforista ja kuvaannollista ja sulla saattaa olla visuaalisia asioita, jotka on jotain muuta kuin sitä, että sä rakennat sarjakuvan siitä, että sä käyt ottamassa valokuvia esimerkiksi, ja sit mm. se on super satapros realistista, ja se, se ei välttämättä ole sitä, mikä on paras mahdollinen. Jep, ja nää alastomat astraalivartalot on semmoinen juttu, mikä on hyvin spesifiä siellä sinne 70-luvun. Tyttöjen mm. sarjakuvan Joo. uudelle aallolle. Ja nykyään ne tuntuu hyvinkin vanhan aikana, Joo, niin jopa, kyllä, kyllä. Joo, kyllä. M mun sielussa on kyllä tosi semmoinen heikko kohta niille, että mulle tulee aina hyvä mieli, kun vähän on sivulla alastonta astraalivartaloa. Paul Gravett äh, kuvaa tätä näiden Shova 2.4. tuomaa mullistusta Mangan kuvakerrontaa mun mielestä varsin osuvasti kirjassaan Manga 60 vuotta japanilaista sarjakuvaa. Naismangakojen nice uusi sukupolvi vapautti sarjakuvaruudut nelikulmaisesta muodosta ja suorista riveistä, jotka olivat miestekijöille olleet niin rakkaita. Ruudut saivat olla minkä muotoisia ja missä asetelmassa tahansa, mikä vain parhaiten kuvasti niitä tunteita, joita taiteilija halusi tarinallaan herättää. Rajapinnat hämärtyivät ja pehmenivät ja saattoivat haihtua hetkeksi tai kadota kokonaan. Ruudut limittyivät päällekkäin tai sekoittuivat kollaasiksi. Rajaamaton kuva saattoi täyttää kokonaisen sivun pienempien ruutujen levittäytyessä sen päälle, tai kuva saattoi jatkua sivun reunojen yli viitaten suurempaan osaksi näkymättömään kuvaan. Aikaa ja todellisuutta ei siis enää vangittu laatikoihin. Tarinat saattoivat ammentaa myös muistoista ja unista. Eivätkä edes henkilöhahmot enää välttämättä pysytelleet ruuduissa. Ne saattoivat seistä koko pituudessaan ruudun edessä entistä elävämpinä ja yksityiskohtaisemmin kuvattuina. Ja näähän kaikki oli semmoisia juttuja, mitkä tästä hyvinkin tunnistaa tästä sarjasta. Niin, ja ylipäätään sillä lailla mangasta nykyisesti. Että joo, kyllähän se kuva saattaa tosiaan mennä sinne sivun reunoihin asti. Ja joo, kyllähän se joku saattaa siinä sivun reunassa seistä ilman, että se on varsinaisesti osa mitään ruutua. Eikä se ole mikään show mangan juttu, vaan ihan ota tuosta minkä tahansa shonen jumpinkin käteen, niin kyllähän siellä kaiken näköistä tämmöistä ruutujuttuja on. Olkoonkin. Mikä 70-luvulla oli ihan uusi juttu? Niin, olkoonkin, että shonen-mangas kuitenkin äh, semmoinen selkeä ruutuasettelu riveihin ja sillai on mun mielestä kyllä edelleen isompi juttu. Ja siinä, missä shoujo-mangas on enemmän sitä semmoista, mitä tässäkin paljon... Ja jossa niin kuin tulee semmoinen kolmiulotteisuus just, että siellä takana, taka-alalla on jotain ihan rajaamatonta kuvaa, ja sitten sen päällä on jotain ruutua, ja sitten sen ruudun päällä saattaa olla vielä just se hahmo ja sen tyyppistä. Joo, no musta tuntuu, että se johtuu ehkä ihan vaan siitä, että tyttöjen ja naisten sarjassa konfliktit ja tällaiset on kauhean paljon useammin sisäisiä, siinä missä poikien sarjoissa ne on paljon ulkoisempia. Ja sen takia poikien sarjoissa on ehkä vähemmän tilaa sille, että ei ole väliä sillä, että mikä hahmo seisoo missäkin ja mikä esine on missäkin ja näin. Mm -hmm. Ja se fyysinen koreografia siinä, että kuka on missäkin on paljon tärkeämpää siinä, missä tyttöjen sarjoissa sitten on enemmän vapauksia sen takia, että konfliktit on ehkä enemmän niin kuin sitä dialogia ja ajattelua ja vähemmän sitä, että kuka lyö ketäkin millä miekalla. Mutta Mut tässä kyllä nimenomaan mä olin tosi vaikuttunut monista sivuasetteluista, etenkin siellä jälkipuoliskolla rupesi olemaan ihan hirveästi tosi symbolistista visuaalista tarinankerrontaa ja, ja, just sellaista kaunista, sitä mitä tuossakin gravettillä mainittiin, että siellä taustalla on se yksi iso kuva ja, ja sitten siinä on pari semmoista yksityiskohtaa kohtaisempaa ilmeshottia päällä ruuduissa. Niin kun jäi just hyvin mieleen semmoinen sivu, jossa tarinan loppupuolella ihan kun aletaan olla semmoisessa lopun alun tilanteessa ja kaikki ystävät on kaikonneet Marian tuonetten ympäriltä ja Versaen palatsissa ei ole oikeastaan enää juuri ketään muuta kuin kuningaspari ja vallankumous siellä hämöttää ja sitten siellä Maria Antuanette on puutarhassa ja miettii, että olen nyt todella yksin ja silloin semmoinen vähän katkeransuloinen ilme, semmoinen tosi haikea ja surullinen, mutta kuitenkin pikkusen ehkä samalla hymyn karetta, semmoinen vähän niin kuin, että tämmöinen Tämmöinen katkera kohtalko minua odottaa et todella, todella kaunista ilmetyöskentelyä myös. Ja tässä on muuten tosi hyviä tämmöisiä kulma-aurinkoja tässä mangassa. Tehään ikästin Tounis on joskus puhunut tästä animeohjaaja Osamu Desakin kulma-auringoista, niin Rioka Ikedalla on myös tosi hyviä kulma aurinkoita, Eli että auringon säteet loistelee sieltä sivun tai ruudun yläkulmasta. Ja sillä värittävät vähän niin kuin koko sen ruudun. Ja tämä ilmekerronta oli mun mielestä, mä oon ehkä tottunut siihen, että usein semmoisessa vähän vanhemmassa mangassa tuntuu siltä, että ilmeet on vähän niin kuin vähemmän ehkä ristiriitaisia ja suoraviivaisia symbolistisempia, sillä että tässä nyt on niin kuin, kauhistunut ilme ja kaikkien niin, vähän hahmojen niin kuin, hahmojen kauhistuneet ilmeet näyttää samalta. Mm, sillä on vähän korostetumpia, käristetympiä monesti, mm. mutta tässä niin kuin, tosissaan niin kuin toi Maria Antuanetten surumielinen, mutta kuitenkin pikkusen haikeansuloinen ilme, että tässä on niin kuin, tosi sellaista hienovaraista ja just niitä ristiriitaisia tunteita, jotka välittyy, että siellä oli kanssa se yksi sivu, joka jäi tosi hyvin mieleen, jossa tämä sotilaskaartin jäsen Alen yrittää, on, on, yrittänyt suudella Oskaria ja sitten Andre tulee sinne, että tot, tot, tot ja meinaa lyödä Alenia, mutta sitten kun se tunnistaa itsensä tämän Alenin epätoivoisesta yksipuolisesta rakkaudesta, niin sitten ne katsoo toisiaan ja siinä on vaan monta ruutua, missä niiden, ne, ne käy sanatonta keskustelua ilmeillään. Muistan tämän kohtauksen, joo. Mm, ja ne ilmeet kertoo niin paljon, vaikka ne ei puhu mitään toisilleen. Se on vaan silloin hassua, kun on popkulttuurin kautta tottunut siihen, että Rose of Versaita muistellaan ja parodioidaan nimenomaan näiden dramaattisten kauhistumisilmeiden ja isojen säihkysilmien ja kaiken muun tällaisen muodossa, niin mulle tuli itse asiassa varsin isona yllätyksenä tämä, että miten paljon nämä huumorielementit tässä visuaalisessa kerronnassa sitten taas oli ihan vaan semmoista vanhan aikasta slapsticki. Joo, ne ei toiminut Kauheen. Ne, ne ei niin kuin toiminut niin vaikuttavasti kuin moni muu asia tässä visuaalisessa tarinankerrannassa. Mutta ne on ihan oikeasti semmoista hassunaamaa ja ilmassa lentävää hikipisaraa ja sitä, että joku kaatuu ja joku lyö jotain nuijalla. Ja, ja jonkun pupilli muuttuu. Tähdeksi ja. Niin, sillä kipparikalle tyyliin, Aivan niin kuin joku olisi motannut sua silmään, mutta se tarkoittaa vaan semmoista shokki-ilmettä. Ja sitten kun mm. joku juoksee, niin se juoksee sillä jalat spiraalina, niin kuin jossain vanhassa piirretyssä tai slapstick-kaatumista, kun joku huutaa. Mutta joo, se on sillä jännä tosiaan, että miten, miten tesukamaista se on, se huumori siinä sitten. Mm. Se on sillä jännä, että kaikkihan ei olleet sitten tosiaan sitä mieltä, että olispa miehistä sarjakuvaa miehisille miehille, kuten minä. Me piirretään Gekigaa ja tämä on ihan oma juttunsa. Et Tesukan perintö ei ollut pakko heittää roskiin, vaan sitä pystyi jatkojalostamaan tällainen, niin kuin showba kakkosneloset sitten teki. Että otetaan ne huumorielementit siellä, mutta sitten ne dramaattiset elementit voi olla jotain ihan muuta. Ja kuten tuossa aikaisemmin sanottiin, niin totta kai tämä koko konsepti, että tyttö, joka on ritari, on Tesukan inspiroima sieltä prinsesknaitista. Tässä oli myös muutamia semmoisia, mistä näkyi, että pikkusen on aika jättänyt jälkeensä kerronnallisen selkeyden osalta. Etenkin semmoiset, että missä hahmot ensin puhuu niin kuin puhekuplissa toisilleen. Mm, niin tämä joo, se oli tosi hämmentävä ja... aluksi. Ja sitten... Sitten ei vaan ole puhekuplia, että sitten se on vaan tekstinä ilman puhekuplaa, minkä on tottunut nykyisin tarkoittavan sitä, että tämä on sitten sisäistä puhetta. Niin, tai joku kertojat, joka niin. siinä on, mutta sitten yhtäkkiä... Se onkin niin vaan ihan dialogi ja sitten se toinen hahmo kuulee sen ja vastaa siihen ja mm. se on semmoinen, mitä nykyään ei vaan tehdä. Joo ja sinällään niin kuin good riddance, koska, koska se oli tosi hämmentävää. Koska siellä kuitenkin oli myös sitä, että sitten kertoja siellä kertoo jotain. Niin, ja tai on jo. sitä sisäistäkin puhetta, joka niin. ilmaistaan sillä samalla tavalla. Ja se oli just niin hämmentävä aine, kun se niin kuin alkoi niissä puhekuplissa ja sitten se sääntö vaan muuttui, että no nyt nämä ei olekaan puhekuplissa nämä puheet. Mm. Se oli selkeästi tehty estetiikan ehdoilla, että no tämä ruutu mm. näyttäisi tyhmältä, jos siinä olisi puhekupla, niin jätetään se puhekupla vaan pois tästä dialogin ympäriltä. Mm. Mutta joo, hyvä tosiaan, että ei nykyään tehdä niin. Sitten sitten me päästäänkin tähän tämän sarjan englanninkieliseen julkaisuun, joka tosiaan on hiljattain saatu valmiiksi. Udon Entertainment julkisti tämän Rose of Versaillesin julkaisu vuonna 2015, ja sitä on sitten odotettu. mä muistan tämän siitä, että mä katsoin tuossa mun omia foorumipostauksia aiheesta ja siellähän olin vuonna 2015 sanonut, että oh nyt on tulossa Monta vuotta piti ottaa ja eka pokkari julkaistiin lopulta joulukuussa 2019 ja viides ja viimeinen sitten huhtikuussa 2021 ja nämä on tämmöisiä aika paksuja kovakantisia mötkäleitä. Pohjautuu japanilaiseen Perfect Edition julkaisuun eli Skansenbaniin, jossa nämä kaikki yhdeksän pokkaria on niputettu yhteen näiden bonustarinoiden kanssa, jotka julkaistiin kymmenen vuotta sarjan päättymisen jälkeen. Nämä on tämmöisiä The Great Detective Lulu-sivutarinoita, jotka kertoo Oskarin siskon tytöstä, joka ratkaisee kaiken näköisiä kummallisia juttuja ja olivat aivan uskomattoman yhden tekeviä story. Mikä on tosi surullista, koska, oli, koska tässä 2010-luvulla Ikeda on vissinkin tehnyt lisää jatkotarinoita, jotka kertoo näistä tämän sarjan olennaisista hahmoista, niin kuin Rosaliista ja Fersenistä, ja niitäkin on vissiin tulossa englanniksi. Ensi vuonna. No niin, loistavaa. Udan on julkistanut, että on Joo. Tulos. Mutta ne ei ole tässä julkaisussa vielä mukana, vaikka tämä onkin nimeltään Perfect Edition, ja saattaa sen takia huijata luulemaan, mutta sitten nämä onkin vaan tämmöisiä yhdentekeviä pikkutyttö selvittää mysteerejä ja sitten Andre ja Oscar on siellä sivuhahmoina juttuja. Netissä saattaa lukea, että tämä sarja on ties minkä pituinen 14 pokkaria tai jotain, mutta tämä ensimmäinen alkuperäinen päätarinahan oli tosiaan yhdeksän pokkaria, joka silloin julkaistiin ja sitten myöhemmin vasta on ikerat piirtänyt kaiken näköistä sivutarinaa ja jatkotarinaa ja siellä ihan niin kuin viime vuosikymmenellä asti näitä, mitä nyt on sitten on tulossa. Ja tota, tämähän on tosi kallis ja paksu ja painava ja kiiltävä paperinen. Ja, ja todella niin kuin hieno kansissa on tämmöisiä kulta- ja kohokuviointeja ja tulee niin kuin todella prestiisifiilis ja, ja tosiaan tätä työstettiin hyvin pitkään. Mutta sitten se, siis on, onhan se tämä niin käsiteltävänä kappaleena kauhean kaunis. Mutta sitten tullaan siihen varjopuoleen, että ne ihan älyttömän painavia. Niitä oli ihan todella epämukava lukea. Mm, niin, sillä lailla, että sun pitää melkein, ja se ei pysy niinku pöydällä, joten sun pitää pitää sitä jollain tavalla sylissä, mutta sitten se painaa melkein kilon se yksi hemmetin nötkäle, joka on kuitenkin semmoinen, mitä se nyt on, viisi senttiä paksu ja se on tosi, kun sitä vertaa vaikka noihin Kodanshan tuplapokkareihin, mitä meillä nyt tässä on Vinlan saagaa ja saijukia ja semmoista, missä on käytetty semmoista kevyttä paperia, että vaikka se on yhtä paksu ja iso ja kova kantinen ja niin, niin se on kuitenkin ihan mahdollista lukea. Ja tämä on näin paksu ja hirveän paineva sen takia, että joka ikinen sivu on semmoista hienoa kiiltopaperia, jolle on voitu painaa myös värisivuja. Ja se on silleen, siinä on puolensa ja puolensa. Siis Musta on todella mustaa, koska mm -hmm. se paperi ei ole ollenkaan huokoista. Muste ei tartu sormiin, mutta musteeseen jää sormenjälkiä. <laughs> Juuri näin. Tämä on koko lukea tätä, kun koko ajan pitää hermostua siitä, että pilaanko mä tämän kirjan, jos on liian kosteet kädet. Ja sitten kun sä kosket sitä peukalla, niin sä näet, että siihen mustaan kohtaan sitä sivua jää se sun rasvainen sormenjälki. Ja sitten sulla pitää olla joku mikrokuituliina, jolla sä pyyhit sitä ja sä sillä lailla, että ah, tähän jää tätä kamaa mun sormista, meneekö se pilalle, tarttuuko se sinne ja... Ja silloin kun me saatiin noin ekat kolme kirjaa postissa ja sitten sä otta, otit niistä Instagramiin varten kuvaa ja sitten vähän aseteltiin ja käytettiin pikkusen sinitarraa, niin eiköhän siihen sinitarraan jäänyt heti kannesta kultausta. Mm. Ja sitten siinä tulee vaan semmoinen fiilis, että jos yhtään kynsi koskettaa, jos yhtään on rasvaset sormet, niin heti ne kultaukset on vaan niin kadonnut ja näyttää tosi kauhealta. Että tätä pitää niin kuin käsitellä silkkihansikkain tätä julkaisua. Kyllä. Ja lisäksi se kiilto tekee siitä vaikeimman lukea. Joo. Koska sun pitää laittaa se just oikeaan kulmaan lukulampuun nähden, koska muuten sä et vaan näe siltä sivulta ihan hirveästi yhtään mitään. Mm, kun se valo heijastuu. Ja se, että siinä on tämä tää hieno ja paksu kiiltävä paperi, niin sehän mahdollistaa sitten sen, että siellä pystyy olemaan tosiaan ihan niin paljon väleissä kuin haluaa. Ja kyllähän tässä on tosi paljon. Ja niitä on vissiin niinku kaikki sen alkuperäisen lehtijulkaisun värisivut ja sitten vähän päälle. Joo, olkoonkin, että monet on aika semmoisia tyhjänpäiväisiä, että no tässä on tämmöinen pikku preview-kuva joka on ollut Margaret-lehdessä, että hei tässä on seuraavassakin lehdessä tulee olemaan. Ja sitten se on semmoinen tulitikkulaatikon kokonen, että... Mm. Mm. Mutta siis kyllä tässä se on tosi kiva, että tässä on niitä, niitä värisivuja ja värikuvia, jotka on kokonaan väreissä, koska mm. Ikedalla on kyllä todella kaunis väritystyyli. Niistä mä en kauheasti välittänyt, jotka oli muutamalla värillä. Joo, no painettu. ne on alun perin julkaistu sillä lailla, että sillä niin kuin 70-luvulla lehdissä mm. saattoi olla sillä että no tämä nyt on painettu ainoastaan ja sitten se punainen on se ainoa väri ja sitten se on semmoinen yksi väripainatus. Mm. Mutta se on sellaiseksi tehty alun perin, joten ei sitä nyt tässä vaiheessa aleta enää muuttelemaan. Toki joo. joo. ja silleen kyllä niin kun hieno laitos siinä mielessä, että siitä saa niin kuin ihan kaikki ne värikuvat, mitä voi, voi kuvitella, että siellä olisi. Mm, ja se on itse asiassa ainoa tapa saada selville, että tässä sarjassa on yhdeksän pokkaria sillä että sä katot, että ahaa, tässä on niin kuin, luvun alussa on neljä värisivua. Se tarkoittaa sitä, että tässä alkaa uusi pokkari. Joo, mutta jokainen sellainen on tosiaan siellä. Ja sitten jos jostain lukujen aloituskuvista on olemassa väritettyjä versioita, jotka on olleet lehden kansikuvia tai jotain, niin nekin on täällä mukana omissa paikoissaan. Ja sitten ne ylijääneet mustavalkoiset lehti, kansi, aloituslehdet on siellä sitten lopussa. Jännänä yksityiskohtana enin osa näistä mustavalkoisista lukujen aloituskuvista on selkeästi semmoisia, jotka on skannattu lehdistä talteen. Sillä että joku on selkeästi heittänyt nämä originaalit sivut roskiin joskus vuonna 1973. Ja sitten lehtiversiot näistä kuvista on ainoat versiot, jotka on olleet tallella sitten, kun on sitä uusinta painosta Japanissa tehty vuosia myöhemmin. Niin, koska ne on jätetty niistä ekoista pokkarijulkaisuista pois. Koska se oli siihen aikaan se juttu, että jätetään ne lukujen välisivut vaan sieltä pois, kuten ollaan joskus puhuttu, että näin tehtiin aikoinaan. Joo, ja se on Mielenkiintoinen, koska nehän näyttää ihan karseelta. Mm, niin, siellä niin kuin näkyy sitä skannausjuttua mm. ja vähän Mutta semmoista toisaalta, Niin, ja... toisaalta se on semmoinen historiallinen juttu. Mm. Että siinä kun, et, et tavallaan onhan se ihan älyttömän hienoa, että ne kuvat on niin kuin jollain tavalla pelastettu sieltä. Mm. Pa ainoa versio, mitä on ollut. Mm. Koska ei niitä... 70-luvun Margaret-lehtiäkään varmaan ihan monia kappaleita enää ole olemassa. Niin, on pitänyt mennä sinne kustantajan arkistoon ja mennä sinne niin kuin vuoden 72 kohdalle ja kaivaa sieltä se yksi kappale, mitä siellä varmaan on tallessa. Niin. Todennäköisesti. Jep. Käännös on yleisesti ottaen erinomainen, Jep. sopivan hienosteleva, mutta ei liian vaikea ymmärtää tai lukea. Siinä on ranskalaisia sanoja jätetty sopivasti. Sillä aika luontevasti, että et se on aika ilahduttavaa, että siellä ne hahmot manailee, että merd -di ja diö. <hys> Ihanaa, joo. Mutta ei ole kuitenkaan niin vaikeuta lukemista. pois Paitsi... Lukien. Tässä oli tämä yksi aivan täydellisen käsittämätön käännösratkaisu. Kyllä, koska alkuperäisessä japaninkielisessä sarjassa Rosali ja Jean ja muut köyhät hahmot, naishahmot tässä, käyttää minäpronominia Atashi. Sen sijaan, että ne sanoisi watashi. Ja atashi on puhekielisempi ja vähemmän asiallinen tapa sanoa minä, joka nykyään yhdistetään lähinnä teinityttöihin, mutta tässä sarjassa sen on selkeästi tarkoitus korostaa tämän puhujan alaluokkaisuutta, että esimerkiksi se Mari ja esittänyt äh, mimmi siellä, niin myöskin sanoo, käyttää tätä atashi vissi. Ja jostain syystä pelkästään Rosalien puheessa tämä atashi on päätetty käännös ratkaista sillä että se sanoo mua, eli moi. Eli Eikä se minä. sano edes mua, vaan se sanoo mua ai. Sillä lailla, että siellä se selittää oma maan, mua ai can finally make life better for you. Hurra, mua ai have finally found work. Sillä että mä en vaan käsitä, koska toi näyttää ja kuulostaa ja tuntuu niin. Ontuvalta ratkaisulta. Ja siitä ei millään tavalla tule selväksi se, että tämän olisi tarkoitus olla jotenkin alaluokkainen tai sivistymätön puhetapa, koska nämä yläluokkaisetkin hahmot käyttää näitä ranskankielisiä sanoja siellä aivan yhtä paljon. Just näin, ne ei vaan käytä sitä tollain Tyhmällä tavalla. Niin, ja sitten kun täällä näkyy jotain vihaisia väkijoukkoja, niin ne sitten puhuu niin kuin sillä lailla, että siitä tulee selväksi, että ne on alaluokkaisia, että niillä on heittomerkkejä niiden puheessa ja jotain niin, sanaa on vähän niin kuin puhekielisemmin kirjoitettuja niin, Joo, ja sitten siellä oli jossain kohtaa joku toinenkin alaluokkainen hahmo sanoi niin kuin mua ai. Joo, se oli just se Mari Antoinetten jo. näyttelijä, feikki Mari Antoinette. Joo, mutta tämä oli tosi kummallinen ja... Mehän kuunneltiin uh, Shoujo and Tell podcastin uh, jakso, jossa sen hosti puhui Erika Friedmanin kanssa, joka oli tässä työstämässä tätä englantijulkaisua. Joo, jonkunnäköisenä editorina. Ja Erika Friedman siinä jotenkin tosi epämääräisesti yritti puolustella tätä ratkaisua sillä lailla, että tämä on tämmöinen verbal tick, mikä Rosaliella on. Ja sitten se, miten se puhui siitä, oli semmoinen, että nyt sä sekoitat useita juttuja. Niin, koska se väitti, että koska Rosalielle on lapsuudesta asti sanottu, että se on aatelinen, vaikka se on elänyt köyhyydessä, mikä ei tietenkään ole totta, koska Rosali saa ensimmäistä kertaa kuulla tästä koko huhusta, että se on aatelisen lapsi vasta paljon myöhemmin, vasta kun sen äiti viimeisellä henkäyksellään sille kertoo tämän, kun se on yl tullut yliajatuksi. Tai mun mielestä se ei ollut ihan selkeä, että oliko se äiti. tässä oli tämä juttu, että äiti on ainakin Jeannelle kertonut, että hän on tämän edellisen kuningassuvun, valuaasuvun viimeisen kuninkaan tytär. Ja, ja sitten se ei mun mielestä käynyt ihan selväksi, että oliko se indikaatio, että myös Rosali olisi No vai ehkä se tietää, mutta jotenkin mutta, se tuntuu sille... sekoittavan Friedman tässä niin Jeannen näkemyksen tästä asiasta, Rosalin näkemyksen, niin. koska ihan Rosali... Koska Friedman niin puhui siitä sillä, lailla, että Rosali yrittäisi puhua hienommin kuin se oikeasti osaa puhua ja sen takia sen pitääkin kuulostaa vähän oudolta. Mutta sehän ei millään tavalla mutta Rosalihan... siihen, Rosali oikeasti puhuu. Niin, Rosali ei tosi. pyri puhumaan sillä tavalla hienostuneesti, vaan se on Janne, joka, jolla on se päähänpinttymä siitä, että minä haluan elää kuten aatelisnaisen kuuluu ja minulle kuuluu, että minulle kuuluisi olla omaisuutta ja kaikkea hienoa ja ihania pukuja ja sillä Ja Rosalie on hyvinkin semmoinen nöyrä ja kiltti hahmo, joka ei kyseenalaista sosiaalista statustaan ja paikkaansa. Niin. Et se ja oli... sen takia mm -hmm. se sitten käyttää sitä Atashi-pronominia pitemmälle kuin tässä sarjassa, kuin muut. Ja ehkä epäilemättä sen takia kääntäjä on jättänyt sille tämän no, jonkunnäköisen verbauttiik-hommelin. Mutta siitä ei vaan millään tavalla tule selväksi se, että mitä se olisi tarkoitus kertoa sen puheesta. Ja minusta tuntuu, että. Friedman vaan yritti tässä haastattelussa puolustella tätä kääntäjän tekemää ratkaisua, vaikka ei ihan se selkeästi edes tiennyt, mistä puhuu. Koska sehän ilmeisesti oli siinä editorina mukana vasta sen jälkeen, kun käännös oli jo tehty ja teki jotenkin viimeisestä pokkarista eteenpäin ensin ja sitten vasta katsoi ne muut läpi tai jotain muuta tällaista. Ja ja se oli tosi puolusteleva ja sanoa, että ei lue mitään arvostelui netistä, koska kaikki arvostelut netissä on ihan surkeita, ja olen kyllä ihan saanut tarpeeksi huonosti perusteltua vihaa osakseni kaikesta, mitä olen koskaan tehnyt, ja, ja oli tosiaan semmoinen ylipäätään tosi rasittava ja ankee itsensä, mitä Erika Friedman nyt aina on. Tämä on vähän sitten, kun jonkun ihmisen sillä olemus ja näkemykset vaan clashää liikaa itten kanssa, niin sitten, tulee jotenkin semmoinen, että kaikkea mitä se sanoo, niin lukee vähän sillä pahassa uskossa. Mutta joo, toi oli niinku kummallinen, koska sillä oli ihan siinä perusteluissa ihan täysiä asiavirheitä, virheitä, joo. jotka ei perustuneet mitenkään siihen, mitä sarjassa oikeasti tapahtuu. Et se oli, se oli, mutta hän sanoi, että ilmeisesti tästä, tätä on niinku kritisoitu, tätä mua ai No voin uskoa, että Vaihtoehto, on. Vaihtoehtoa, koska todellakin tähän on aivan kauhea. Joo, ja se oli jotenkin tosi surullista, miten se podcastin pitäjä, Shoujo and Tell podcastin siis, ei jotenkin yhtään uskaltanut haastaa Friedmania tässä, vaan naureskeli siinä vaan mukana ja oli vähän niin kuin pakotetusti kaikesta samaa mieltä sen kanssa. Ja, ja se aloitti tämän keskustelun sillä, että mikä tämä mua juttu on tässä. Mun puoliso luki tätä ekaa pokkaria oli sillä, että miksi tämä sanoo näin? Tämä on tosi rasittava, miten tämä yksi hahmo puhuu näin. Mitä sillä on oikein haettu? Ja sitten Friedman vaan tuli sieltä niin kuin täydellisen puolustelevasti ja ei varmasti ollut ensimmäinen kerta, kun sillä on tästä sanottu. Mutta minkä takia sitä sitten pitää alkaa, Jeesus Kristus, maailman epäammattimaisin ihminen, ei voi muuta sanoa. Hei. Ja kovasti Friedman myös puhui siitä, että miten kovasti nähtiin vaivaa siihen, että mietittiin, että mitä nämä sotilasarvot on. Ja... Mutta sitten on kuitenkin tehty tämmöinen tosi kömpelö lokalisointipäätös. Ja tämähän on aivan selkeästi, niin kuin siinä podcastissa puhuttiin, täysin tietoinen ratkaisu. Joka jolla on tosi on. Niin, ja se, se, ei, vaan, se ei niin kuin tee sitä hyväksi ratkaisuksi, että se on tieten tahtoen siellä. Niin, kun se oli, siinä oli se yksi kohtauskin, jossa Oscar sanoo Rosalille, että puhuppas nyt kunnolla, että se on, se on watashi eikä atashi. Ja sitten se oli käännetty, että lopeta tuo moin sanominen, se on ihan vaan ai. Ja niin, ja yeah. se oli vähän, vähän sillä, että mä luulen, että se on ehkä tullut just siitä kohtauksesta, että on koettu, että Rosalilla pitää olla, pitää olla joku, joku, mistä Oskar voi sitten sanoa sille, mutta oishan se nyt voinut olla ihan mikä vaan muukin. Niin, vaikka mah kirjoitettuna sillä lailla foneettisesti. Niin, tai tai oishan se voinut olla joku muu kuin Sana. minä, pronomini, mistä se olisi sanonut, ja sitten sitä olisi vaan sitä käännöstä pitänyt pikkasen muuttaa, että siinä ei puhuta minä-sanasta, että älä sano älä, älä sano atashi, vaan sano atashi. Mm, mitä nyt on kaiken käännöksissä? Sillä niin kuin, että epäliteraatit ihmiset saattaa sanoa väärin. Niin, et se, toi oli vaan mun mielestä yksiselitteisen kauhea ratkaisu. Mm. M osin tämä muuten kyllä tuntui niin just menevän, ja kyllä mun mielestä huomasi, että oli kiinnitetty huomiota yksityiskohtiin, ja että se hi historialliset termit ja kaikki semmoiset oli oli niin kuin aika tarkan olosesti. Että et oli kyllä niin kuin huolellinen ja hyvin tehty käännös, mutta sitten siellä oli toi yksi juttu, mikä ärsytti. Mutta sitten siellä oli myös toinen juttu, mikä ärsytti. Nimittäin kun siellä ää, jotenkin, että pitää seurata sitä alkuperäistä niin orjallisesti, että aina kun hahmot puhuu siitä, että miten monta ranskan livreä joku asia maksaa, niin sinne ruutuväliin on jätetty se japanin julkaisun selite, että X livreä on näin ja näin monta 70-luvun jeniä. Ja sitten siinä on vielä toinen asteriski sen jälkeen, joka johtaa sivun alareunassa olevaan toiseen selitteeseen, jossa sanotaan, että miten monta dollaria tämä kyseinen määrä livrejä ja 70-luvun jenejä vastaa. Joo. Ja toi oli niin kuin ihan täysin turhaa, että siellä oli se 70-luvun jeni käännös välissä, ei ketään kiinnosta. Mm. Ja kun usein ne oli siellä puhekuplan sisässä, ne alkuperäiset jenit, ja sitten ihan vaan niin kuin tukkimassa ja sotkemassa. Ja. Mutta oli siellä mun mielestä vielä yksi ärsyttävä juttu, nimittäin se, että kaikki ääniefektit on ladottu pystysuuntaan. Joo, ja se nyt ei ole käännöksen ongelma, mutta ladonta-ongelmana. Niin, eh. sillä tästähän on tosi paljon vahvoja mielipiteitä, että kun sä ladot ääniefektiä tai muuta ruudun ulkopuolista tekstiä, niin pitääkö se olla niin kuin vaakasuuntaan, vaikka se teksti meneekin sivulla pystyyn, vai pitäisikö se olla niin kuin vertikaalisesti, että ne kirjaimet on ikään kuin oikein päin sulle, mutta ne vaan valuu siinä sivulla alaspäin. Mm. Ja sehän tekee niistä ensinnäkin tosi vaikeita lukea, ja se tekee siitä myöskin vähän halvan ja epäammattimaisen näköstä, koska tuollaista yleensä näkee fanikäännöksissä JOSSA pyritään tosi tarkkaan seuraamaan sitä alkuperäisen tyyliä sen sijaan, että tehtäisiin siitä ehkä vähän helpompaa lukea länsimaiselle yleisölle. Et se on tosi hienoa, että se on vaivalla korvattu, mutta selkeästi tästä tyylistä on päättäneet ihmiset, jotka ei ihan hirveästi englanninkielistä mangaa itse lue tai otta. Tehnyt. Sillä lailla, että mun on mahdoton kuvitella, että joidenkin Shonen Jump-sarjojen parissa kenellekään tulisi mieleenkään kääntää ääniefektejä pystysuuntaisella tekstillä, koska siellä tätä tehdään kuitenkin aika hemmetin paljon joka viikko ja aika valtavalla rutiinilla ja best practices on hioutuneet aika huippuunsa musta tuntuu, että tämä on nimenomaan tämmöinen juttu, että pienet putiikkikustantamot, niin kuin joku Udon Entertainment, palkkaa jonkun manga-alan ison nimen tekemään, niinku jonkun Zach Davisonin tai Erika Friedmanin. Ja sitten kun ne on niitä isoja nimiä, niin ei ne ole niin paljon töitä tehneet kuin nämä vähänimiset puurtajat, jotka oikeasti tekee valtavaa mangamäärää koko ajan. Ja sitten ne tekee tämmöisiä mauttomia ratkaisuja, koska... Kukaan ei ole koskaan sanonut niille, että hei, onko se koskaan miettinyt, että ääniefektien pitäisi ehkä näyttää joltain vähän muulta, ja että ei ehkä kannattaisi tunkea niitä kaikki alkuperäisiä vuoden 72 jenejä sinne puhekupliin, ja, ja mennään sellainen niin kuin alkuperäisyys johtotähtenä kyseenalaistamatta sitä, että onko sillä joku itseisarvo. Joo, lisäksi nämä ääniefektit oli, valtaosa niistä oli tehty sillä hyvin samantyyppisellä kulmikkaalla fontilla, josta tuli aina se mielikuva, että, että, riippumatta siitä, mitä se ääniefekti halusi kuvata, niin sit tuli semmoinen fiilis, että se ääni oli joku skriik, skräks, piu, piu, pam, pum. silloinkin, kun sen piti kuvata jotain tyttöjen kikattelua. Mä olen aivan varma, että ne on vaan vierekkäin kattoneet siellä, että no niin, tämä näyttää nyt täsmälleen samalta kuin se alkuperäinen katakana ääniefekti siellä. Ja sitten ylläripylläri se katakana ääniefekti on ollut semmoinen aika kulmikas niin kuin niin, ja sitten siitä tulee mm. sellaiselle, joka ei kato niitä vierekkäin sitä japaniksi ja englanniksi, niin siitä tulee vähän semmoinen kummallinen fiilis. Niin. Se on se, että sun pitäisi niin zoomata vähän kauemmas ja ottaa, että kun sä vaan tuijotat sitä alkuperäistä ja tätä näin, niin sitten sulle tulee semmoinen vauhtisokeus ja sä alat tehdä semmoisia niin tyhmiä ratkaisuja. Joo. Kodanshaa tulee ikävä, kun tätä lukee. Joo, Et, kyllä tää... Ö, julkaisu jossa on paljon tosi hienoja juttuja ja paljon tosi rasittavia juttuja. Vähän liikaa tosi rasittavia juttuja siihen nähden, miten kallis julkaisu tämä on. Hieno ja kallis, mutta vähän tämmöinen. Tosi kiva, että tämä nyt on lopultakin saatu englanniksi. Mm, jep, ja tämä on kuitenkin tosi tärkeä, iso tarina johon hirveän monissa muissakin teoksissa viitataan ja sillä niin onhan se nyt tosi hienoa, että me ollaan tämä julkaisu saatu. Kyllä. Mutta sitten tässä julkaisussa oli myös se vähän että tosissaan, että nämä 80-luvulla Rioko Ikedan piirtämät bonustarinat, nämä The Great Detective Lulu-tarinat, on sitten koko se viides kirja, tässä julkaisussa, ja sitten siellä on vielä yksi yks näistä, on siellä neljännen kirjan lopussa. Ja nämä oli kyllä mun mielestä niinku täyttä ajan hukkaa. Ne oli joo, kun ne oli niin ihan eri genrejä. Sä sanoit, niin. että sulle tuli niistä mieleen toi Young Miss Holmes. Joo. Ja niinhän mullekin tuli, että joo, sit meillä on tämmöinen kymmenenvuotias pikkutyttö, joka häärää täällä aikuisten keskellä ja ratkaisee mysteerejä. sitten siellä on jotain turkkilaisia merirosvoja ja nunnaluostarissa kidnapattuja hienostonaisia ja muumioitunut käsi, jossa on smaragdisormus ja epämääräinen vampyyrinainen, joka tappaa nuoria neitoja tekemällään seksirobotilla. Ja... Aivan käsittämättömiä juttuja, jotka ei millään tavalla sovi tähän Päätarinan fiilikseen. Mm. Et mua ehkä ärsyttäisi nämä vähemmän niin kuin tarinoina, jos ne ei yrittäisi olla jotain Rose of Versailles -tarinoita, koska semmoisina nämä mun mielestä vaan täysin epäonnistuu. Sillä että kun, kun nämä, nämä hahmot Rose of Versailles on siellä vallankumouksen pyörityksessä ja identtikriiseissään ja, ja semmoisessa riutumisessa, kun en voi saada rakastani, Siinä mentaliteetissaan ja siinä, siinä pyörityksessä ne on mielenkiintoisia hahmoja ja se on aika paljon hahmon kehitystä. Mutta sitten kun nämä hahmot laitetaan puuhaamaan jotain turhanpäiväistä pikkuseikkailua, joka ei liity mitenkään näihin isoihin merkittäviin konflikteihin, siis ei mitenkään, niin en, en mä niinku välitä näistä hahmoista silleen, että mä voisin vaan katsoa, kun ne puuhaa jotain ihan mitä sattuu. Ja sitten mun mielestä se oli kans jotenkin mulle oli tosi vaikea se, että kun tämä sijoittuu siihen kohtaan tarinaa, missä Andreella on leikattu hiukset, mutta ei ole tapahtunut mitään niitä muita juttuja, jotka tapahtuivat heti siinä sen jälkeen. Ja, niin sitten mä oon vaan sillä että mikä aika tästä tarinasta tämä on? Tämä on joku tämmöinen staattinen välitila limbo, joka ei edes ole olemassa siinä päätarinassa. Niin, ja semmoinen, että tahdot muistella tässä sarjassa jotain semmoista status quoon hetkeä, jota siinä välttämättä ei koskaan oikeasti ollut. että, niin. että joo, oli näitä näin, mutta Maria antoi henkivartiana henkivartijana oltiin siellä edelleen, mutta niin. silti, silti taloudenhoitaja oli edelleen sänkypotilaana vielä siellä ja ja Andre sai sen hiusten leikkuun tilanteessa, joka oli siinä tarinassa hyvin hektinen, missä oli tosi määrätietosta se, että nyt edetään ja nyt mennään ja nyt pitää tehdä näitä juttuja. Ja sitten yhtäkkiä me tehdään vaan täysin ei mitään, sillä ilmeisesti kuukausien ajan. Mm. Ja siinä ei ole vaan mitään järkeä, se ärsyttää mua, koska se pilaa tämän alkuperäisen tarinan jatkumon täydellisesti. Et se, sen sijaan, että nämä olisi vain harmittomia juttuja, jotka ei nyt oikeastaan liity tähän juttuun kauheasti, niin se menee sinne ja sitten se turmelee ja retkonnaa täysin, että mitä siellä päätarinassa tapahtuu, jotta nämä voisi olla olemassa nämä sivutarinat. Niin se ärsyttää mua, koska mun mielestä se oli hieno se päätarina. Nähän näyttää myös kauhean erilaiselta, mikä tietysti, koska ne on kymmenen vuotta myöhemmin piirretty. Mm, Sitten yhtäkkiä Oscar alkaa näyttää joltain From Eroica with Lovin päähenkilöltä ja silloin on tullut semmoinen kasarileuka vai onko se ysärileuka enemmän? Aka mm, alkaa olla jo vähän sellaista niin kuin ysärivaihteen leukaa, joo. Ja ja kaikki... ihan, mm. ihan erinäköinen sarja. Ja Toki mm. piirtäjän tyyli muuttuu, mutta toisaalta ei me. Aina ei parempaan suuntaan valitettavasti. Mun mielestä näin ei näyttänyt kauhean hyviltä. Et oli näissä edelleen semmoisia vaikuttavia asetteluja ja vastaavaa, mutta koska näissä ei ollut minkään näköistä tunnellatausta, niin niistä vaikuttavista asetteluistakaan ei saanut niin paljon irti, koska päätarinassa, sen mä ehkä, ehkä huomasin, kun mä luin näitä bonustarinoita, että siellä päätarinassa ne vaikuttavat asettelut aina kuitenkin korosti niitä tunteita, mitä siellä tarinassa oli. Siinä missä tässä ne vaan korostaa sitä, että Oskarin siskon tyttö on jollain maagisella tavalla tosi fiksu, tai sitten on jotain esperkykyjä tai jotain, en edes tiedä. Niin, niin. Joo, mutta sanotaanko, että jos, jos rahat on tiukilla, niin viidettä pokkaria ei kannata välttämättä ostaa? Joo, olen samaa mieltä kyllä. Mennäänkö sitten spoileri-osioon? Mennään. Ja ehkä siitä, mistä niin kuin tämmöiset spoileriset jutut alkaa kunnolla, on just se, kun Andre saa tämän kohtalokkaan hiusten leikkuunsa ja sitten heti perään menettää toisen silmänsä. Kyllä, kun nämä on jahtaamassa tämmöistä mystistä kissavarasta, joka siellä varastelee aatelisten äh, jalokiviä ja ja Andreen pitää pukeutua täksi varkaaksi ja sitten on vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja takaa-ajoja ja tämmöistä. Ja tota, tässä vaiheessa sarjaa sitten myöskin Oskarin konfliktit kasvaa, koska se alkaa kokea yhä konkreettisemmin sen, että kenen puolella mun pitäisi olla tässä suuressa konfliktissa, joka on kasvamassa, että, ja sitten hän se päästää tämän, kun ne saa tämän varkaan kiinni, niin päästää sen menemään sen sijaan, että, että antaisi sen esivallan käsiin. Ja sitten Maria Antoinettele menee ja sanoo, että tahtoisin siirron jonnekin toiselle. En voi toimia enää kuninkaallisen henkivartiokartin johtajana, koska Minun sydämeni ei enää moraalisesti kestä tällaista, että olen töissä esivallalle. Tai, niin, niin, näinhän tai se ei se... Mari Antuonettelle sano, ei, mutta se mutta... tulee vähän rivien välistä, että se ikään kuin tuntuu haluavan ottaa etäisyyttä. Että se... Näihin omiin etuoikeuksiinsa ja niin. siihen, siihen, siinä niin kuin kuninkaallisessa vartiokaartissa, jossa kaikki on aatelisia ja ne pitää olla niin kuin tarpeeksi komeitakin, että ne pääsee sinne ja tarpeeksi pitkiä ja näin. Ja sitten hän se tosiaan saa siirron sinne sotilaskaartin pariin, mikä se nyt oli, oliko se ranskalaiskaarti? Niin ranskalaiskaarti, mutta... Joo, jossa joo. on muutamia aatelismiehiä, mutta enimmäkseen hyvin sellaista niin kuin köyhistä oloista olevaa. Ja hmm. siellähän sitten vähän mietitään, että no mikäs nyt on, kun nämä sotilaat on hukanneet miekkoja niin paljon. Sitten käy ilmi, että no ne on myyneet ne miekkansa hmm. Ja nyt minun pikkuveljelläni ensimmäistä kertaa elämässään on kengät. Niin, ja minkä, minkä, takia osa näistä sotilaista on selkeän aliravittuja, vaikka ne syö samaa ruokaa messihallissa kuin muutkin? No se johtuu siitä, että ne ei syö sitä ruokaansa, vaan salakuljettaa sitä pois ja syöttää niitä köyhille pikkusisaruksilleen ja perheelleen. Ja kaikki tämä vaan saa Oskarille sellaisen fiiliksen, että ei juman kautta, meidän yhteiskuntamme tasa-arvossa on ongelmia. Ja sittenhän siinä on se iso konflikti, että se kuin niin kovasti haluaa saada näiden Uusien alaistensa hyväksynnen, vaikka ne ei yhtään halua totella sitä, koska se on nainen ja koska se on aatelinen ja semmoinen puuteroitu ja hienostunut. Ja nämä taas on tämmöisiä, että me nyt ei tommosia aatelistyttöjä kuunnella. Ja, mutta Oskarilla on kauheasti tämä pointti, että mä voisin rangaista teitä tai käskyttää teitä tai jotain. Voisin mutta käyttää en, valtaani. Mutta en halua, koska haluan saada kunnioituksen, ne en enkä halveksuntaanne. ne. Mm. Ja siitä tulee aika, aika raskas setti Oskarille ja tässä vaiheessa aika pianhan tulee ne, että isä alkaa painostaa avioliittoon ja Oskarille mm. tulee sitä alkoholiongelmaa ja sillä Tämmöiset näin. Ja Oskar saa lopultakin selville, että Andre tykkää siitä ja se on sellainen, huut. <laughs> Mutta olet lapsuuden ystäväni ja no hän se loppujen lopuksi luopuu tästä omasta, omasta Tavallaan lapsekkaasta ihastuksestaan Ferseniin ja sitten Oskarin ja Andren välillä alkaa oikeasti tulla tämä näiden molemminpuolinen rakkaussuhde, vaikka ne molemmat tietääkin, että no ei tästä nyt oikein mitään tuu ja oi voi kun isä haluaa, että meen naimisiin jonkun tommosen pitkätukka aatelisjävän kanssa, joka vaikuttaa epämääräisen kivalta, mutta en mä nyt siitä tykkää, mä tykkään... Sinusta rakas lapsuuden ystäväni, mutta oi voi, kun olemme eri sosiaalisessa Mut yhteiskuntaluokassa. Ja... Mielestäni se on enemmän Andreen puolelta sillä tavalla, että mmm, tämä ei voi koskaan toimia. Mmm, mmm. No se on totta. Oskarin ja... puolella on ehkä enemmän se, että se ei oikein niinku tiedä, että miten se tuntee Andreeta kohtaan, koska mm, sehän mm. siinä niinku miettii, että mä en voi mennä kenenkään muun kanssa naimisiin, koska nyt mä oon Ymmärtänyt Andreen tunteet ja Andre on tavalla tai toisella mulle niin tärkeä, ei välttämättä romanttisesti, mutta se on ehkä mun niinku tärkein läheinen ihminen kuitenkin. Mm. Ja kun tässä nyt olen huomannut, että se on ruvennut menee ihan sekasin siitä ajatuksesta, että mä menisin naimisiin jonkun muun jevan kanssa. Niin se kyllä meni aika tosi sekaisin. Se <laughs> Andrealla oli villit setit sieltä. Meidän <laughs> myrkyttää Oskarin ja antoi sille viinilasin ja sitten ne kävivät keskustelua ja sitten se tökkäsi sen viinilasin siltä lattialle ja sanoi, että älä juo sitä. Ja... sitten Oskari ei katsoa sitä lattialle läikkynyttä viinilasia ja oli sellainen, että Andre. Mikä tämä juttu on? <laughs> Joo, mutta siis se, se, oli kyllä, ja sitten Andreallahan oli myös, että se rupeaa käymään Oskarin päälle siinä yhdessä vaiheessa, ja ja se ei niinku koskaan mennä jutuis loppuun asti, mutta se menee monta kertaa aivan liian pitkälle. ja Miehen itse hillintä lähti hiusten leikkuun ja dramaattisen silmälapun myötä. Joo, ja Andreallahan se myös tietysti niinku lisää sitä, sitä miten sekaisin se on, että kun se alkaa huomata, että siellä rupeaa näkö häikkää myös Niitä? toisesta silmästä, sillä joo, joo, joo. jäljelle jääneestä silmässä. Vaikka siinä ei pitäisi olla mitään vikaa, niin se alkaa... Yhä säännöllisemmin ja yhä pidemmiksi ajoiksi pimetä sillä se toinenkin silmä kokonaan. Ja se kokee siitä suurta häpeää ja ei halua kertoa siitä kenellekään. Ja se pelkää, että siitä ei tule olemaan Oskarille enää mitään hyötyä. Ja Oskar hylkää sen ja jättää sen jonnekin kamariin odottamaan, että se tulee takaisin kotiin ja että se ei pysty enää puolustamaan tai auttamaan Oskaria, vaikka se on ainoa asia, mitä se haluaisi elämässään tehdä. Mm, ja sitten siinä samalla Oskar, joka ei oikein ole tietoinen tästä Andreen sokeutumisesta, niin, niin rupeaa olemaan enemmän tietoinen siitä, että mulla on voinut olla näin va paljon vapautta osittain sen takia, että mun isä on aina tiennyt, että, että se voi pistää Andreen mun mukaan ja että Andre on siellä aina tietyllä tavalla suojaverkkona. Ja sitten se alkaa arvostaa Andreen tunteita ja, ja silloin vähän sekavat fiilikset siitä, että Andre sekoilee, mutta sitten jossain vaiheessa se alkaa olla myös romanttista. Kyllä, ja sitähän me päästään takaisin siihen, että niiden suhde on sitten paljon tasa-arvoisempi, koska no Oskar on hyvinkin maskuliinisessa roolissa ja sitten kun tulee dramaattinen yhden kerran sängyssä oleminen, astraalivartaloina kieriskely, niin se on hyvinkin semmoinen tasa-arvoisesti. Kuvattu, tai sanotaanko tasapuolisesti kuvattu, jossa ei ole kyse siitä, että mies tekee jotain naiselle, vaan että ne siellä tasa-arvoisesti ovat keskenään. Mm, ja se on hyvin semmoinen, että Oskar on se, joka on kutsunut Andreen sinne, ja, ja sitten ne kommunikoi siitä, että Oskar sanoo, että sitä pelottaa tämmöinen, mm. ja, ja ne niin kuin puhuu siitä, ja, ja sitten päättävät, että no niin, nyt tehdäänpäs tälle asialle jotain. Koska huomenna pitää mm. lähteä sota sotamarssiin rauhoittamaan kapinoivia kaupunkilaisia ja tämä oli Death Flag Death Flag, minkä mä oon koskaan nähnyt. Mutta joo, äh, tässä Oskarin ja Andreen kohdalla näkyy myös kauhean selkeästi tämä teema siitä, että pitää päättää, että seuraanko sydäntäni vai velvollisuuttani. Kyllä. Et, just tämä, että no Andreella se on tietysti se, että se rakastaa Oskaria ja se skitsoilee siitä, että jos mä en voi saada sitä, niin parempi, että kukaan muukaan ei saa. Mutta sitten se lopulta päättää, että no en mä voi, en, enää voi, voi, haluta murhata mun rakastamaani henkilöä, vaikka mä en vois koskaan saada sitä, että mä keskityn nyt vaan täyttämään mun velvollisuuteni häntä kohtaan ja suojelemaan ja tukemaan häntä. Ja näinhän se tekee, vaikka näkö lähteekin ja siellä sitten sokeana ammuskelee etulinjassa. Joo, mutta sitten o Oskarillahan on, on Oskarilla on ehkä vähän se vaikea sanoa, että kumpi on kumpaa, mutta Oskarhan kyllä rakastaa Maria Antuanetta platonisesti toki. Äh, mutta että se haluaisi aina suojella kuningatartaan ja sen mielestä Maria Antuanette on kuitenkin ihana ihminen. Musta kyllä tuntuu jotenkin, että se aika lailla unohti Maria Antoinette tässä sarjan loppupuolella ihan tarkoituksella, koska se halusi vetää siihen etäisyyttä. Nimenomaan just se, että sotilaana se kuitenkin kokee, että sillä on velvollisuus kansaa kohtaan. Ja mm. jos kuningaspari ei täytä velvollisuuttaan kansaa kohtaan, mikä alkaa käristyä siellä aika paljon, kun säätyläiskokouksessa ruvetaan sulkemaan tätä rahvaan edustajistoa pois sieltä. Istuntosalista naulaamalla laudoilla, ovet kiinni aamulla. Mm. Niin, ja sitten se on tietysti just Oskarin joukkio, joka joutuu tämän tekemään ja sillä niin, niin Oskar päätyy sylkäämään Maria tuon, vaikka se rakastaa sitä ihmisenä ja ottamaan etäisyyttä siitä, ja, ja lähtemään sieltä kuninkaallisesta kaartista, jotta sillä ei olisi niin kuin velvoitetta suojella sitä. Ja, ja sitten se liittyy siihen vallankumoukseen, joka toisaalta on vähän sillä että sydän sanoo, että tämä on oikein. Mutta toisaalta sydän sanoo, että tämä on oikein, koska se on mun velvollisuus. Niin. Että, koska tämä on oikein, ei siksi, että se olisi sillä hyväksi just mulle. Ja näinhän siinä sitten tapahtuu, että... Ammuskelut vaan yltyy siellä kaupungissa ja sitten lopulta Oskansa repäsee tämän arvomerkkinsä rintapielestä ja sanoo, että minä luovun nyt aatelisarvostani ja tästä eteenpäin olen vain. Oscar tavallista rahvasta, kuten kaikki muut, ja sitten johtaa omat sotilaansa, joiden arvostuksen se on sitten siinä saanut, ja, ja sanoo niille, että teillä on vapaus seurata sydäntänne ja tehdä, mikä on oman sydämenne näin, ja sitten ne huutaa hip hip hurraa, ja sitten Ollaan siellä kansan puolella ja sitten Andrekin on siellä näin, mutta niinhän siinä sitten käy, että mies on aika helppo ammuttava siellä taistelukentällä, joten Andre sitten kuolee ja tämä on Ol, olkoonkin tähän isku. Andre kuolee pelastaessaan Oskarin. No joo, okei, okay, näin. Ja se on sitten joo. näin ja sitten Oskar alkaa aika lailla... Viimeisillä höyryillä tässä vallankumouksessa liikkua, koska vähän. se on maan suru itsellään. Ja... Joo, ja silläkin kyllä annetaan ymmärtää, että se sen jatkuva alkoholin litkiminen on vähän niin kuin tehnyt jo tuhojaan. Ja joo, se yskii verta. Ja sillä no. että ei tässä olisi ehkä silläkään ollut enää niin paljon aikaa, mutta sitten se rupeaa kyllä vetämään Bastillin linnan tätä Valtauksessa. Va valtausta siellä menevät, kun rahvas ei osaa käyttää tykkejä, vaikka ne onkin saatu, saaneet niitä käsinsä, niin, niin Oskarin pataljoona menee sitten sinne ja auttaa siinä. Ja, ja et se on, on niinku tässä Bastilin linnan valtaamisessa avainroolissa ja sitten siellähän se kuolee itse. Ja siinä on just se, että se on menettänyt tahtonsa nyt elää, koska Andreekin on kuollut ja se oli sille tosi iso, järkytys. Ja, ja, just se, että silloin jo pitkään ollut se tietty väsymys, siinä just se alkoholiongelma elämiseen, väsymys elämiseen ja siihen oman identiteetin miettimiseen, että pitää valita jotain sukupuolirooleja ja kaikki on kamalaa ja, ja siihen kansakunnan tilaan, että sitten se ikään kuin sai kuolla merkityksellisesti vähän niin kuin sitten rakastamansa miehen rinnalla. Joo, ja epäilemättä mikäli Bastilia ei olisi vallattu, niin vallankumous ei välttämättä olisi mennyt ihan niin kivasti. Ja, no kivasti mm. riippuen siitä, oletko uh, kuningatar Antoinetta vai ei. <coughs> niin, mutta joo, että et se oli sehän oli semmoinen hyvinkin käännekohta siinä. Oli, joo. Ja sitten sen jälkeen siinä sarjassa sitten aika lailla oltiinkin sillä että kun Oscar kuoli, niin epäilemättä sarjan lukijakunta vähän lähti laskuun ja sitten sieltä kustantaja sanoi, että joo, voisit varmaan laittaa tämän sarjan pakettiin aika nopsakkaan ja sittenhän se meni vähän semmoiseksi historian kertaamiseksi, joo, että tänä et päivänä. palattiin näin, ja... Fokus Joo, ja sitten oli nämä kaikki Fersenin junailemat pakoyritykset, jotka epäonnisesti meni mönkään. Ja ja... sitten Ludwig mestattiin ja sitten Maria Antuonette joutui oikeudenkäyntiin ja lopulta mestattiin itsekin. Ja sitten näinhän tämä sarja sitten loppuu. Joo, ja, ja... tämä oli niin kuin koko viimeinen pokkari tässä mangassa ja animessa se oli sitten ihan vain yksi neljästä kymmenestä jaksosta, se viimeinen jakso. Että... Eikä edes se ihan kokonaan. Niin, että selkeästikin, selkeästikin Oskarin kuolema oli se, mikä, mihin ihmiset vähän niin kuin halusi, että mm. Tai siis mielenkiinto meni tähän, koska sitten. Ja olihan tullut jotain sellaista juttua, että tekijä olisi halunnut kertoa koko Ranskan vallankumouksen ja tulevat vuodet ja Napoleon nousi valtaan ja kaikkea tämmöistä, mutta yllättäen kun tapat suosituimman hahmosi, niin ei se sitten ihan näin mennykään. Niin. Olkoonkin, että se sitten vuosia myöhemmin teki Napoleonista sitten sen oman sarjansa, joka sitten kertoo nämä myöhemmät tapahtumat ilmeisestikin. Mm, joo, mutta kyllähän se Andreen ja Oskarin kuolema kohtaus tai, tai ne kuolemakohtaukset oli tosi voimakkaita. Et se oli tosi siisti, miten se tapahtui siellä vallankumouksen tiimellyksessä. Ja sitten Oskar miettii, että en mä voi nyt vaan jättää tätä hommaa kesken, mutta mut, mut, toi mulle rakas ihminen kuoli just ja mä oon aivan hämmennyksessä, enkä tiedä mitä tehdä. Ja sitten se menee just vähän semmoiseen ragemoodiin, missä se vetää sitä vallankumousta aika kovaakin. Ja, ja, se oli mielenkiintoinen kokemus, kun luettiin vierekkäin tätä sarjaa ja mä luin näitä viimeisiä tapahtumia näissä Oskarin ja Andreen seikkailuissa ja sä olit vielä vähän taempana jutuissa ja sitten mä olin sillä että Pokerinaama, älä itke. Petteri spoilaantuu välittömästi. Mutta ne oli tosi hienosti toteutettu. Kyllä. Ja myöskin Maria Antoon, että se, kun viimeiset hetket oli mun mielestä, kyllä sai aika voimakkaan lähdön. Olen samaa mieltä. Ja tässä temaattisessa ulottuvuudessa mun mielestä tämä oli hieno, miten tämä sito yhteen sen, että lopulta nämä kaikki tärkeät hahmot valitsee ensisijaisesti sen velvollisuuden. Ja sitten se sydämen ilo tulee vasta ikään kuin toissijaisesti sieltä, jos on tullakseen. No mm, on kyllä. En ollut ajatellut asiaa tuolta kannalta. Yhteenvetona. Mun mielestä tämä oli kyllä tosi upea teos. Joo. Kesti vähän aikaa lämmetä tälle, koska ne päähenkilöt tosissaan, niin kuin alkuun puhuin, niin ei siellä alussa ollut kauhean miellyttäviä, mm. eikä välttämättä kauhean mielenkiintoisia. Joo, tämä on vähän epätasainen. Mm, Jos sen, jo senkin takia, että vaikka tämä lähtee siitä, että tänä vuonna syntyivät Fersen ja Maria Antoinette ja Oscar de Jardin, niin siitä huolimatta tämä alku oli tosi vahvasti Maria Antoinette ja sitten Oscarista tuli suosittu ja sitten, sitten Maria Antoinette jätettiin sinne taustalle ja sitten Maria Antoinette oli sitten taas ihan lopuksi ja niin edespäin. Et se ei jotenkin vaan, että nämä vallankumoussetit olisit hirveän paljon mielekkäämpää ja mielenkiintoisempaa luettavaa kuin se, että Maria tuonne on catfightissa Madame Dubärin kanssa lukutolkulla. Mm, niin. Mutta siis, äh, siis lopu, loppujen lopuksi mä olin tosi, tosi positiivisesti yllättynyt siitä, miten paljon näillä avainhahmoilla oli hahmon kehitystä, paitsi Fersenillä joka oli vaan sama koko aika. Mutta mm. mut siis sit se just, miten huikean näköinen tämä sarja on. Ja mm. se symbolinen, visuaalinen tarinankerronta teki tosi ison vaikutuksen muhun. Että se on tosi semmoista kekseliästä ja oivaltavaa kuvankäyttöä. Niin, ja se, että se niinku näyttää edelleen nykylukijallekin tosi siistiltä. Niin, komea sarja. Varsin. Siirrytään ajankohtaisaiheisiin. Elikäs marraskuussa nyt äh, mangan lukupalvelu Manga Planet ilmoitti lisäävänsä yli 1200 kodansa USAan mangapokkaria yli 150 sarjasta tilaajien luettavaksi. Manga Planet on BL, mangan lukupalvelu, futekian vähemmän tunnettu sisarpalvelu, joka on keskittynyt mainstream-mangaan. Siellä on hopea nuolta. huh. ai että. Mutta kodanssaa sille ei ole aikaisemmin ollut, mutta se, että sinne nyt tulee näitä kodansan digijulkaisuja, ei ole itsessään kauhean mullistava uutinen, koska kodansan digistrategiahan on, että ne tunkee ne samat tietyt digikamansa kaikille mahdollisille alustoille, niin, niin nyt ne on siellä Manga-planetissakin. Mutta ehkä mielenkiintoisempi pointti tässä jutussa on se, että. Kodanshan digilinjas on alkanut näkyä vähän semmoinen kuluttajalle tympeä kuvio, että tosi harvaa sarjaa tuntuu olevan mahdollista lukea kokonaan, tai edes kaikkia niin englanniksi julkaistuja pokkareita näistä kuukausimaksullisista subskriptioalustoilta. niitä on yleensä sillä että esimerkiksi jos Asukissa on näitä Simulpub-sarjoja, joita Simultaan julkaistaan lukukerrallaan, niin sieltä kävin läpi, että ainoastaan U.Q. holder ja Seven Deadly Sinsin spin-off Four Nights of the Apocalypse on siellä luettavissa kokonaan. Ja sitten muista puuttuu kaikista alkupokkareita. Tai esimerkiksi Space Brothersista puuttuu sieltä keskivaiheet joku 150-luku, sillä vähän ankeasti. Ja sitten näistä muista kuin simulainin julkaisussa olevista niin siellä on usein just niitä alkupokkareita, mutta esimerkiksi mitä nyt on tullut kateltua, niin mitä siellä on jotain lyhyitä, sarjoja, niin kuin Love in Focus ja Let's Dance a Waltz, eli tämä valssin ajan kodanssan jenkkijulkaisu, niin ne on kolmipokkarisia sarjoja, joista puuttuu se viimeinen pokkari. Arisasta puuttuu kaksi viimeistä pokkaria, että siinä on kymmenen pokkaria on siellä palvelussa ja kaksi viimeistä puuttuu, eikä mitään indikaatiota, että olisi tulossakaan. Ja sitten tulee kovasti semmoinen fiilis, että näitä sarjoja ei ole tarkoituskaan lukea kokonaan sieltä kuukausimaksullisesta palvelusta, vaan että ne myöhemmät pokkarit pitäisi käydä erikseen ostamassa, jos olet nyt koukuttunut sarjaan ja haluat käydä lukemassa ne loppuun. Tämä on ihan uudenlainen kuluttajahostiili juttu kuin mitä Digimangan puolella on tottunut näkeen. Sillä että aikoinaanhan on ollut hirveästi puhetta siitä, että, että Digimangan ostaminen sillä semmoisissa lukituissa palveluissa, niin kuin vaikka Bookwalker on loppujen lopuksi pelkkää vuokraamista, koska eräänä päivänä se palvelu voi mennä nurin ja sitten sä et pysty enää lukemaan niitä sun NS-ostamia pokkareita. Siinä, missä kuukausimaksulliset palvelut on siitä kivoja, että sä voit sieltä sitten lukea niin paljon kuin haluut ja sitten sinne aina tulee lisää ja jotain lähtee pois ja sä maksat vaan sitä kuukausimaksua, joten sä et tavallaan menetä mitään ostoksia, koska se, se, on vaan oikeus niin, se Minkä on, se on, ostaa. niin, tai siis se on semmoinen kuukausimaksullinen Sä maksat palvelusta, etkä niin kuin, mm, Omistusoikeudesta. Et, niin. mutta sitten jos se menee tämmöiseksi, että no et sä oikeastaan voi edes sieltä lukea mitään kokonaan, vaan sit sun pitäisi mennä sinne Kodanshan, jo, no ei nyt välttämättä Kodanshan, mutta niin kuin minkä tahansa digijulkaisijan... Jonnekin Kobon tai Bookwalkerin tai vastaavaan. Ostamaan ne kaksi viimeistä digipokkaria, jos sä haluat lukea sarjan loppuun tai yhden viimeisen, niin sehän on vaan... Kauheeta. Niin, siis ihan hirveä huijauksen maku kyllä tulee. Ja ei, tämä ei ole niin kuin mitenkään sillä tavalla, että emme nyt ole käyty kaikkia vaikka Asukista läpi, että mitä kaikkea siellä nyt on. Mutta tämä vaan tuntuu kovasti olevan se trendi. Ja se on ikävää, kun se tuntuu sellaiselta implisiittisen luottamuksen rikkoon. Että eikö meillä pitänyt olla joku sopimus siitä, että miten tämä toimii? Eihän meillä oikeasti ole mitään sopimusta, mutta vähän niin kuin ajateltiin, että tämä toimii sillä lailla. Niin. Kuvittele, jos joku TV-sarja olisi jossain striimipalvelussa ja sitten viimeiset kolme jaksoa saa vaan ostamalla DVDn kaupasta Sehän olisi ihan törkeetä. No, näinpä. Höh. Joo, että tästä kodanssan toimintatavasta, että se on tuntunut kauhean kivalta, että niillä on niin semmoinen reipas ote tähän niin digistrategiaan ja että ne haluat niin kammat on kaikkialla ja että sitten lukijat voi itse valita, että mitä palveluun ne käyttää ja niin edelleen ja niin Noit edelleen. millä tahansa Android-leivän pahtimella, jos haluat. Joo, mutta sitten jos tämä on se todellisuus, niin itse asiassa se kääntyykin sitten tosi nihkeäksi tavaksi toimia sellaiselle nimenomaan, joka tuntuu sillä kuluttajana huijaukselta. Mm. Sillä lailla, että mä on maksanut tästä subscription-palvelusta silloinkin, kun välttämättä ei ole ollut siellä niin paljon luettavaa, koska mä oon luottanut siihen, että nämä tulee nämä kamat sinne. Mutta sitten jos niitä ei koskaan tuu, niin on siinä jotenkin vähän semmoinen verätyksen tuoksahdus. Näinpä. Vaikka eihän tietysti niitä ole sinne luvattu. Että Asukissa oltiin hyvin nimenomaisia siitä, miten he pyrkii saamaan lisää materiaalia koko ajan. Mutta jos se lupaus on se, niin kyllähän sinne joka viikko matskuu tulee. Ei siinä, lupaus täytetty, se ääneen sanottu lupaus. Mutta kyllä siihen sisältyy semmoinen implisiittinen lukijan odotus. Niin, no, mutta eihän se välttämättä sen palvelun ongelma ole, jos Kodansha on sillä lailla, että joo, kyllä voitte saada, mutta viimeiset pokkarit jää sit. Se on totta, ja tämä tuntuu nimenomaan kyllä Kodanshan niin. jutulta. Että Kodanshan päässä on nyt se, se niljakas strategia. Mm, kyllä. Ja, ja sitten sekin just sillä lailla, että kun en mä halua johonkin mun digikirjastoon mitään sarjan viimeistä pokkaria mm, niin. nököttämään, niin sitten jossain vaiheessa se on poistettu ehkä sieltä lukupalvelusta, ja sitten sitä ei voisi sieltä lukea, mutta sitten mulla on se viimeinen pokkari, ja mä teen siinä mitään, kuin en mä voi lukea sitä uudestaan, sitä koko sarjaa, vaikka mä haluaisinkin, paitsi jos mä ostan nyt ne loputkin pokkarit, mitkä aikaisemmin olin lukenut sieltä lukupalvelusta. tämä koko juttu tuntuu mun mielestä vaan niin pettymykselliseltä ja suoraan sanoen inhottavalta kaksilla rattailla ajamista. Sillain niin kuin, että sitä ajattelisi, että saa maksaa siitä sisällöstä jo yhden kerran, kun maksaa sitä kuukausimaksua, mutta sitten ne kuiten haluaa varmistaa, että ostakaapas näitä digi-julkaisuja tai printtijulkaisuja tai ihan mitä julkaisuja haluatte, mutta ne haluaa myöskin rahaa suoraan. Joo. Se tuntuu siltä, että he hedjataan bettejä sillä että halutaan, että ei laiteta kaikki muniin yhteen koriin tai mitä sen ikinä nyt haluakaan sanoa. Tosi nihke. Oh. Ja sitten toinen tähän Kodansan digijulkaisuihin liittyvä ajankohtainen asia on, että iso shonen hitti Tokyo Revengers kuuluu Kodansan Digital Only linjaan ja sitä on toistaiseksi ainoastaan digitaalisesti julkaistu. Ja tähän nyt on kuulunut tänä vuonna kummastelua, että on se hassua, että Kodanssa ei ole vieläkään julkistanut printtijulkaisua tästä sarjasta, vaikka sen anime kuitenkin julkistettiin ja eka kausi pyöri tuossa kevät-kesäkaudella. Niin, ja Kodanshan on aina tehnyt niin, että kun Kodanshan jonkun Digital Only-sarjansa alkaa julkaista, että hei, tulee printtejä myös, niin se tarkoittaa sitä, että animehan sieltä on kohta tulossa. Mm -hmm. Ja tässä aiemminhan syksyllä näkyi Twitterissä näitä valokuviakin, että Amerikassa kirjakaupat oli joutuneet postaamaan lappuja hyllyjen päätyihin, että Tokyo Revengersi ei ole fyysisesti englanniksi, sori. Ja se Joo. on ollut mystistä, että minkä takia näin ei ole ollut. Kun se on kuitenkin ollut odotettu sarja, ja, ja sehän on aika iso Varsin iso. Sarja mielestä, se oli tässä kesällä syksyllä sekä Japanissa että länsimaissa tosi iso sarja. Joo. Ja nyt se selvisi, että miksi näin on. Tai en tiedä kumpi oli ensin muna vai kana, mutta Seven siis ilmoitti lisensoineensa tämän printtijulkaisun. Ja ne alkaa sitten julkaista printtinä Tokyo Revengersia toukokuussa 2022 kaksi yhdessä omnibuksina. Ja siellä niiden julkistustekstissä mainittiin vielä, että omnibuksiin tulee uusi lettering, ja käännöksestä taas ei mainittu mitään, eli se kuulosti vähän siltä, että ne on ehkä sitten ostaneet kodanssalta sen käännöksen, mutta tekee letteringin itse. Ladonnan, mm -hmm. joo, Se voi toki olla se, että jos se on tehty sillä ikään kuin digilaadulla tai jotain, että ei olla ajateltu, että pitäisikö tämän toimia myöskin niin kuin paperille printattuna tai on tehty jollain niin kuin halvemmalla tai en ole varma, ehkä on joku ääniefektit jotenkin sillä lailla, että se ei ole niin kuin Seven siisin standardien mukaiset mm -hmm. tai jotain, koska no, on hyvinkin niin kuin liberaali tämän suhteen tosiaan kotouttava. Joo. Mutta jännä tosiaan, että sitten ilmeisesti käännös on sama. Ja onhan näitä joskus ollut, että... Siis jotenkin, eikö tämä ole nyt ensimmäinen kerta kuitenkin sitten Crunchyrollin manga lukupalvelun niiden aikojen, kun oli niin kuin eri jenkikustantajalla oli sitten printtiin oikeus ja Crunchyrollissa oli sitten se digi. Joo, se oli toi Shuso Oshimin Inside Mari, joka nimenomaan oli sillä että se käännös oli sama, mutta printtijulkaisussa oli ladonta tehty erikseen. Joo. Tai siis uudestaan, koska se oli tehty siellä jossain Crunchyrollin hikipajassa se alkuperäinen ladonta. Joo, ja niitä on aikaisemminkin ollut silloin, kun Crunchyrollia pystyi vielä käyttää oikeasti, niin Lucifer and the Biscuit Hammer oli. Ja Seven siis lisensoi sen sitten printtinä ja siitä, siinä versiossa oli sitten ihan uusi käännöskin, mikä on ymmärrettävää, koska se ei ollut kauhean hyvä ehkä se Crunchyrollin Käännös, ja sen nimi muuten oli myöskin The Lucifer and Biscuit Hammer, mikä on aivan naurettavaa. Ja sehän tietysti tuli siitä, että se lukee siellä sarjan nimen alla japaniksikin siinä muodossa. Ja japanilaiset ei aina ihan ymmärrä englantia. Mutta jo just sitten myöhemmin on tullut niitä sarjoja, missä on sama käännös. Mm, mutta, mutta jännä juttu tämä lisenssien jakaminen digin ja printin välillä, joo. kun ei niin ole aikaisemmin ihan hirveästi tehty näin isojen sarjojen kanssa, että nämä kaikki, mitkä äsken mainittiin Suuso Oshimin Inside Maria toi Lucifer Biscuit Hammer niin nähän on hyvinkin semmoisia pienen piirin hittejä, eikä niinkään isoja shounen Joo. tappelusarjoja. Joo, sit sama Arte-sarjastahan on kaksi eri digiversiota, joissa on täysin eri lokalisointia, eri käännös, eri ladonta, jopa eri sivupohjat Mangamossa löytyy toinen ja sitten näistä kopoista ja muista on niitä digipokkari ostettavana. Joo, eri no versio. Sen, että on sitten, että näillä julkaisuilla, eri julkaisuilla Joo. ei ole mitään tekemistä toistensa Jep. kanssa. Mutta tässä selkeästi on tässä toki jo niin. tapauksessa. Ja sitten on niinku mielenkiintoinen, että eikö kodansa ole sit vaan millään halunnut sitä? Musta tuntuu, että kyllä tämä vaan ihan vaan liittyy siihen, että sarjassa on hakariste. Niin, että kodansa ei ole vaan Uskaltanut, niin kuin sillä se paita. Joo, ja kun sen jengin nimi on Manji-jengi, ah, ja ah, niillä on nii. sarjan logossa on, ja niillä kaikilla on vaatteissa ja vaan joka puolella. Koska ja, Aasian ulkopuolella hakaristit yhdistetään ihan muihin juttuihin kuin buddhalaisiin symboleihin, niin ne on vaan olleet sillä tavalla, että tämä on aivan liian iso riski ja me ei haluta koskea tähän ja joo, joo. jos joku suuttuu ja... Pika flashback siihen, miten Blade of the Immortalin tämän Dark Horse-julkaisun lopussa lukee sillä että muuten tämä, tämä hakaristin näköinen juttu, joka täällä päähenkilö Manjilla on sen Jukatassa, niin ei itse asiassa ole eh, svastika, vaan se on niin sanottu sauvastika, joka on tämmöinen buddhalainen rauhan symboli. Mm. onhan tätä jo. aina yrittäneet kovasti mm. Ää, Toki Avengersin anime Langersin nettistriimatusta versiosta oli mm, ainakin openingista siivottu nämä suostikat pois. Mm. Ihan vaan sen takia, että no, nettistriimauksessa on kaiken näköstä amerikkalaista Paypalia ja maksuvälityspalveluja, ja internetpalvelun tarjoajaa ja kaikkea muuta välikättä mukana. Ja jos Kukaan niistä suuttuu, niin sitten se saattaa johtaa ongelmiin. Se voi olla myös tietysti, että jos kodansa ei ole suostunut printti julkaisee sitä ilman sensurointia, ilman näiden hakaristien sensurointia, mutta sitten jos Seven siis on ollut sitä mieltä, että voidaan julkaista. Mm, tietysti... niin kuin Seven siis tuolla uutisessa sanoa, että ei sensuroida mangeja, eli niin. suostikoita. Niin ja No, sitten tulee sitten tietysti vähän taas semmoinen, että hmm, se, se, siis sillä on kyllä ollut näitä omia ongelmia, että on menty lisensoimaan kamoja, sitten ne on ollut vähän liian, liian raffia ja sitten onkin pitänyt sensuroida. Hups. Niin lisensoidaan munatulessa kaiken näköistä ongelmallista, kuten taisin sanoa silloin aikaisemmin, ja sitten, hmm. sitten tuleekin ongelmia jälkikäteen. Toivottavasti ne on nyt miettinyt tämän myös PR-tiimin kanssa. Toivon mukaan joo. Mutta hypoteettisesti mikäli jatkuisi muutenkin tällainen, että voidaan jakaa näitä lisenssejä digin ja printin, no en mä nyt sitten tiedä, jos se tarkoittaa sitä, että pitää alkaa tekemään ihan uutta ladontaa, ja niin se nyt on sitten taas ihmiskunnan resurssien tuhlaamista tai jotain. Mutta mutta tietysti jos miettii, vaikka Kodanssallahan on tosi paljon digijulkaisuja tätä sohjopuolta erityisesti ja Jose-sarjoja, mm. niin... Niin sehän voisi olla ihan hauska monille, koska monet vierastaa digijulkaisuja ja toivois niitä printtijulkaisuja. Niin se voisi olla ihan hauska sitten, jos niitä saataisiin enemmän sieltä ikään kuin kodanssan digivankilasta semmoisten henkilöiden käyttöön. Mm, se vaan, että sen pitäisi varmaan sitten olla sellainen joku sarja, joka on niin suosittu kuin Tokio Revengers. Eikä voi olla vaan joku tämmöinen digisohjosarja, joka on ihan kiva, mutta ei mikään tämmöinen iso hitti, jolla on iso kysyntää ja kirjakaupoissa joudutaan sanomaan, että sori meillä ei ole ja muuta semmoista. Kaunis hypoteettinen ajatus, mutta enpä nyt tiedä sitten. Mennään kuulijakommentteihin. Ystävämme DL laittoi viestiä nettisivujen kommenttilomakkeen kautta. Moi Petteri ja Maaret. On ollut taas niin antoisaa kuunnella teidän manga-pohdintoja, varsinkin viimeisimmät kaksi jaksoa, jotka käsittelevät Blue-periodia ja sitä pitäisikö mangaa lukea pokkari luku kerrallaan, olivat todella mielenkiintoisia. Niistä tarttui myös itselle hyvät sarjat, joita seurata, juurikin se Blue Period ja Idol 7. Molempia on pitänyt kokeilla sitten kun ja sitten kun, mutta aina siitä saa uutta intoa, kun kuulee teidän puhuvan sarjasta tai ihan vaan kommentoivan sitä pikaisesti. Molemmat kyllä kauheen tutustumisen arvoisia. Mm. Ja näinhän se usein menee, että ei sarjoihin välttämättä tutustuttuu pelkästään sen takia, että niitä suositellaan yhden kerran jossain isosti, vaan se, että sä näet sitä suositeltavan useamman kerran eri paikoissa pidemmän ajan kuluessa, ja sitten joka kerta sä muistat, että niin joo, tuohon on pitänyt mm, tutustua. Mm, kyllä. Joo, ja kyllä se on monesti sillä niin kuin tuossa justiin katsottiin, kun oltiin kuuntelemassa Äänijälki podcastin jaksoa tästä, ihaiden tuolla puolen, eli Over the Garden Wall-minisarjasta. Ja sitten, kun siitä on kuunnellut vuosien varrella kyllä paljon hyvää, niin sitten se jotenkin laukasi sen, että tämä voisi kyllä katsoa. Ja sitten sit katsottiin ja sitten kuunneltiin vasta loppuun. Että et joskus se niin inspiroi, että kuulee jotain vähän konkreettista mm, siitä, mm. että millainen sarja on kyseessä. Kyllä. DLN-viesti jatkuu näin. Teidän jakson 56 pokkarien kansikuva-keskustelusta tuli muutamia ajatuksia ja kyssäreitä mieleen, asiaan liittyen tai ihan sen vierestä. Onko teillä aikomuksessa jossain kohtaa tulevaisuudessa puhua siitä mahtavasta Land of the Lustrous-sarjasta? Juuri olen alkanut kyseistä mangaa lukemaan ja siinä on kyllä niin paljon purtavaa, että olisi kiva kuulla teidän analyysianne siitä. Oli myös musertavaa kuulla, että sarjan kansista on jätetty niin hienot mustavalkoiset versiot kokonaan pois. Hirvittävä vääryys voin luvata, että Land of the Last Rose on kyllä tulossa. Se on yksi mun suosikkisarjoista tällä hetkellä, niin ehdottomasti haluan puhua siitä jossain kohtaa. Joo, erinomaisen mielenkiintoinen sarja munkin mielestä. Ei ole vaan tullut useampaa vuoteen luettua. Pitäisi varmaan sanoa, että mikä siellä on meno. Mä taisin sanoa itse asiassa just tämän saman asian silloinkin, kun meillä oli se kansi joulukalenterissa. Ja siitäkin on jo e, useampi vuosi. <tuh> Pokkarien kansista tuli mieleen, että onko teillä jotain tiettyjä kansia, joista ette pidä yhtään, ovat sitten joko liian tylsiä yleisesti tai eivät NS myy muuten hienoa sarjaa yhtään niin hyvin kuin pitäisi. Mähän vähän puhuin siinä meidän After the Rain-jaksossa, eli jaksossa 51, siitä miten tuntui, että, että sarjan kansikuvat vaan toisti sitä samaa asiaa, eli päätyttöä, joka oli ihan... Ikään kuin samalla ilmeellä, samalla resoluutiolla niin kuin vastaavanlainen, aika semmoinen kasvo jokaisessa niistä. Ja tuntui siltä, että tämä on kaikki vaan samaa, eikä nämä luo minkäännäköistä, että niin nämä, nämä ei anna mitään informaatiota tästä sarjasta paitsi sen yhden kuvan verran. Niin, jotkut sarjat lähtee sillä lailla, että no, meillä nyt on tämä yksi ja sama hahmokannessa, tällainen näin. Mm, old hän on ihan sama, että siinä on niinku melkein kaikissa kansissa vaan se päähenkilön pärstä lähikuvassa. Ja sitten se kuva kulma vaan vähän muuttuu, mutta naama ihan sama, ilme ihan sama. Mm, emman kannet on ehkä vähän tylsät, kun niissäkin on vaan se nimihahmo, joka, no siinä sentään tilanne vaihtuu ja ilme vaihtuu ja tunnelma vaihtuu. Kyllä mun mielestä monesti tuommoiset simppelitkin asitelmat voi toimia, niin kuin esimerkiksi vuotakoin on mun mielestä ihan hauskoja. Ne on, mutta niissä on aina jotain vähän uutta, Et niin. koska niissä on aina se suhde niiden kahden hahmon välillä, niin. ja sitten kun niissä on kolme niitä pareja, jotka siellä pyörii niissä kansissa, niin hmm. ja siinä näkyy, miten se suhde muuttuu, niin kuin se, että siellä loppupään pokkarissa on sitten häätamineet yllä, niin siinä huomaa, miten se juttu menee eteenpäin. Mm, joo. Jokainen niistä on asetelmalta samanlainen, että kaksi hahmoa seisoo rinnakkain, mutta sitten ilmeillä ja eleillä sitten tosiaan päästään kuvaamaan niiden luonteita ja suhteita, ja joskus on vähän niin kuin selkeästi riita siinä menossa, ja joskus sitten taas jotain muuta. Niin, ja se on mun mielestä sit se taas, että se asetelma on sama, mutta se miten ne hahmot on siinä, mitkä hahmot siinä on ja mitä siinä niiden hahmojen välillä tai mitä niissä hahmoissa tapahtuu, mitä siinä ympärillä tapahtuu, niin jos se muuttuu, niin se usein on itse asiassa mun mielestä tosi hyvä kansikuvastrategia. Mä oon puhunut näistä Pandora Heartsin kansista esimerkiksi, missä on se aina se sama kettinki teema. Ja, ja sitten siinä näkyy, miten kukin niistä hahmoista suhtautuu, mikä sen suhde on siihen häntä kahlitseviin kettinkäihin. Hmm. Niin mun mielestä se on vaan tosi hieno strategia kansiin usein, että et on hyvin samanlainen, mutta sitten siellä on niitä ratkaisevia eroja, koska se itse asiassa luo tosi paljon identiteettiä sille koko sarjalle, että tämän, tämän sarjan kannet näyttää tämmöiseltä. Et se on mun mielestä täysin eri asia kuin, että siinä on se sama hahmo, jolloin on se sama ilme vähän eri kuvakulmasta, et koska sit se on siitä informaation määrästä mun mielestä kyse. Sitten on niitä rumikansia. Mä vähän kattelin tässä kirjahyllyä ja Death Noten jenkkikannet on aivan törkeen rumat. Ne on semmoiset ruskeat ja harmaat ja sinapin keltaiset. Eihän se niinku sen kansi vika ole, että ne on päättäneet tehdä niistä niin rumaväriset, mutta tota, no en mä nyt tiedä, onko se Varsinaiset kansikuvatkaan välttämättä niin hirvittävän siistei, mutta tota. Mitäs muuta? to Your eternity kannet on jotenkin yllättävän rumia kanssa. Jotkut niistä on ihan hienoja ja selkeitä, ja osan on tarkoituskin olla semmoisia aurinkoisia, tuokiokuvia, vähän niinku kuin valokuvia, hailakka kontrasti, mitään ei oikein ole ääriviivotettu siinä. Mutta sitten osa niistä on vaan jotain sellaista, että tässä nyt tämä joku hahmo vaan katsoo kieroon suoraan päin kameraa, ja mitä mun on tarkoitus ajatella tästä kannesta, tai sitten on niin hirveän läjä hahmo, ja niiden rajat sekoittuu toisiinsa ja logo on läntetty siihen päälle isolla niin, että sitä kuvaa ei edes näe kunnolla. Niin tämä on semmoinen se toinen ehkä, mulla on niin nämä kaksi semmoista kansikuvastrategiaa, mistä mä en tykkää. Ja tämä, tämä on se toinen, että kansikuvat on ihan mitä sattuu, että niissä ei ole mitään semmoista logiikkaa, joka toistuu ja joka Yhtenäistä. saa M -m niin Niin. Että jotkut on niinku liian yhtenäisiä, että siinä ei ole mitään muuta kuin se yksi kuva, jo jonka informaatiota toistetaan miljoona kertaa. Ja jotkut on sitten semmoisia, että siinä ei ole mitään yhtenäisyyttä. Et se on vähän niin se toinen ääripää. Niin. Useinhan uusintapainoskannet on just semmoisia niinku turhan simppeleitä ja turhan mm -hmm. konsistentteja. Pulmeta et... alkemistin nämä uusintapainokset uusinta... joo, tulee joo, mieleen tosi tylsiä. Ja se on kaikkein ikävin silloin, kun sarja julkaistaan ensimmäistä kertaa jollain länsimaisella kielellä niillä japanilaisilla uusintapainoskansilla, niin kuin Chrono Crusade Suomessa oli. Et kannessa on, joka kannessa on yksi hahmo valkoista taustaa vasten, ja sit, kun sitä vertaa niihin alkuperäisiin kansiin, joita esimerkiksi vanhassa Jenkki-julkaisussa käytettiin, niin nehän oli värikkäitä ja tunnelmallisia, ja siellä oli taustat ja kaikkea, ja joo, tämmöstä. Se, että puuttuu se konsistenssi, heroakan kannet. Heroakas on just, mä niin kun, Näen paremmin siitä enkkujulkaisusta, mutta mä näen siinä sen ajatuksen, että niillä on tarkoitus olla semmoisia, niin emuloida sellaista jenkkisupersankari niiden niin kuin läpysköjen mm, semmoista, mm. että tässä on nyt tämä yksi läpyske ja tässä on nyt tämä seuraava, se pieni boksi, missä lukee se issuen number, se mm, ja se mm. ja se. Mutta ne on poistettu Suomen julkaisun kannesta ja sitten se Suomen julkaisu, näyttää sen takia ihan vaan siltä, että no nämä on vaan tämmöisiä sekalaisia. Ja osa niistä on tosi hyviä sillä itsessään. Osa on. Mutta sitten kun niitä katsoo sillä vierekkäin, niin niissä ei näy mitään sellaista sellaist hyvää kansilogiikkaa, jos tulisi semmoinen tyydyttynyt, että mm, nämä on tämän sarjan kansi, Vaan sitten se on vaan semmoinen, että My Hero Academian kannet, ne on tämmöisiä ihan mitä sattuu. Ihan mitä sattuu. Ja jotenkin mun mielestä ne on aina kuvanneet sitä sarjaa tosi huonosti, ja olleet asetelmiltaan jotenkin amatöörimäisiä, no värimaailmalta se... jotenkin epäinspiroivia. Kun mä luulen, että se värimaailma nimenomaan yrittää ottaa sieltä Jenkien niin, supersankarissarjaksi. Sellainen niin. joo. Joo, mutta siellä jotkut niistä on, siis Pokkari 29 mä on sitä ihaillut, kun se on aivan tosi upea sillä että mä en ole missään siellä päinkään manganluvussa, mutta se, miten se toisintaa, että jos on lukenut sen ekan pokkarin tai nähnyt animesta, miten siellä oli se takauma, missä pakuko putoaa sillalta jorpakkoen. Sitten se suuttuu kauheasti, kun tämä oikuton ja supervoimaton Isuku kehtaa ajatella, että voisi auttaa häntä suurta ja mahtavaa pakukootelon räjäytysvoimat, niin, niin tämä Pokkari 29 kansihan on siihen viittaus, missä tämmöinen ala-aste pikkuisuku ojentaa kättään auttaakseen jorpakkoon pudennutta pakukoota. Mutta pakuko onkin lukioikäinen tässä kannessa ja sankaritamineissaan siinä tällä kertaa se on tarttumassa tämän voimattoman pienen isukun käteen. Joo, yksittäisinä kansina ne mm. voi olla ihan hienoja, mutta sitten kokonaisuus on Kokonaisuus, vaan... kun niitä yhdessä, ei niistä niin. saa semmoista hyvää. Mutta siis sillä että jos sä katsot vaikka One Pieceen kansia, jotka on mm. ihan kamalia sotkuja, se on vaan täyttä... <laughs> mutta ne kaikki näyttää tosi väärätietoisesti One Pieceen kansilta. Niin, Joo. niin. Mut jos puhutaan siitä, että sarjat muodostaa konsistentin kokonaisuuden, niin Suusa Oshimehan on usein kauhean mielenkiintoinen sen niin. suhteen. Mm. Et ensisilmäyksellä ne kannet vaikuttaa usein tosi simppeleiltä ja yksinkertaisilta, mutta sitten hyvin usein se menee sillä että sarjan edetessä se piirrostyyli muuttuu ja ne kaikki kannet alkaa muodostaa jännän kokonaisuuden. Flowers of Evilissa etenkin, Blood on the Tracksissa, siinä on se, että ne kaikki on semmoisia valokuvia, jossa edetään lapsuudesta nykyisyyteen. Ja siis se alkaa mennä skitsommaksi ja skitsommaksi. Värimaailma muuttuu jo. Happiness, happiness. oli mun mielestä ehkä vähän liian sekasotku kokonaisuutena. V vähän joo. Ne oli liian erilaisia keskenään. Näytti siltä, että ne olisi olleet eri sarjoista. Ja kauhean usein tämmöiset niin kuin synkät ja aikuiset seinen sarjat, Inio Asanon sarjojen kannat on vähän tylsiä usein. Et ne on tosi hienoja ja taiteellisia, mutta aina myös sellaisia, että ne ei usein oikeastaan herätä mitään kysymyksiä tai houkuttele ottaa sarjaa käteen. Mm. on kans vähän sillä dramaattista ja synkkää, jos vaikka jotain aiemmin hiiron kanssa miettii, mutta vähän turha epämääräisiä, että ne ei niin myy sitä. Mm se tuntuu olevan monessa tuon tyylisessä juttu, että se kansi on ehkä vähän liian tyyli asenne edellä menevä, mutta se ei myy sitä sarjaa niin kauhean hyvin. Joo, samaa näkyy kyllä jonkun verran semmoisissa... mangateoksissa, jotka Jenkki julkaisia haluaa saada näyttämään houkuttelevammalta Jenkki yleisölle ja siksi, niin kuin joku Taiyo Matsumoton ping-pong, johon Joo. on tehty ihan karsea semmoinen sarjakuva Se siihen on aina, kansiin. on aivan hirveetä, kun otetaan vaan niitä sarjakuvaruutuja ja tehdään siitä semmoinen kollaasi, koska siitä tulee semmoinen en, en, en. Joo, en, ja sitten kun katsoo niitä alkuperäisiä kansia, tosi hienot, dramaattiset, persoonalliset, voimakkaat, paksut liitupiirrokset jos on just tosi paljon semmoista niin identiteetin luontia sarjalle. Ja sitten ne on korjattu semmoiselle törkeällä sarjakuvaruutukolla, josta ei saa mitään selvää, joka vaan näyttää sotkuulta. Ihan kauheasti. Me viime jaksossa just tuskasteltiin sitä, että Kenkoroottakamen jenki jenkkijulkaisu näyttää aivan hirvittävältä se kansi. Mm -hmm. Et näitä on, ja sit Esimerkiksi visin ne kovakantiset Junji-iton setit, niin kuin Gio ja Usumakin on sellaiset niin kuin pelkkää mustaa, eikä niistä saa mitään selvää. Ja sit siinä on semmoisen hienolla kohokuvalla joku, missä tytöllä on hassut tyttärötukka ja sitten on vähän sillä että ää, pel peloittaa. Öö. Ja sitten se erottuu sit kannesta vaan, kun sä katot sitä kieltokuviota niin. valovasten musta mustalla joo. Joo, et ne on usein, kun jenkkikustantaja rupeaa tekemään jotain omaa kansis, niin se menee sit vähän pieleen valitettavasti. DL jatkaa vielä. Asian vierestä taas seuraava kysymys. Onko teillä ollut ikinä kokemuksia siitä, miten joku mangaka, josta pidätte paljon, on aloittanut uuden sarjan ja se on ollut teille pettymys tai ei ollenkaan vastannut odotuksianne, ottaen huomioon tekijän aiemmat hienot sarjat? Kiitos taas mahtavista kuunteluhetkistä ja mukavia talviiltoja teille molemmille. PS. Se B-projekt-anime oli aivan mahtavaa viihdettä, kun sitä katsoi ilman aivoja. Ainakin minulle tuotti oikein makeat naurat ja hykerryttää vieläkin aina, kun joku sen mainitsee. B-projekt oli kyllä kokemus. Sekä tarina että tuotanto vaan tuupertu siellä lopussa. Kysymykseen sitten taas, onko jonkun tekijän uusi sarja aiheuttanut pettymyksen. Harvemmin niin on käynyt jonkun uuden sarjan kanssa. Yleensä, kun on tullut otettua käteen joku uusi sarja, no Shuso Oshimilta tai Junma Jusukilta tai mitä nyt onkaan, niin se on yleensä ollut parempaan suuntaan kyllä aina. Mieti vaikka jotain aromorsiamia ja miten se on kaikilla tavalla tosi paljon hiotumpi sarja, mm. määrätietoisempi kuin Emma, joka oli juonellisesti haahuileva ja tässä taas siitä juonellisesta haahuiluvuudesta on tehty se juttu. Ja usein se on parempi sen takia, että pyritään tekemään jotain uutta ja erilaista uudella sarjalla, usein eri kohde jotain, ja sitten se on heti jo sellaisena jännää, niin kuin esimerkiksi Arina Tanemura, joka tekee nykyään vanhemmalle yleisölle, ja sitten oli näitä jotain muitakin sohjotekijöitä, jotka nykyään tekee. Mm -hmm. no just tämä Valsin ajan tekijä, Natsume Ando. Niin, niinhän se olikin just näin. Jonkun verran sellaista, jotain sellaisia, niin kun, no, tietysti ehkä tässä vähän sillä kun Jenkkeihin kuitenkin saattaa tulla ihan väärässä järjestyksessä julkaisuita niitä uudemmista ja vanhemmista, niin, niin joskus se on tosissaan vain sitä, että lukee sen vanhemman sitten myöhemmin ja on mm -hmm. sillä lailla, että tämä ei kyllä nyt ole ihan... Mutta sitten esimerkiksi Milk Morinakan Gakuen poliisi oli semmoinen, että mä koin, että se on aivan järkyttävää ajanhukkaa se eka pokkari. No se Vai... on kyllä joo. Mä aiemmin tykännyt Morinakan aikaisemmasta sarjasta Girlfriendsista ja sen myöhemmästä sarjasta Hannah and Hina After Schoolista. Ja sitten se Gakuen poliisi oli vaan sellainen, että mitä ihmettä mä luen. Mm, joo, no mm, joo. Ei ole Milk Morinaga aina hirvittävän hyvä tekijä. Niin, mutta se on toisaalta ehkä enemmän, että se on epätasainen tekijä sitten. Mm. Mutta se on kyllä, että yleensä sitä huonompaa löytyy, kun perehtyy sitten vanhempaan tuotantoon. Että kuka katsot Jana Tobos on vanhempi mango ja sitten mietit, että miten päin tätä pitäisi lukea. Mm, ja... Tämä on ihan jo tämmöinen yhden pokkarin joku Jota lyhäreitä. En mä nyt tiedä. varhaisempaa tuotantoa. Otsilleet mm, kaksi kautta kolme. Ehkä mä voisin kuiten sitä Dr. Stonea lukea ennemmin. Kauri Juki oli semmoinen mulle hyvin nostalginen tekijä, jolla oli tosi huono kausi 90-luvun puolivälissä. Siis silloin aina hyvin epätasainen tyyli ollut, mutta se on aina raivokkaasti ja määrätietoisesti oma suurisotkunsa sotkunsa, kaikki mitä se tekee ja sitten tulee semmoinen niinku, ah, ah, Angel Sanctuary ja The Kane-saagat ja sellaiset, niin ah, oh, kaikki on vain niin, niin huonolla maulla, mutta vaan niin superhyvää. Ja sitten siellä 90-luvun puolivälissä oli niitä Ludwig-kakumeita ja Fair Cube ja semmoisia, mitkä oli vaan täysin mitään sanomattomia. Mä en sano yhtään niistä kiinni ja vaan sellaisia, että tavallaan tässä on tätä samaa, niin kuin tässä on nämä huonot puolet, se kaikki sekavuus ja semmoinen överiys ja sellainen, mutta ei ole mitään mielenkiintoista hahmojuttua, joka kouraisisi minua sydämestä toisin kuin niissä aikaisemmissa. Sitten 2008 tuli Grand Guignol Orchestra, ja sitten se oli taas mun mielestä sitä hyvää yväriä, viihdyttävää sellaista mielenkiintoista juttua. Nyt mä en ole kauheasti niitä uudempia töitä lukenut, niin mä en ole ihan varma, että mihin suuntaan se on mennyt. Mutta jotakin liittyy siihen, että se on vähän semmoinen epätasainen tekijä, joka ei ole niinku ehkä lähtökohtaisestikaan ihan timanttia. Mutta sitten se, se 90-luvun puoliväli on jäänyt mulle semmoisena mieleen, että tuli vaan pettymys toisensa perään, kun mä ostin silloin ranskaksi kaikki, mitä Kauri Jukilta tuli. Ja ne aika lailla julkaistiin sillä että no tässä on Kauri Jukin uusi sarja ja tässä on seuraava uusi sarja ja sillä Niin sitten se oli vaan sillä että no ei tämä enää ole sitä hyvää, mitä minä halusin lukea. Että siinä oli. Ja sitten semmoinen niin hyvin tyylipuhdas Satoshi Misukami, josta mä tykkään. Mä tykkään The Biscuit Hammerista ja Spirit Circlesta tosi paljon hyvin oivaltavaa, mielenkiintoista kirjoitusta. Mutta sitten kun sieltä tuli tämä multimediaprojekti Planet With sillä animekärjellä, että se oli pääkäsikirjoittajana siinä animessa ja rupesi sitten tekemään sitä mangaversiota myös, niin se tuntui vaan tosi sieluttomalta. Et se ei saanut ollenkaan niitä hahmojaan nostettua etualalle samalla tavalla kuin Misukamin sarjat yleensä. Ja sitten siinä oli hirveästi semmoista sekavaa, tosi kimmikkyä maailman rakennusta. Ja sitten siitä tuli vaan semmoinen fiilis, että no en mä nyt tiedä. Jos lähdetään näihin mangakojen tekemiin multimedia animeprojekteihin niin Recreators toki tulee myöskin mieleen. Sehän oli se originaali anime, jossa oli Black Lagoonin tekijä Rei Hiroe yhtenä isona luovana tekijänä mukana. Mm, se oli sarja, jossa oli hirmusti potentiaali, mutta joka oli sitten vähän semmoinen, että no jaa. Hero Tales. Hiromu Arakavan se kiinateemainen fantasiasarja, joka myöskin oli semmoinen monimediaprojekti, josta oli anime ja mangaa tehtiin yhtä aikaa ja Arakava joo. oli siellä niin kuin mukana. Mä en ole koskaan lukenut sitä en millään en tavalla, suosittele. kun se ei ole kuulostanut millään tavalla mielenkiintoiselta. Joo ei, se on ihan semmoinen hyvin hyvin mitätön sarja mun mielestä. Hyvinkin semmoinen 2-3. Suomeksi julkaistiin aikoinaan ja se oli semmoinen, että tärkeä voimaesine ja valittu lapsi pelastaa koko Kiina ja tämmöistä näin historia parasyten tekijä Hitos Ivaakin nykyinen sarja joka kertoo kreikkalaisesta sota Eumeneksestä, joka oli Aleksanteri suuren opettaja ja näin edespäin ja sijoittuu tänne kaakkois-Eurooppaan menneinä vuosisatoina ja Parasyte oli aikoinaan tosi jännä ja siisti sarja, mutta historia puolestaan tuntuu vaan sarjalta, joka puksuttaa eteenpäin vuositolkulla tasaisen tyylisesti ja ei ole onnistunut ihan. Sillä että jos pitäisi valita, että suosittelenko tämän tekijän vanhempaa sarjaa vai uudempaa sarjaa, niin ehdottomasti vanhempaa. Että se on ehkä semmoinen tyylipuhtain esimerkki tällaisesta, että no ei tämä nyt ihan ehkä lähtenyt. Välillä näin. Välillä näin. Kiitoksia DLL kommentista ja kaikki muutkin saa totta kai kommentteja laittaa. Sitten vielä lukujonoon. Eli tässä nyt vähän samplattiin näitä ykköspokkareita tosiaan suomeksi. Tammen Sangatsumanga ja punaisen jättiläisen manganimikkeellä julkaisemia uusia sarjoja. Ensimmäisenä tämä Kingdom Hearts Final Mix, ää, joka on siis neljä pokkaria pitkä sarja Japanissa julkaistu vuosina 2003-2005 Enterbrain-kustantajan Famitsu PS2-lehdessä, eli ei manga ollenkaan, vaan pleikkalehdessä. Ja tämä mangahan kertoo Square Enixin ekan Kingdom Hearts-pelin tarinan. Ja se pelihän on semmonen, että se yhdistää anime-estetiikkaa ja Disneyn taikaa, ja sitten siellä on niitä originaalihahmoja, ja sitten siellä on niitä Final Fantasy-hahmoja ja Disney-hahmoja, kaikki ihanasti sekasin. Ja tämän mangasovituksen on tehnyt Shiro Amano, Mä en tiedä Kingdom Heartsissa etukäteen kauheasti muuta kuin, että Aksel ja Roksas on OTP. Ja, mm, ja ne käyttää sadet takkeja. Joo, oh, joo, ja joo. pitää pelastaa Rikun musteneva sielu. Nämä on ne konseptit, mitä mä tiesin. Mutta mun mielestä tämä ei ollut kauhean hyvä sovitus. Tai ainakaan tämä ensimmäinen pokkari ei nyt kauheasti vakuuttanut, että tarina juoksee eteenpäin niin valtavan koval vauhdilla. Et etenkin niistä toimintakohtauksista tuntuu siltä, että puolet niistä ruuduista on jäänyt piirtämättä, mikä tekee tästä tosi epäselvän ja vaikean seurata. Ja sitten tuli vaan semmoinen fiilis, että tämä on tosi kehnoa sarjakuvakerrontaa. Niin, no, kun sä haluat tehdä videopelistä mangasovituksen, niin kyllähän me kaikki tiedetään, miten siinä tehdään. Se on vähän sama kuin, että jos jostain 24 jaksoisesta anime-originaalisarjasta tehdään kolmen pokkarin mangasarja, niin ei se kauhean vaikuttava tapaus todennäköisesti ole se mangaversio. Kun se annetaan piirrettäväksi jollekin nuorelle piirtäjälle, joka ei ole ihan kauhean hyvä sarjakuvan tekijä, eikä osaa näitä hommia vielä, koska jos se osaisi, niin sit silloin olisi joku oma sarja, eikä sen tarvitsisi tehdä Work for Hire-hommia. Ja sitten kun se tarina on suunniteltu itse koettavaksi ja tehtäväksi, niin ei se vaan yleensä voi olla hyvä sitten, kun sitä pitäisi alkaa verrata semmoisiin teoksiin, jotka on alun perin suunniteltu juonellisesti sarjakuvaformaatin ehdoilla. Ja sama hommahan se on aina pelien animesovitusten kanssa, että kaikki ne sarjat, joiden nimi on formaattia videogame, kaksoispiste, the animation. Mm. Että eihän se juoni vaan sillä niin kuin muuten kuin pelinä, se ei niinku mahdu siihen niin. mitenkään, kun videopelit on niin älyttömän paljon pitempiä. laajempi, haarautuvampia. Niin Dialogi on ihan älyttömän Plus paljon enemmän. Plus sieltä puuttuu se päähenkilö sieltä videopeleistä sillä lailla, että se ei ole oikeastaan osa sitä tarinaa, vaan se on vaan se pelaajan ö, niin. peili sinne tarinaan. Niin, niin, niin no sit... toki se riippuu siitä, että millaista se on. on se on ihan totta. Sillä on, mutta... Joo. Idol 7 on pelisovituksista semmoinen, mikä toimii ihan hirveän hyvin, mutta... Se, se, on saat, se nyt on muutenkin semmoinen uusi skenaario, johon <laughs> niin on edellä tehty tämmöinen luettelahummeli. Mutta joo, se on kyllä... Tässä nämä Kingdom Heartsin alkuperäishahmot mun mielestä on piirretty jotenkin tosi rumasti. Sen sijaan nämä Disney-hahmot on tosi uskottavia ja näyttää iteltään tosi kivasti. Ja kuitenkin ne on sillä sovitettu, että ne näyttää sopivan samaan tarinaan. Vaikka Disney-leffoissahan on hyvinkin erinäköisiä tyylejä kuitenkin. Etenkin pahatar oli mun mielestä vaan ihan hirveän tyylikkään näköisesti piirretty ja se, miten se elehtii ja liikehtii siellä, niin... Tosi Komee. Että tässä nyt ehkä oli mennyt enemmän se niin Disney-kulma edellä, että piirteen pitää osata piirtää näitä Disney-hahmoja. se sarjakuvakerronta on vähän semmoinen toissijainen. Niin, no siis epäilemättä kustantaja on lähettänyt Disneylle kaiken näköisiä piirtonäytteitä ja sitten sieltä on sanottu, että joo, toime otetaan. Mm. Ja sitten se pitää hyväksyttää ja toki se on ollut se niin kuin ensisijainen kriteeri tässä tapauksessa selkeästi. Tarinallisesti mä tykkäsin tietyistä jutuista tässä, että tässä, äh, ehkä isoin oli se, että Aku Ankka on tosi pätevä ja impaattinen hahmo, e ja se on jotenkin mun mielestä vaan niin ihana nähdä tämmöinen vähän erilainen versio Akusta, että semmoinen ja Raivo Aku on mun mielestä aina ollut vähän blah-hahmona, sen takia esimerkiksi Don Rosan Aku on mulle ollut paljon mielenkiintoisempi, kun se on vähän semmoinen masentunut duunari enemmän kuin sähältä ja raivo tyyppi. Mutta tässä sarjassa se on aika semmoinen mukava, että se niinku tietää, mitä tehdä ja johtaa oikeastaan sitä porukkaa. Niin se oli mukava. Sitten toinen on tämä Rikun hahmokaari, joka on tämän päähenkilön tämmöinen pestispoika. Joka on kiva hahmo, mutta se tulee pahuuden korruptoimaksi ja kääntyy ystäviään va vastaan tai ainakin kovasti pahatar siellä yrittelee tämmöistä. Ja siis tämähän on kuvio, joka on miljoona kertaa tehty, mutta se on tehty sen takia, että se on hyvä tropee ja nautin siitä joka kerta. Ja sitten tässä ykköspokkarissa tavataan vielä tämä baarinpitäjä Sid, joka on semmoinen vanpiisen soron Zoron näköinen sänkijäbä, joka esittää karkeita kovista, mutta itse asiassa se pitää sitten kaikista huolta ja on tosi kiva, niin se oli söpö mutta nämä on ehkä semmoisia juttuja kaikki, jotka on enemmän hyviä konsepteja kuin vakuuttavasti toteutettuja tässä vaiheessa. Et ei oikein ekasta pokkarista ehkä näkynyt vielä, että tuleeko näistä ainakaan tässä mangamuodossa kauheasti mitään kiinnostavaa, kun tällä on kuitenkin niin hirveä kiire koko ajan. Mä toivoisin, että mä voisin vaan matkustaa 20 vuotta ajassa taaksepäin ja Elää semmoisen elämän, jossa mulla olisi nämä kaikki 15 eri pelikonsolia, joilla kaikki maailman Kingdom Hearts-pelit on julkaistu, jotta mulla olisi näköinen kosketus Kingdom Heartsin ja olisin voinut kokea sen sellaisena sukupolvikokemuksena kuin mitä se monille on ollut. Mutta en mä usko, että sitä enää nykyään pystyy millään tavalla tekemään. No, tietysti niitä pelejä voisi alkaa pelaa, jos haluaisi. Mm, mutta ensin pitäisi löytää joku pleikkari ykkönen, jostain. Se on Ja, niin, ja sitten sit julkaista jollekin psp ja Nokia n ja jollekin hemmetin toiselle puhelimelle jotain spin-offeja. Mm. Niin, ei silleen, siis kyllähän se on konseptina hirveän hurmaava. Että täällä on tätä niin maailmasta toiseen, täällä on näitä tuttuja Disney-hahmoja ja sitten täällä on tätä, tätä juttua, että pitää pelastaa tämä ystävä, ettei se joudu pahuuden tielle ja, ja semmoista. Niin hirveän hurmaava konsepti, mutta tämä manga-versio mun mielestä ei ole kyllä paras tapa varmastikaan kokea sitä. Et enemmän ehkä semmoisille, jotka tykkää siitä pelistä ja haluaa vain käsin sen jokaisen version tästä tarinasta. Epäilemättä. Seuraavaksi sitten olisi ravintola maailmojen välillä, eli Isekai Shokudo. Tunnetaan englanniksi nimellä Restaurant to Another World ja perustuu Junpei Inusukan ranove TV-animekin tästä on tehty ja sen toista tuotantokautta esitetään parhaillaan. Crunchyrollista löytyy. Ja tämän mangasovituksen taas on tehnyt Takaki Kugatsu ja se ilmestyi alun perin vuosina 2016-2019. Ja kuten silloin Golden Kamuun jaksossa taisin mainitakin, niin neljäs pokkari tästä on sitten vähän paksumpi kuin muut, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että sarja lopetettiin sen verran äkisti kesken, että tekijä ei saanut tehdä edes viidettä pokkaria loppuun. Eli tämä on just vähän niin kuin semmoinen epäonninen jonkun toisen asian mangasovitus. Mutta kuten silloin puhuttiin to siinä jaksossa, niin Suomessa tämä julkaistaan niin, että laitetaan sinne elospokkari kahtia ja bonusluku täytteeksi. Eli suomi julkaisuus tulee olemaan viisi pokkaria. Vähän niin kuin se Tokio Popin Planetes-julkaisu aikoinaan. Ja tämähän on tosiaan fantasiateemainen ruokasarja, eli jossain Tokion peruskauppakadulla sijaitsee ihan tavallinen vanha pikkulounas ravintola nimeltä Nekoja, jossa ei hirveästi asiakkaita käy. Mutta kerran viikossa tämä ravintola palveleekin fantasiamaailman asukkeja, keijuja ja haltioita ja liskomiehiä ja metsästäjiä ja niin edespäin koska joka lauantai tämän ravintolan ovi aukeakin fantasiamaailmaan. Kaiken näköisiin eri paikkoihin siellä fantasiamaailmassa ilmestyy ovia, jotka johtaa tähän ravintolaan ihan vaan keskelle metsää tai hylättyyn kaivoskuiluun tai niin edespäin, jotka sitten haihtuu jälkikäteen. Ja tämä on ollut näin tämän nykyisen omistajan, oliko se nyt isän vai iso isän ajoista asti tai jotain, ja omistaja on vaan sitä mieltä, että no onpas kiva, että edes kerran viikossa on kunnolla asiakkaita. Ja näinhän tämä sitten menee, että päästään keulimaan fantasiamaailman asukkaille että siitä, että on tämä meidän japanilainen ruokakulttuuri superiööriä. Ja sitten siellä oikeasti tulee se kohtaus, jossa asiakas ihastelee, että oo, enpä ole aiemmin syönyt näin pehmeää, Pehmeä leipää, leipää. Pehmeää leipää. Ja mun on vaikea pidellä pokkaa, koska tämä vaan aina menee näin. Tämä menee geitessä ja isekai, isaka ja nobussa no, ja kaikissa tällaisissa sarjoissa. Japanilaiset sarjissa. luulee, että leivän pehmeys on sen hyvyyden tai. Joo, mä itse juttelin tuossa just Twitterissä <laughs> Pyryn kanssa, joka äh, sanoi, että japanilaiset syö leipää sellaisenaan, ne ei ymmärrä sitä asiaa välttämättä, että pitää laittaa jotain leivän leivänpäällisiä siihen. Ja eihän se sitten ole hyvää, jos se ei ole pullaa. Ja sen takia japanilaiset <laughs> ajattelee, että leivän pitää olla pullaa. <laughs> Mutta tämä on just se, niin kun, että kun näkee niissä mangoissa ja animeissa niitä pahtoleipiä, mitä niillä on. Niin ne vaan pahtaa. ne, ja ne vaan syö ne leivät semmoisenaan. Pakasin mm, mm. sarjaan. Öb, Nirppanokkasen ja ylimielisen vegetaristihaltia tytönkin pitää tunnustaa, että vaikka pidin muiden kulttuurien ruokia barbaarisina, kun ne syö lihaa, niin oh, kylläpäs oli hyvä tämä tofu-pihvi ponzukastikkeella. Ja oh, mikä on tämä friteerattu menchikatsu jauhelia, pihvi, sehän on ulkoa rapea ja sisältä mehevä ja niin hienoa on tämä. Ja sitten lukijat saa naureskella silleen, että hehe, he, onpas söpö, miten tämä demoni tyttö yllättyy, kun se syö ensimmäistä kertaa elämässään umeboshin ja säikähtää, että huimiten kirpeä. Ja he he, kylläpä on hassua, miten ulkomaalainen ihmettelee sitä, että pöytään tuodaan vettä, vaikka sitä ei ole edes pyydetty, koska tämä on japanilaista vieraanvaraisuutta. Ja mikä on tämä termospullo, joka pitää asiat lämpiminä pitkään ja näin. Petteri, mä haluan mennä Japaniin semmoiseen ravintolaan ja syödä siellä jotain ihan mitä sattuu. Äh, olispa omuraisu. Mm. Joo, kyllä. Ruokaa tekis mieli. Mutta tästähän me päästään sitten, että miten nämä asiat meillä keulitaan, ei oikeastaan edes ole varsinaisesti japanilaisia juttui ihan, vaan enemmänkin modernin maailman juttuja ja japanilaisia juttuja sekaisin, koska japanilaiset ei ihan hirveästi tee ero näiden välillä. Ja tämä Nekoja on tosiaan joshoku ravintola, eli siis länsimaisen ruoan ravintola. Joskin joshoku ei oikeastaan tarkoita länsimaista ruokaa, vaan se tarkoittaa sitä, mitä Japanissa kutsutaan länsimaiseksi ruoaksi, eli mitä tahansa ruokalajeja, jotka on saapuneet Japaniin meijirestauraation, eli 1800-luvun puolivälin jälkeen. Fuusioruokaa. Niin, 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 fuusioruoka, niin fuusioruokaa. Tässä välissä on ollut 150 vuotta aikaa vääntää nämä ruokalajit ihan uuteen uskoon. Eli käytännössä joku napolitan pasta tai friteeratut jauhelihapihvit tai omelettiriisi ei oikeastaan ole mitään, mitä Euroopassa oikeasti syödään, vaan ne on japanilaisia versioita niistä, jotka niinku ajattelee, että näitähän ne vissiin syö siellä Euroopassa, vaikka ei me oikeasti mitään sellaisia syödä, mutta kun ne on tehty länsimaisista raaka- tai siis asioista, joita ei ennen restauraatiota Japanissa syöty, tällainen. Ja näinhän täällä Pokkarin lopun kulttuuriselitteissäkin sanotaan, että näin tämä menee, että Joshokuruissakin se yleisin lisuke on tosiaan riisi, koska se on ulkomaista ruokaa, joka on tehty sopimaan japanilaiseen makuun. Ja ihan hauska juttu tosiaan, että tänne oli tosiaan lisätty näitä ruokareseptejä loppuun. Ykköspokkarissa oli onigirit ja menchikatsu ohje. Ne oli söpöt. Yhdistelmänetistä löytyneitä ohjeita ja Sangatsumangan aikoinaan julkaisemaan mangakeittokirjan ohjeita ilmeisestikin. Ja kuten Antti Valkama aiemmin kommentoikin, niin nimenomaan ruokasarjaahan tässä on haluttu julkaista, eikä niinkään fantasiasarjaa. Ja se, että tämä on joshoku ruokaa, oli nimenomaan plussa sen suhteen, että ruokaleit on pikkusen helpommin selitettävissä lukijakunnalle, vähemmin kulttuuriselityksin kuin sellaiset enemmän japanilaiset ruoat. Mm, En Täällä ei ehkä kukaan friteeraa jauhelia pihvejä, mutta. Jos sulle kerrotaan, että tässä on tämmöinen friteerattu jauheliapihvi, niin hyvinkin selkeä konsepti. Mm, sitä ainoa, pitää, mitä pitää selittää, on ponsukastike ja muuta tämmöistä. Mm. Mitä sä tykkäsit? No mulle isoimmaksi jäi mieleen kyllä tästä se, että kun tässä syötiin niitä ihania ruokia, ja sitten sit, sitä niin kuvattiin sieltä suun sisältä, niin se oli semmoinen, mistä mulle tuli vähän semmoinen kiusaantunut olo, että en, en ihan tiedä, oliko tämä niin kuin hyvä vai huono vaikutelma. Et toisaalta tuli vähän semmoinen, että tämä on vähän liian intiimiä. Mutta toisaalta olisi aika semmoinen oivaltavakin tapa samalla kuvata tätä ruoan suussa sulavuutta ja herkullisuutta ja sitä syömisen kokemusta. Niin vaan jännää, miten rivolta se sitten vähän tuntuu katsoa, niin. kuinka lihan nesteet ruiskahtelee hampaiden välissä, kun pureskellaan. Niin, siitä tuli jotenkin vähän semmoinen, että mä en ole ihan varma, onko mun tarkoitus katsoa tätä suoraan, kun tämä tuntuu vähän liian intiimiltä Pitäisikö tämä sensuroida? Ensimmäinen ajatus oli mullakin, että mitäköhän oma kuvia tämä manga on <hys> piirtejä on aiemmin tehnyt. Ja siis onhan täällä totta kai myös kaiken näköistä kylpykohtausta ja lohikäärme kuningattaren nakuiluu, kun se unohtaa laittaa vaatteet päälle muututtuaan ihmisiksi ja vyötärölle asti ulottuvia sivuhalkioita ja vastaavaa. Mutta se nyt on sitten vaan ihan normaalia huomion hakemista heteropojilta. Mutta se, että piirtäjälle on tullut mieleen tehdä siitä itse syömisestäkin rivon näköistä, kertoo, että siitä on aiheesta paljon mielipiteitä ihan selvästi. Ainakin se on semmoinen Uusi ja oma juttu. No, toisaalta kyllähän jossain Food Warsissakin on kaiken näköistä. Mä oon aika varma, että sielläkin oli jotain suun sisällä purskahtelevia lihasnesteitä tai jotain. Okei, okay, mä en ole lukenut sitä oikein. Mä en ole lukenut semmoisia ruokamangoja, missä on tuommoista. Mutta se kieltämättä Food Warsin semmoinen tyyli kyllä. Se, että se syöminen on rivoa. Ei siis pelkästään se, että siinä kuvataan astraalivartiolla, mm -mm. miten vaatteet räjähtää päältä, vaan ihan se niinku itse syömisen mm -mm. teko. Aivan, joo. Muistaakseni ainakin siitä on aika monta vuotta, kun luin Food Wars. Joo, ky kyllä se semmoista intensiteettiä ja tietynlaista fiilistä lisää toki. Joo, mutta tota, kyllähän tämä on ihan, ihan kiva sarja. Joo, semmoinen täysin tyhjänpäiväinen tarina toki, tosi pielen skaalan sarja, mutta ei se yritäkään olla mitään muuta, kun tämä on just tämmöinen... Viikon ruokalaji. Niin, ruokalaji. Niin, niin että sen pointti on, että tämä on tämmöinen Matalan kunnianhimotason sarja, matalan kunnianhimotason kulutukseen, semmoiseksi pieneksi mukavaksi jutuksi, jonka voi kuluttaa ja sitten siirtyä seuraavaan asian elämässä. Mulle tämmöinen viihde ei yleensä ole kauhean lähellä sydäntä, koska mä kulutan viihdettä, jotta voisin tuntea tunteita. Ja tässä se tunne oli sillä lailla, että onpä hm, mä kiusallista, kun nä näitä, näitä li lihanesteitä purskuu suun sisäpuolella. Hm. Mutta kyllä tämä mun mielestä tekee onnistuneesti sen, mitä se haluaa tehdä. Joo, kyllä. Viimeisenä Yoshiki Tonogain kuolemanpeli Jännäri Judge, kuusi pokkaria pitkä, julkaistu Square Enix kustantajan Shonen Gangan lehdessä vuosina 2010-2012. Ei ihan vanha, ei ihan uusi. Ja Tonogaihan on luonut itselleen tämmöisen tyylin, jossa on Aika selkeää, että mitä siltä voi odottaa. Tässä on tämmöinen kuoleman peli, siellä on kasatyyppejä, ne on siepattu ja lukittu johonkin hämärään mestaan, ja sitten alkaa verinen kamppailu eloon jäämisestä, ja sitten sitä kehystää joku semmoinen kutkuttavan kierrokonsepti. Ja aina liittyy se, että näillä hahmoilla on tämmöiset groteskit, pelottavat eläinnaamiot päässään, ainakin siinä alussa. Joilla ei ole yleensä yhtään mitään väliä, ne on vaan semmoinen, että niistä saa siistei kansikuvi. Joo, ja... Tonogain aiemmassa sarjassa Doubtissa tämä konsepti oli, että suositun mobiilipelin pelaajat joutuukin peliin itse. Ja sitten se on tämmöinen Among Us-henkinen setti, missä saalistettavien pupujen on löydettävä niitä metsästävä pupuksi naamioitunut susi, ennen kuin se susi tappaa kaikki. Tonokain tämän jälkeisessä sarjassa Secretissä taas bussiturman selviytyjät joutuu etsimään joukostaan kolme murhaajaa. Ja tässä Judgessä on tämmöinen setti, että yhdeksän ihmistä herää kolkossa ränsistyneessä oikeustalon tyyppisessä, mihin ne on lukittuina, ei päästä pois. Ja kaikki ne edustaa jotain seitsemästä kuoleman synnistä ja sitten pitää kerääntyä 12 tunnin välein äänestämään joku niiden joukosta kuolemaan, kunnes jäljelle jääneet neljä selviytyjää on luvattu päästää vapaaksi. Ja siitähän tämä sitten lähtee, että päähenkilö on tämmöinen päähenkilöpoika MC, -kun, jonka kuoleman synti on kateus. Tämmöinen Hirojuki, joka oli kadeveljelleen, joka oli alkanut seukkaamaan lapsuuden ihastuksen kanssa ja sitten tämä Hirojuki huiputti isoveliään. että tyttö sanoi, että haluaa myöhentää joulutreffejä tunnilla, jotta Hirojuki ehtisi itse sinne sovittuun aikaan tunnustamaan tunteensa siinä välissä ennen kuin isoveli tulee paikalle. Mutta sitten isoveli joutuukin onnettomuuteen matkalla tapaamispaikalle ja kuolee. Ja se ei olisi kuollut, jos tämä ei olisi sanonut sille, että tavataanko tuntiin myöhemmin, niin. joten se oli kuin omin käsin olisi sen tappanut. Vähän niin kuin, mm. joo. Ja, Sopivan mm. moraalisesti puhtoinen synti hänellä. Joo, ja se tuntuu siltä, että nämä synnit kaikki on tosi tämmöisiä sillä Sillä että meillä on tämä karhupoika, jolla on karhunaamio, joka edustaa laiskuutta, niin – Ilmeisesti se ei ole mukana pelissä sen takia, että se tappoi äitinsä, joka nalkutti siitä, miten noloa hänelle on, kun poikansa on hikikomero. Että mm. tiesitkö, että tuo naapurin poika on mallioppilas ja mm, minulla on noloa mennä johonkin vanhempain vartteihin, koska olet tuommoinen. Vaan tämä karhupoika on mukana tässä pelissä, koska se on hikikomori, eli huoneeseensa lukittautuja nuori, joka siellä elää ja, ja vanhemmat passaa ja ei mene kouluun, ei mene töihin, ei mene mihinkään. Ja tämä on siis laiskuuteen kytkeytyvä asia. Ei niinkään äidin tappoon. Että tässä tulee ehkä vähän semmoinen fiilis, että kenties se on vähän se pointtikin, että näiden synnit varsinaisesti on tosi tämmöisiä höpö höpöjä. Ja ehkä se, ehkä mm. mä, mä niinku toivoisin, että tässä tulee sitä. Koska tässä on tämä yksi homopoika kasujuki, joka on niin kuin sarja kävelee aika reunalla, että haluatteko te oikeasti sanoa, että homous on se sen kuoleman synti, koska väh, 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 vähän nyt ollaan. Niin, mutta toisaalta tässä on se, että joku on ne sinne järkännyt ja kyse mm -hmm. on varsinaisesti näiden joidenkin tyyppien tekemästä moraali tuomitsevuudesta ja siellä yep. niillä on semmoinen mystinen yleisö, oletettavasti nimenomaan näitä tyyppejä, jotka ne kaikki on sinne toimittanut ja <laughs> Mulle tuli mieleen vähän se sarjamurhaaja manga, mistä aikoinaan puhuttiin, missä oli se murhaaja, joka täytti sammakkonaamaria. Museum. Joo, museum. Niin siinähän oli kans aluksi tämä juttu, että lukijaa huijataan ajattelee, että karmisten murhien takana oli se, että tämä tyyppi jätti käyttämättä koiransa pissalla, koska sillä oli treffit sinä päivänä. Ja tämä tyyppi oli elänyt hikikomerossa monta vuotta, ansaitsette sitten kar karmisen kuoleman rangaistuksen. Ja sitten myöhemmin paljastui, että se syy niiden murhien takana oli ihan eri, ja se rangaistusten teemottelu oli lähinnä semmoista murhaajan omaa koristelua siinä päällä. Hmm. Ja tässä voisi olla ehkä se, että ehkä tänne ei ole tarkoituskaan sanoa meille näiden itse tuomiolla olevien teoista. Vaan ehkä enemmänkin siitä, miten sairasta se on, että joku on järkännyt joillekin toisille katsottavaksi viihteeksi tämmöisen kuolemanpelin. Niin, tai että nämä, jotka siellä on katsomassa, on selkeästi niitä, jotka on soittaneet jollekin, että hei, voitteko viedä tota, niin kuin tämän läheiseni kuolemanpeliin, koska haluan rangaista häntä karmisesti tästä asiasta, jota ei voi antaa hänelle anteeksi. Ehkä, joo. joo Epäilemättä mutta... siellä on varmaan se, se verien entinen... Välen tyttöystävä, lapsuuden ystävä. Niin, tympi. ja sitten se on kauhea paljastus, kun, kun, se paljastui, että oh, hän halusi kostaa minulle, joo. Eipä tullut mieleen tommonen, mutta voihan se hyvin olla. Niin kuin tämä on just tämmöinen sarja, missä voisi olla sillä. Ja se, että tämä hikikomero jäbä äitinsä mun mielestä sitten oli lähinnä vaan sitä varten, että me katsojat voitais olla kokematta sympatiaa sitä kohteen, jotta ei tulisi kauhean paha mieli, kun se sitten kuolee. Mm. Tämä on silleen vaikea sarja. Mä en nyt muista, mitä siellä ekassa äänestyksessä tapahtui, jonka tuloksia ei tässä ekassa mm. pokkarissa vielä tullut. Mä oon aika Ranska-julkaisua lukenut neljä pokkaria, mutta, mutta joo, tässähän ei kannata kauheasti kurkkia tulevia pokkaria, jos ei ole edellistä luettu, koska pokkari kakkonen äh, spoilaa aina, että kuka pokkarissa yksi kuoli ja näin edespäin. Tässä on paljon tämmöisiä juonielementtejä, jotka on dramaattisia ja tähän sarjan estetiikkaan sopivia, mutta ei kauhean järkeviä. Sillä tavalla, niin että siellä ne järjestäjät seuraa livenä kameroiden kautta, mitä oikeussalissa tapahtuu. Mutta silti ohjeet annetaan VHS-kasetin avulla, eikä esimerkiksi live-striiminä äänemuotojan kanssa. Mm, Jostain jok... Niin, sillä että tervetuloa Rabbit doubt peli, ei kun mikä se oli, Judge-peliin. Jotta ne ohjeet voisi jatkua sen mukaan, minkä ajan kuluttua pelin osallistujat saa siellä niinku keskenään riideltyä. et ilmeisesti siihen VHS-kasettiin on jätetty niinku semmoinen sopiva puolentoista minuutin tauko, jotta ne saa riideltyä keskenään siellä. Tämmöisiä, että niinku VHS-kasetti sopii tämmöiseen niinku kamalan kuoleman pelin estetiikkaan, mm -hmm. mutta siinä ei ole niinku mitään järkeä, että minkä takia se ei voisi olla. Toki tämä nyt on aika vanha sarja, niin ehkä se ei vaan tullut tonogaille mieleen, että joku Livestreamikin on teknologia, joka on olemassa. Mutta kyllä tämä vaan on aika huono ja epäselvä sarjakuva kertoja. Mä nautin tästä tosi paljon. Joo, ei vaan siis piirtäjä. Tässä Joo. on kauheasti osakuvia, joissa pitää aina vaan miettiä, että kenen jalat nämä tässä on, kenen hartiat noin on, mitä mä katon tässä kuvassa. Onko tämä reuna vai ovenkarmi vai niinku nurkka vai mitä? Siis mulle ei, ei ollut kauheasti tuommoisia ongelmia. Eikä. Et mä, mä en niinku jotenkin, se, se oli mulle sen verran mukaansa, tempaava se kerranta, että mä en pysähtynyt miettimään, mitä epäselvyyksiä tai oikeastaan edes nähnyt niitä. Niin, mutta kun jos mä, jos mä vaan niin kuin luen tätä, niin mulla ei ole yhtään selvää, että niin kuin kuka sanoo mitäkin ja sit siellä näkyy niin kuin jonkun. Ja sit niin semmosia niin oli jotain kohtia, missä ei Ja sit pitää niin kuin paidasta sano. arvata, että niin kuka tämä oli. Ja, ja kun tämä on kuiten sarja, jossa hahmot on about ainoa asia, mitä tässä on, niin mm. mulle tulee semmoinen fiilis, että mä haluaisin niin kuin tutustua näihin hahmoihin luonteisiin ennen kuin ne kuolee, koska kaikki ne kuitenkin kuolee. Ja siis... Tekijälle on selkeästi selvää, että mihin suuntaan kamera osoittaa tässä Hemmetin yhdessä oikeussalihuoneessa, mihin tämä sijoittuu, tämä melkein koko manga, koska se on varmaan hienosti 3D-mallintanut sen huoneen, että se voi läpi piirtää sitä ja pyöritellä sitä 3D-mallia siinä niin kuin tietokoneellaan ja käännellä kameraa mihin suuntaan tahansa. Ja sitten se on päättänyt, että tässä väliruudussa kuvataan tota nurkkaa huoneesta ja tuossa toisessa väliruudussa kuvataan tota toista nurkkaa, mutta se ei ole ajatellut, että lukijalle ei ole ilmiselvää, että miten tämä huone on rakennettu. Mulla on vaan jotenkin tämmöinen fiilis. Joo, siis ihan täysin mahdollista. Mm. En mä jotenkin ehkä, mulla on semmoinen suhde tonokaihin, että mä oon vaan sillä aiku siisti, käännä sivu, käännä sivu, käännä sivu. Ja sit mulla on tosi hauskaa ja viihdyttävää sen kanssa ja ja tota, mä ehkä luen sitä vähän semmoisella kevyellä vaihteella. Että kenties en, mä en sitten vaan kiinnittänyt niin huomiota. Täysin mahdollista. M joo, mulle, mulle tämä sarja on jäänyt silleen aika mukavana muistoihin. Että siihen aikaan, kun mä sitä Ranska-julkaisua luin monia monia vuosia sitten, niin se, minkä mä muistan tosi hyvin, on, että tämmöiseen shortenseinen sarjaan en odottaisi, että on sellaista niin kuin empaattisena, karismaattisena, ystävällisenä, kaiken puolin kunnon hahmona, joka ei määrity vaan homouden perusteella, niin on tämmöinen homoseksuaalihahmo, koska jotenkin siinä vaiheessa oli niin kyllästynyt siihen, että kaikissa animeissa esimerkiksi oli aika koval mallilla tämmöinen okamatropea, jossa se hahmo on just tämmöinen jotain jotain homotrans jotain sinne päin, ei me ihan tiedetä, ja sitten se rupeaa flirttailee ja lähentelee sillä tosi tökerösti kaikki komeita miehiä, jotka tulee vastaan, ja sitten se on tosi ällöä ja ahdistavaa, ja sitten ne puhuu siellä tyhmällä falsetti äänellä, ja sillä tosi käristetysti, että se oli mun mielestä niin väsyttävä tropee. että noihin aikoihin mä törmäsin pariin tämmöiseen. Girl Make Hill oli toinen, jossa oli semmoinen homohahmo tarinassa, joka ei kerro mitenkään tästä tämän hahmon mistään romanttisesta suhteesta johonkin toiseen hahmoon, että ei ole mitään BL tai muutenkaan LGBT-sisältöä, vaan ihan perussarja, jossa nyt vain sattuu olemaan hahmo, joka on homoseksuaali. Ja se oli mulle semmoinen niin kuin positiivinen, että tuli kaksi tämmöistä, että myöskin voi olla, että ehkä ehkä ne okamat ei ole ainoita, mitä Animelia Mangal tarjota BL ja semmoisten ulkopuolella. Joo. Mutta joo, kyllä mä odotan. Odotan lukemista ja ehkä tällä kertaa pääsen loppuun asti. Viimeksi jäin tosissaan siinä Ranskan julkaisussa neljään pokkariin. Mutta joo, olet ihan oikeassa, että kyllähän tämä on vähän semmoinen tollosarja. Mm. Ja se piirtojälki on vaan jotenkin tosi kliininen ja tosi epäselvä. Niin on. Aikaa. Joo, se ei ole kauhean kivaa katsottavaa tämä Artti. Mm. Mutta ne na naamiot, ne eläinnaamiot on kyllä tosi semmoisia puistattavia. Oh, no on, mutta kun niillä ei ole mitään virkaa, mer virkaa tässä, niin ne on vaan niinku puhdas korist. Mm. Joo, jos hikit on kautta okay viisi. Se on kyllä puhtaasti sitä. Ja tällainen jakso taas tällä kertaa. Tämän jakson shownotet löytyy osoitteesta manga kautta 59. Tai sitten myöskin todennäköisesti siitä podcastin kuuntelusovelluksesta, jolla meitä kuuntelet. Ja vapaa-valintaisella podcast-sovelluksellahan tosiaan kannattaa kuunnella. Ja etenkin laittaa seurantaan, niin kuunteleminen ja seuraaminen on todennäköisesti paljon kivempaa. Ohjeet tähänkin löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Ja muistutuksena vielä loppuun, että mehän mielellään tosiaan otetaan vastaan kuulia kommentteja ja helpointapa jättää niitä on täyttää lomake meidän nettisivuilla osoitteessa mangakartta.net kautta kommentoi. Tai sitten voi laittaa kommenttia tai privaviestiä joko Twitterissä tai Instagramissa, joista me löydetään nimellä Mangakartta. Mä olen Petteri Uusitalo tosiaan ja Twitterissä nimimerkillä PTJ Tsubasa. Ja mä olen Maaret Stepanov, Twitterissä nimimerkillä Arana Rain. Erinomaista alkutalvea kaikille ja kuulemiin. Heippa!